Tervetuloa striimin pariin. God damn it, stop cock-teasing me, you stupid loading screen. Mä ajattelin, että jos sieltä tulee vielä jotain hyvää musiikkia tai jotain, niin kuunnellaan sitä hetken aikaa, mutta ei, kun se on vaan silleen, että... Coma 1 loppui siihen, että me jouduttiin koomaan. Miten tää jatkuu? I have no idea. Tää optio sit antaa meille. Window mode. No! Hyvä. Siis tää on ihan käsittämätöntä. Ensimmäiset sanat, kun mä sanon striimiin. Puhelin. Niin. Hei vaan Jansa. Hei vaan muutkin. PG. Kai se on ihan fine. Video. What? I don't want any video in this video game. Take the video aspect out of my game. Language. Ah yes. Ylkäpoika. Hi. Het! No. Non. Nein! Oh god, now! Okei. Okay. Gamma mid. Ja muut vaihtoehtoja meillä ei olekaan. No, tää on sivuttain scrollaava point and click, joten... I'm going to assume there's not much to be had. Mitä DLCtä tässä? Tässä on DLCtä? What? Onko tässä mitään vörttiä DLCtä? Tässä on puku DLCtä. Mitä bonukset antaa meille? Art. Miksi ei tossa sitten voi lukea vaan art? Miksi ne lukee bonus? Ja miksi tässä lukee DLC? Miksi siinä voi lukea costume? Mun mielestä nämä on kaikki vähän... Mä oon aina miettinyt sitä, kun monessa pelissä menussa on justi se joku asia niinku extra tai bonus tai jotain vastaavaa. Ja sit kun sä avaat sen, niin siellä on kirjaimellisesti yksi optio. Miksei se yksi optio vaan voi olla se juttu, mikä on niinku siinä sun menussa, sen sijaan, että sun täytyy mennä sit menusta submenuun, ja siellä submenussa on se yksi optio, silleen, what is even the point of the submenu? Mä en muista mikä peli se olisi, Pleikkari 3:lle joku. Siellä oli, mun mielestä menussa oli vaihtoehto extras, ja vielä nimenomaan monikossa extras, ja kun sä menit sinne, siellä ei ollut mitään muuta kuin credits. Kind of makes me question why even have the extras menu? Why not just have credits?
in the main menu. Make any fucking sense! Ja se oli vielä sellainen peli, että siihen ei ollut mitään DLCtä, ja jos oli, niin se ei mennyt sinne extra-valikkoon. Mä olin pelannut se jo läpi, että siinä ei ollut mitään unlockattuna, mikä olisi mennyt sinne extra-valikkoon. Siinä ei ollut kirjaimellisesti mitään muuta kuin se credits. Kind of weird. Ja jotenkin tässä näin. Tää on vaan hyvin outo, että niinku bonus. Silleen niinku, että täällä on jotain erikoisia juttuja. Ja sit se on art gallery. Why not just say art gallery? Se ei edes mene submenuun, se vaan avaa tää art gallery suoraan. Silleen niinku, why not just say art gallery in the main menu? Tai tuossa lukee DLC. Ja se vie sut suoraan. Wait for it. Costume-menuun. Miksei siinä vaan lue costume? Like I'm very fucking confused. Ja hyvä heppa. Varmaan aikomus oli lisätä muita valittavia, mutta sitten devauksessa tapahtui karsimisia syystä tai jos toisesta. Niin, mutta se on vain jännä juttu, että sitä ei niinku korjata sit siihen menuun missään vaiheessa. Ehkä se nyt on silleen niinku pieni vaiva, tai silleen niinku, että ei edes jakseta nähdä vaivaa tommosen asian loppujen lopuksi sitten, kun peli on jo valmiina, mutta ja ne DLC, niin kun se edes näyttää, että mitä ne DLCt on. Ja mä veikkaan, että jos tässä pelissä on jotain unlockable-kostumeja, niin ne varmaan menee tuonne DLC-menuun, which is kind of weird. Ehkä tässä sitten ei oo mitään muita kostumeja. Koska toikin on, vaikka se menee tuohon DLC-menuun, niin se näyttää meille ainoastaan sen meidän defaulttipuvun, mikä on hieman omituista. Mun on nyt pakko muuten katsoa yhtäkkiä tän pelin DLCt. Mitä tää tarjoaa? Minkämoisia huikeat DLCt tähän on olemassa? Show me your DLCs. Onks tää edes tuolla? Back to School Bundle. Mitäs tää sisältää? Coma Deluxe Edition sisältää soundtrackin. Voi pojat. Sisältää Locks of Love skinin, mikä antaa meille... Maksaa 2 €, jos sä haluat, että tän... Ottakas vähän. Meidän hahmo, siis nyt tämänhetkisesti. Me päästään pelin kohta, mutta nää on... Trust me. Nää on tärkeitä asioita minulle. Meidän hahmo näyttää tältä normaalisti. Ja sä voit maksaa 2 € siitä. Missäs mun monitorikapture on tuolla? Sä voit maksaa 2 € siitä, että se hiukset on auki. It does nothing else. Like, she has longer hair. For 2 € you could have longer hair. Artbook? No, mä en ikinä ole digital artbookeista välittänyt. Mä voin vaan mennä Googleen ja kirjoittaa The Coma 2 Art, jos mä haluan nähdä. Ja mä veikkaan, että tääkin on Winter Princess skin. Mikäs tää on? No okei, tää on erilainen. Tää on talvikoulupuku. Okei, cool. On se silti enemmän vörtti kuin toi saakelin pidemmät hiukset 2 €. Soundtrack on varmaan ainut vörtti-asia tuossa Deluxe Editionissa. Katsotaan mitä Back to School Bundlessa on. Täällä on Coma 1. Ja muuten samat. Okei, eli tässä pelissä ei kirjaimellisesti ole yhtään mitään vörttiä DLCtä. Got it. Never forget, kun Ninja Gaiden 1:ssä kauhea saakelin vaivan jälkeen sai jostakin secretistä pidemmät hiukset sille naishahmolle. Mä kulutin varmaan joku päälle tunnia siihen pelkästään, että mä tapoin jotakin saakeli ultra vaikeat vihollisia siellä yhdellä areenalle ja palkinto siitä oli vain pidemmät hiukset. Ei edes pidemmät hiukset, ei. Sillä hahmolla on normaalisti ponnarilla hiukset. Sä sait siitä palkinnoksi sen, että se ottaa sen ponnarin pois. That's it. That's all you got from hours of grinding. Mä oon vieläkin suolainen sille pelille siitä. Se oli niinku varmaan joku tunnin hakkaaminen pelkästään niitä vitun paskoja vihollisia vastaan. Ihan vaan noin paskaa palkintoa varten.
Ja nykyään joka ikinen kerta, kun mä näen jonkun tollasen jutun, että voit unlockkaa pidemmät hiukset tai sitten hiukset auki, niin mä vaan niin kun vanhat haavat aukeavat ja verisuihkua joka puolelle ja mä ärsynnyn. Just tehdä toi, että 2 euroa siitä, että sulla on pidemmät hiukset. Ooh! Oh, show me your fucking moves! Siis, niinku, olis ollut edes niinku joku mielenkiintoinen hiustyyli. Siis silleen, että jos sä unlokkasit siitä hiustyylin, niin olis ollut edes joku mielenkiintoinen, joku hullu irokeesi tai jotakin, mikä olisi ollut edes erilainen. Mut ei, kun se oli vaan fucking ponihäntä auki. Fuck yeah, let's go, avataan peli. Sanokaa sitten muuten, jos on liian pienellä tai isolla äänet. 영호야, 같이 가! 영호야, 제발 일어나. 3주 전, 영호는 정신을 잃고 지금까지 깨어나지 못했다. 그리고 그때부터 영호가 자꾸만 꿈에 나와 날 괴롭게 한다. 분명 내 앞에 서 있는데 결국 꿈일 뿐인걸. 세상엔 꼭 함께여야만 하는 것들이 있어. 하지만 넌 어디로 가버린 거니? 영호는 정신을 잃은 와중에도 이걸 꼭 쥐고 있었어. 박수미... 도대체 누구지? 왠지 어디서 본 것만 같아. toi jätkä tosiaan, josta tuossa puhuttiin, joka oli joutunut koomaan, niin se oli... fuck, tää jatkuu vielä tää story, ehkä? Okei, nyt me voidaan itse at our leisure mennä tätä tarinaa eteenpäin. Eli... se mitä ykköspelissä tapahtui, mä en nyt ihan, siis en todellakaan muista, se oli joku fucking 6, 7, 8 tunnin peli, en todellakaan muista, siitä on monta vuotta, kun mä pelasin sen läpi. Mutta toi, mikä tuossa lopussa, tai tuossa alussa näytettiin, että se jätkä oli koomassa. Se jätkä on siis ykköspelin päähenkilö. Ja mä saisin pelissä bad endingin, jonka seurauksena se päähenkilö joutuu koomaan. Ja contrary to most games that have multiple endings, tää jatkuu siitä ykkösen bad endingistä. Koska siinä good endingissä se päähenkilö jäbä, jolla tosiaan pelattiin, niin se pääsee sieltä ihme aavemaailmasta pois ja kaikki on taas hyvin. Siinäkin oli jotain mysteeriä, mitä siinä jäi auki, mutta niin kun nimenomaan se bad ending, jonka mä satuin saamaan, niin oli just se, että se päätyy koomaan se jätkä. Et hyvin mielenkiintoista tää jatkuu nimenomaan. Toki, you know, pelin nimi on The Coma, niin ehkä se käy kaikkein eniten järkeen, että se nimenomaan on se niin kuin aito endingi, I guess. Mutta kuitenkin, aika harvinaista, että bad ending on se oikea ending. Delsut on aika pelottavia. Joo, ei siellä... Se ihme Winter School Uniform oli ihan ok, mut en näe mitään syytä, että maksaa siitä 2 euroa. Coma ending, basically yes. Alt. Huh? Saavutus avattu. What? Mitä vittua? Mä vaan yritin klikata tuolta, en mä ajatellut, että se vie tätä tarinaa eteenpäin. Huh? Message from Da-hyun. Red alert, meet me in the restroom when you are done chilling with Mad Dog. It's important. Kenen vitun nimi on Mad Dog? As if I'm spending time in his class willingly. I wonder what's so important. Se on niiden opettaja. Sainko mä oikeesti achievementin pelkästään siitä, että mä aloitin tän pelin? Oh no, it's one of those games. Use left and right control keys to walk. Use acceleration key, eli shift. Acceleration key. Harvoin puhutaan nimenomaan näppäimistä sinä, mitä ne tekee, kun yleensä
tällaisissa pelissä on aina silleen, että press X or press shift tai jotain vastaavaa. Mut, you know, jos sä laitat se johonkin toiseen näppäimeen, niin I guess this makes more sense. Use the acceleration key to run. Running consumes stamina. Use interaction key to interact with your surroundings. Check the to-do list to see your objectives. Check your location with maps. Maps. Tai yhden ilmaisen dopamiiniryöpyn. Minä sain videopelistä palkinnon! Minus icon denotes your current location. Discover utilities will be marked on the map. Question mark denotes area of interest. Exclamation point denotes areas that should be explored. Mä tykkäsin siitä, kun sillä oli toi ihmeen OK-merkki, mikä se teki kädellänsä. Mä toivon, että kävelystä ei tule achievementtia, se olisi... That would be a bit too much. Okei, eli tämä kartta toimii näin. En muista, että millainen mappi ykkösessä oli. Okei, mutta meillä on kuitenkin... Meillä on journali. Mä veikkaan, että tuossa on 6 chapteria, koska... Tää peli spoilaisi mulle tolleen. Mina keeps her inventory in her backpack. Kuuluuko teille muuten nää pelin taustaan? Mulle kuuluu tällä hetkellä jotain kaukaista oppilaiden hälinää ja välillä lintujen rääkynää. Hyvä herke. Mina keeps her inventory in her backpack. It has 4 slots for items at the moment, so choose wisely. Ja hyvä naketia. Kuuluu. Hälinäkin. Okei. Mainiota. Okei, okay, meillä on aika pieni inventory. Quest items are stored in different pouch of backpack. They cannot be removed or used like regular items. Aivan. Meillä on tällä hetkellä mineraalivettä. Refreshing, all natural spring water bottled from the source at Tejo Island. Stamina recovery. Asia selvä. Okei, tässä on key items. Mysterious pendant. Niin tosiaan, sillä jätkällä taisi olla tämmönen, minkä se lykkää sitä muijan käteen siinä lopussa. Your childhood friend Young Ho was clutching this when he fell into a coma. This woman's portrait was inside the mysterious pendant. It's signed on the back. To Big Brother with all my love, Sumi Park. Okei. Okay. Ahaa, okei. Okay. Voi järkkäillä mun inventori ainakin, jos tarve vaatii. Erittäin mainiota. Mitäs täällä on? Current objective. Okei. Okay. Hold to do a thing. Alt. Okei. Okay. Altti on pikanäppäin tällä. Meet Dahyun. I find it the best way to stay focused is to maintain soul-crushing routine. Today's no exception. I won't get home till midnight. What a horrible life you live. 안녕? There will be a super blood moon tonight. Fun fact, the last time one was seen in Korea was the night of 1954. Toi ei oo varmaan minkäännäköinen foreshadowing millekään. I don't get it. Why does Mad Dog like you so much? Must be nice living on Easy Street. They fucking... Sometimes I hide in the class cabinet to catch some shut-eye. What? Desperate times call for desperate measures. Hey, this guy is thinking inside the box. Announcement. Starting this summer, we are relocating the students of class 3F to the room right to the mid-stairwell. The class will also be redesignated 3-6 to better reflect Sheva's standard of excellence. F is not in our vocabulary. We will henceforth use this room as the freshman after-school study class. Principal Lee. Aha. Oikeastaan mennä tulee aika nopeasti takaisin. Nice study group program. Dinner 5:50 to 7. Korean history 7 to 7:50. Sejun Ko. Mathematics Jinku Mak from 8 to 8:50.
English by Ji-hyun Song from 9 to 9:50. Voi pojat. Mad Dog is Seva High's resident math teacher. He's good at his job, but has a reputation of being heavy-handed. Heva Jimmy. The heavy-handedness. Hyvät musiikit. Hei minä... Olipas toi kummallisen pinnallinen nauru. Hey Mina, can I borrow your English notes? I'd like to peer into the mind of the school egghead. Tästä vittu. Why are you looking at me? Sä haiset hielle. Announcement. Starting this summer, we are relocating the students of class 3F to the room right to the mid stairwell. Okei, tää on nyt vaan taas tää sama juttu. I was supposed to end the summer on a beach in Busan. Hei, vähän niinku se elokuva Train to Busan. Now the only rays I'll be catching are from my desk lamp. Bad for you. Sorry, genderless bathrooms are not a thing in Sewa High. Olisin vaan halunnut mennä kattoo pippeleitä. Night Study Group Program. Sama kuin siellä luokaa seinällä. Tässä tyttöjen vessassa. Jei, mä päästään ekakin. Oh shit. Ai kun niin on, meidän piti puhuakin sille ihmeen kavereille täällä näin. Mina Park, is that you? Come out, come out. Hey, I'm trying to concentrate here. Eek, sorry about that. Mitä absoluuttisesti vittua täällä tapahtuu? Oh jeez, that was embarrassing. Well, you know what they say. Patience is a virtue. I'm over it. So how was class? Same old. Oh, Chang-ho fell asleep and started snoring during the lecture. Mad Dog got so upset I thought he was gonna have a stroke. Well, spill the beans. What's so important? Alright, so I was like on my way to class when I bumped into Myung-gil. Not what I wanted to hear. Right, which reminds me, I've gotta stop taking that route. I like keep bumping into those skanks from class 252. Totes annoying. Can you cut to the chase? Some of us have places to be. Okay, don't get your panties in a twist. Anywho, Myung-gil like handed me this and asked me to give it to you. You received Myung-gil's letter. So, what to say? Hey babe, we're way past the 9th inning. So how about we stop playing Kai and go steady? Yes, no. Please say yes. I can't stand it if you say no! My masculinity depends on this! Yours truly, Myung-gil. Oh my god. Total cringe. Like, that sent a legit shiver down my spine. This looks like it was written by a 6th grader. Surprised? Myung-gil is not exactly known for his stunning intellect. So what you gonna do? Since he likes baseball so much, maybe I'll wet this up and pitch it at his head. With any luck, he'll knock it far, far away from me. You know, he's kind of got a point though. What do you mean? Don't you think it's about time you, like, stopped leading him on? I'm not leading Myung-gil on, I just don't wanna, you know, crush him. Muuten nyt vasta tajusin, että tällä päähenkilöllä on tosi psykoottiset silmät. Kattokaa se pupille ja herra jestas. Katso suoraan teidän sieluun. You've been complaining about him for the past year. Stop being so indecisive. Just suck it up and tell him he's struck out already. And if not, just suck him. You have 2 options, girl. I'll handle it. Indecisive? Why don't you tell me what you really think? It's not rocket science. You either like him or you don't. I, for one, am starting to think you like the attention. Ew, forget it. I'll deal with him myself. Well, whatever you decide, do it quick. I'm getting tired of him hounding me. Anyway, let's talk about it later. I gotta get to Miss Song's class. Oh, darn it. What's up?
I haven't eaten yet, and I left my purse in class. Do me a favor and grab an Ohana bar in the cafeteria. I'll owe you. I'll meet you there in a bit. Okay, just hurry. You have enough money for a snack? Check your do you have enough money for a snack to check your inventory? I don't know. Maybe. Missä mun rahat on? Tossa. Oho, meillä on 10 donaa Korean, mikä hito Korean rahayksikkö on? W? Wong? Wing? Wang? Kuinka paljon on 1000 W:tä oikeassa rahassa? Vitun euro. Käyt hakemaan ruokaa, niin sillä välin korealainen kaveris voi oksentaa vessassa edelliset ruuat. Yes. Of course. Did you say me and Gil wrote you that letter? This is a no-brainer. Ei mikä enemmän annoin tälle. Joutuisi järjestöä. Did you say me and Gil wrote you that letter? This is a no-brainer. Now if you'll excuse me. I'm sorry. I don't know what I ate. Taisi olla won. Okei. Hitto, ei ollutkaan euro. kuinka monta Suomen rahayksikköä on 1000 euroa? 10 000 euroa. Mina, you still got that baseball hunk wrapped around your finger? Damn, some girls have all the luck. 1 euro on 1372,32 eteläisen Korean wonia. Okei. Elikkä toi oli 10 donaa. Niin se on vähän vajaa 10 euroa. Kalterekoulus. Asialaisessa koulussahan aika usein on tällaiset niinkun, mikä vedetään kiinni sit yön ajaksi. Mikä estää pääsyn niinku ylempiin kerroksiin. Tai ehkä se on vaan Korea juttu. Dunno lol. Tai ainakin nähnyt aika useissa. Ehkä enimmäkseen korealaisissa peleissä nimenomaan, mut videopeleissä yleensä tulee vastaan just toi, että on tuossa kalterit välissä. Dear seniors, the staff of Sewa High supports your commitment to furthering your education this unusually humid summer. 7,30 €. Huhhuh, kyllä se on ainakin yhden suklaapatukan saa. Share the study rooms with your underclassmen and please allow them to pass in peace. The barbaric ritual of hazing has no place in these hallowed halls. Principal Lee. Eli mistä vetoa, että tää himmeä 10 000 wonia, mikä meillä on, niin se on 1 seteli. 1 10 seteli. Tässä korealaista draamaa sieltä tulee. Why are you following me? You're creeping me out. Oh, come on. Give me a chance, you see. I'm nothing like the other guys. No means no. Yes, that's what your mouth says, but your eyes say different. Ehkä ne valmistautuu taas yhteen zombimaailman loppuun, pitää olla kunnon kalterit niitten varalta. Sehän on kätevää. I'd rather avoid those seniors, they look like trouble. Okei. Sorry. Ja pitäähän sen olla mahdollisimman vankilamainen tunnelma, kun koulussa olla. Nimenomaan. Kukaan ei pääse koulusta pakoon. Ei tällä hetkellä. First aid, mistä mä saan nimenomaan sellaisen suklaapatukan, mitä mä etsin? Say, you know how Old Man Ma got the nickname Mad Dog? I think it comes from way before our time. I guess old habits die hard, haha. 예? Oli hyvä ääni. Yeah.
Our district's new vending machines have a little something for everyone. Ohana bars are my favorite. They source their cacao beans from Borneo and Hawaii. Used vending machines, food service. Kahvilaporukka on ruokiksella itte, niin ottakaa sieltä saakeli automaatista. The best part of waking up is se olisikin. Devespresso coffee in your cup. I'd be sleeping through every class without it. Meanwhile, joskus yläasteaikaan meidän koulusta vietiin saakeli karkkiautomaatti pois, koska liian epäterveellistä oppilaille. Some students have started carrying mace. It's the perfect deterrent against flashers. Siis mitä? Ruiskutatteko te sitä ihmeen pippurisuvutetta suoraan kikkeliin? Aika raju. Ja muuten thick. Okei, yksi Ohana bar maksaa tontun. Elikkä... No ei oo sinänsä mitään hirveän kallista, vähän vajaa euro. Mut niinku mä jotenkin arvasin, niin... Nää myydään nimenomaan tuhansien välein. Näköjään 500 on pienin raha, mikä täällä on. Mä veikkaan, että se on tyylin kolikko. Euro 133 Japanin jeniä ja jossain saastaisissa doujeneissa teinityty myy itseään 10 tonnilla Japanin jeniä. Aika halvalla lähtee. Ohana bar. Okay, we shall buy one. Hei, se on bulgogi burger. Saakeli hampurilainen vaan masiinassa. 75 € oikeassa rahassa. Mut eikö se... Hei vaan Kabor. Tervetuloa striimin pariin. Mut eikö se vähän niin oo, ja... Tämä ei ole mun kuoteni, mutta mä käytän sitä, koska se on hyvä kuote. Ei 2 € huora välttämättä ole huono huora, vaan huono raha-asioissa. Ei, mun pitäis muuten laittaa se... Onkohan se mulla siellä kuoteissa? Mä en oo ihan varma. Se pitäis olla. Jos ei oo, niin sen kuuluis olla siellä. Katsotaan yhtäkkiä. Ei ole. Se on hyvä kuote, mä laitan sen sinne. Montako niitä on jo? No kohta nähdään, kun tulee tämä. $162 on viimeisin. Sä sanoit ton mulle joskus armeijassa sotkun jonossa. Mä en muista enää mihinkä se liittyi, mutta mä muistan ton kuoten. Ei niin, mun piti katsoa mitä kaikkea täältä saa. Bulgogi burger. This hearty burger's sweet and smoky flavor will leave you thoroughly satisfied. Sitten, meanwhile meillä on Big Kings -kuote ja haluan, että mun pizza huutaa mulle pelosta, kun syön sen.
Sotku jonos menos huoriin varmaan. Jaa, en kyllä muista, että sieltä sellaisia oli saanut, mutta ehkä sulla oli eri menu kuin mulla. Ei sillä, että mitä sellaisia rivoja doujeneita luen, niin saatu vain tietämään, kun sellaista sattui vain jostain kumman syystä manifestoitumaan kovalevyllä, niin varmaan joku virus. Mä oon ihan varma, että joku virus jättänyt sinne. Spicy chips. Koska tää on korealaisia, niin on oikeesti varmaan sellaisia, että sä pistät kielessä tuohon ja sun sielu pakenee sun ruumiista. This crunchy snack spicy kick makes it ideal pick me up anytime. The Valentine Bar. Onks tää vähän niinku toi ystävänpäivä suklaa, mutta epäystävänpäivä. The snack-sized chocolate confection that melts in your mouth. Green tea, unsweetened beverage from fresh green tea leaves. Hitto, olis pitänyt ostaa toi jääteetä, kun kävin kaupassa. Bold drink made from organic coffee beans. Packs a double shot of espresso. Okei. Mä veikkaan, että tästä saa vaan joku first aid kitin. Mikäs sun ongelma on? 야야, 명길이 오고 있어. Oh no. What? I can't talk to him now. Stall for me. Silmät pomppii tolleen järkyttyneesti. Kieli koskettaa mausteita patukka ja perse on jo tulessa. Ne oli sipsejä, mutta close enough. Are you kidding me? Tää vaan polttas menemään. Se meni tonne taakse. Oho! Sehän on melkoinen karpaasi. Näyttää kyllä ihan turpaa vedettävältä. You rash girl! What the hell, Myung-gil? Don't call me that. Hey, what a long face! I'm just joshing ya. One of those serial girls from 2-5 told me that was your nickname. Well, you shouldn't listen to them. What are you doing here anyway? Not much. Heading down to the diamond to get some swings in. So, you see Mina around? Mina? No, haven't, seen her lately. But you gave her the note, right? What did she say? It looked like she was in a rush, so I don't think she, had chance to read it. Oh. Well, tell her... What the... You! You deaf she-hoser! Get your punk ass over here! What are you looking at? I don't have all day, bread shuttle. Hey, Myung-gil. Got my pizza bread? You know I can't play ball with a dam on an empty stomach. Alright, I've had enough of this. Mina, get out here. Järkyttyneen näköinen toi jätkä. What the hell, Mina? That was like seriously uncool. Why did you call me out? He was totally buying your story. You're the one who, put me on the spot. Oh my god. Did you see his face when we bum rushed past him like idiots? And did you hear what he called me? No offense, but you did this all the time. You're super flaky. Hey, what's that supposed to mean? It means you need to grow a spine. This isn't the first time you've left me high and dry. Whatever, time to blow this popsicle stand. Toi on loppujen lopuksi ehkä aika yleinen kuote, mutta en odottanut sitä. Toi on huvittava. Deal with your own issues from now on. Oh, no niin, me suututitte meidän kaveri. She is such a drama queen. What's her deal? I'm late. I should get to Miss Song's class now. Niin jos oli tuolla yläkerrassa.
Pitää tehdä random klavu. Mulla ei ole tarpeeksi kuotemateriaalia, mulla ei ole edes samanlaisia sydämejä kuin klavulla on, millä se niitä tekee. Niin no ei se ton Karpaasin vika oo, että se etsii tätä muijaa, kun jos tää muija on liidannut sitä tähänkin asti, niin mun mielestä se on aika dick move, että tää vaan ei sano sille suoraan, että ei kiinnosta. Jos nimenomaan, mä ymmärtäisin, että se olisi perseestä, jos tää olisi sanonut sille, että tätä ei kiinnosta ja se jätkä silti tulisi tän perään, niin joo, se olisi perseestä, mutta se, että se äijä on tän perässä ja tää muija ei missään vaiheessa ole kehdannut sanoa, että ei kiinnosta, koska se ei halua loukata ketään, niin mun mielestä se on aika vitun vammasta. Tää muija on ajanut itteensä ihan itse tähän ongelmaansa. Sen takia mä sanoinkin siinä ihmeen dialogivaihtoehdossa, että I'll deal with it, koska se nyt on vaan, you know, the sensible thing to do. Just fucking say you're not interested if you're not interested. Jesus Christ. You don't have to be such a slut about it. Katsokaa, Mr. Handsome on tuolla noin opettajana. 미나야, 수업 시작해야 하는데. Tää jännä, kun osa näistä dialogipätkistä on ääninäytelty. Taas, hyvä kun tarinassa päästy niinku 10 minuuttia oikeesti niinku tarinaa eteenpäin, niin toinen achievementti. I'm fine, but I'm just feeling a little anxious about the last test. Don't fret, I'm handing them out today. In fact, I'd like you to stay after class to talk about it. Say, I've been meaning to ask you how young Ho's doing. Have you visited him in the hospital? I worry about him. I visit the hospital every other day. The doctors still don't know when he'll wake up. Chin up, dear. If anyone can recover from something like this, it's young Ho. Mä olin unohtanut, mikä tekevä naureskeli siinä ensimmäisessä pelissä niin paljon. Se, että jätkän nimi on Young Ho, niin on vaan erittäin hyvä vitsi. These past few weeks must have been tough on you. Niin tääkin tosiaan sijoittuu vaan niinku 3 viikkoa sen ykkösen jälkeen. I know he'll pull through. Young Ho's always had a strong spirit. I know he'll be okay. I don't know when, but he will. He has to. Listen, if you ever need someone to talk to, I'm here. Got it? You don't have to go through this alone. Yeah, thanks. That means a lot. Alright, let's chat about this later. I have an announcement to make. I reckon our English is about to see a dramatic improvement now that we have a bona fide native teacher helping out. Ah, so Mr. Englishman coming here. I took summer classes to improve my grades, not to dig myself deeper into the hole. You gonna check out the Super Blood Moon tonight? I heard they're a rare sight. Yeah, I'm willing to fucking bet it's a portal to hell or something at this point. What's the point of learning English? I got everything I need right here in Korea. Siis korealaisilla on ihan uskomattoman hyvä englannin kielen taito. Mulla joskus näkyi korealainen TV-kanava oliko se joku Soneran digiboxin kautta? Silleen niinku siellä näkyy noit satelliittikanavia. Ja siellä näkyy yksi korealainen kanava. Ja siellä melkein kaikki ohjelmat oli englanniksi. Ja ne oli ihan täydelliseksi englanniksi vielä kaiken lisäksi. Toki sit kun siellä oli jotakin tyyliin korealaisia noit draamasarjoja sun muita, totta kai niissä puhuttiin koreaa, niin se oli tekstitykset englanniksi. Mut kaikki talk showt sun muut, ne vaan puhu englantia. Fucking perfect English. Se oli ihan huikea kanava. Mua harmittaa, että mulla ei oo sitä enää. Se oli joku Arirang tai jotain vastaavaa sen kanavan nimi. 자, 모두 조용. We're switching to English now. How can I make this as offensive as possible? How are you doing today? I'm sorry. I'm fine, thank you. And you?
I'm doing well today. Crass, I want to introduce you to our newest member of Shewa High. He'll be helping everyone improve English this summer. Hello, class. My name is Chance. I am very excited to meet all of you. I am sorry I cannot stay today, but I am happy I said hi. We will talk more tomorrow. See you later, Chance. Ruottalainen varmaan. Dängit, olisi pitänyt vetää joku ruotsi-aksentti sille, mutta mä ajattelin, että se on just joku most American man. Kun se oli vielä tommonen oikein kunnon sinisilmä blondi. I'm sure you've all been waiting to see your exams. I'll hand them out at the end of class. We will be finishing up a little earlier. I want you all to see Super Blood Moon tonight. It's a rare occurrence, but for now, please open your books to page 84. Joo, siis se olisi varmaan niin kun ottaa huomioon korealaisten kielitaidot, niin toi olisi varmaan niin oikeesti ollut vaan niin pitch perfect English, mitä toi opettaja tuossa veti, mutta täytyy sitä vitsiä nyt jostakin vääntää. 뒷불이라니. 10 illan loppukoe. Voi pojat. Venäjäläinen. Venäjäläinen on venäjäläinen. 송 선생님이 걱정하실 만하네. 일단 집에 가야겠다. 벌써 다 간 건가? 저건 Kehmeen muumipeikko tuo taustalla on. 새우잖아. 저기서 뭘 하고 있는 거지? 저긴 창고인데? 잠겨 있지 않았나? 뭐가 있길래 그러는 거지? Toi vaikuttaa olevan aika bottom bitch toi äijä. I could have sworn I just saw him come here. Tejo? Where did he go? Miksi sua kiinnostaa? I can see the super blood moons rising from here. It's quite a sight to behold. Hetkinen, oliko toi kynttilä päällä aikaisemmin? Someone has assembled an odd makeshift shrine here. There's a picture here, and it's the same girl from Young Ho's amulet. What's this writing? Tonight the fourth and final blood moon of the dark tetrad rises. When the great gnashing begins, the Umbran gates shall swing open, and welcome my vicious sister to walk our world. Only then will she relinquish her claim on my damned soul. Hei, siinä oli name droppi. Saadaanko me end creditit? I don't feel so well. Tumps. It worked! It really worked! And you brought the amulet. This is just perfect. You normies are so predictable. Someone's coming. Them again. Damn! Why won't they just leave me alone? Veikkaa, että se oli se plösö. The kid got away again. He's deceptively fast. Dropped this though. That's not the relic we're looking for. It's just a worthless lighter. Do you recognize this girl? Hei, toi on ihan selkeesti. Kun se kasvot peitetään, mutta toi on ihan selkeesti se vitun Mr. American. I have seen her before. She's a SOA student from Songs class. How did she get in the Coma? That is not our concern. Stay focused. We've got bigger fish to fry tonight. This little bird will be lucky if she even makes it through the witching hour. Tässä on vielä joku 4. hahmo. Onko se mies vai nainen? Sillä taitaa olla tissit, okei.
Where's Hyung Bae? I haven't seen him since we arrived. He... Has more pressing priorities. Just catch that twerp before he causes any more trouble. I'll find the moon incense. Everyone else, you know the minister's orders. Remember, our realms are only in sync tonight. We're operating in liminal time and cannot afford to make mistakes. No use waiting around then. Let's move out. Oh jeez. Oh ja, tosiaan kun se ihmeen Silent Hill-maailma, mikä tässä pelisarjassa on, niin se oli nimenomaan toi The Coma. Tuohon aikaan koulussa mua ei vois vittuakaan kiinnostaa, mitä tapahtuu, kunhan vaan pääsis pois. Nimenomaan. Siis just silleen, että jos itse 10 pääsee jostakin fucking kokeesta ehtoolle ja silmät ristis kattoo, kun joku saakelin nörttioppilas kävelee jonnekin saakelin varastoon, niin on vaan silleen, että kamatkaa kotiinsa, niinku, who fucking cares? I just wanna go home at that point. Jos olisin ollut koulussa vielä 10 illalla, niin minun puolestani joku maskipää voisi vaikka paloitella naista, minua ei kiinnostaisi. Silleen vaan, että ihan vitussa on, pääsin koulusta nyt vasta, menen kotiin. What time is it? Oh my god. Did I pass out here? Can't see a thing. What's this? You received the strange lighter. Seems quite regular to me, but okay. The strange lighter can be used to brighten your surroundings. You can search for certain items while using it. Be careful. Your enemies will find you easier by its glow. Check your location with maps. The Book of Memories locations, lootable areas and hiding spots are important places to note. Aivan niin joo, kun tässä oli tää ihmeen piilottelumekaniikka. Tää on pelillisesti hyvin lähellä tuota Lone Survivoria, jos joku on joskus semmoista peliä pelannut. An open book sits on the desk. You see several names hastily scrawled on its pages. Stay vigilant and do not lose yourself in the coma. Write your name in the Book of Memories and remember who you are. YS. My name? One's name is important in the coma. Forgetting it will cause Minna to lose her sanity and relive her nightmares. Use the Book of Memories to record Minna's name. You can restart from these areas. Tallennuspisteet. Lutisee. Ei, kattokaa lattiavakina. Vanha kunnon vanha. Tää ei niinku kyseenalaista ollenkaan näitä sakelin lonkeroita, mitä tää on pitkiä seiniä. Toisaalta me ollaan Koreassa, ehkä se on vaan normaalia. Okei, tää varmaan sitten ei oo niin normaalia enää. The bodies look like they are made of wax. Their unnatural poses make an eerie sight. This place, it's not right. Vittu älä! I've gotta snap out of it. This has to be some kind of a bad dream. Reasonable assessment, I would say. Falling bodies may drop from the ceiling. If you're struck by them, your health will drop by 1. If you are struck by clawing hands, you will begin bleeding. This will temporarily decrease your max health. You will lose 1 health from bleeding if you don't use a bandage. Evasion uses a lot of stamina. However, it may mean the difference between life and death. Paino space on mitä ne tapahtunut. Niin. Okei. SOS! Musta tuntuu, että jos sä kirjoitat SOS jonkun ihme demonimaailmaa seinään, niin se nyt ei ihan hirveästi auta sua niinku pidemmällä tähtäimellä. Locked. Mä en luota tuohon kattoon. Joku on kirjoittanut SOS oikein moneen kertaan, ihan vaan siitä toivoisin, että somebody. Toi vissiin tarkoittaa, että lukittu sisältäpäin. Mielenkiintoista, että sillä on oma ikoni tolleen. Pelin ei tarvitse sitä suoraan kertoa sulle. Toi on selkeästi vaan lukossa, kun siinä on lukko etupuolella. Okei, tää on siis semmonen peli, että tästä täytyy kiinnittää huomioon oikein ympäristöönsäkin hyvin paljon.
Jeez, mitä sulle tapahtuu? Moro. Tänne on peseytynyt kaappihomo. Hiding may save your life. Use your surroundings to conceal yourself. Different hiding spots will provide varying levels of concealment. Choose wisely. Okei, eli silläkin on oikeasti merkitystä, millaisen piiloon sä meet. Ja se näyttää tollasilla punaisilla markkereilla, että kuinka hyvä se piilo on. Oi pojat. Complete the quick time command to hold your breath. Failing will reveal your location. Oh jeez. It's more difficult to conceal heavy breathing when your stamina is low. Tässähän on mekaniikkoja toisensa perään. Miten tätä pääsee pois? A wall of eldritch tentacles have taken root and are growing through this hall. Ikävää. Toisessa tilanteessa kaikki olisi jo aika fucked up, joten itse ainakin kirjoittaisin jotain hassua tai piirtelisin kikkeleitä. Vaikka joku ihmeen omat viimeiset ajatukset, kun jos johonkin tämmöiseen paskapaikkaan päätyy, niin melkein arvaa sen, ettei täältä ole hengissä selviämässä, niin kirjoittais vaan just tehdä silleen, että no, jos sä nyt tänne päädyit, niin good fucking luck. Mä piilotin banaaneja keittiön penki alle. Jos nälkä tulee ja haluat sen verran pysyä hengissä, niin have those, I guess. Missä asennossa tää tyyppi on? Kuulen rapinaa. Mä olisin nauranut, jos tää olisi ollut silleen, että en voi mennä poikien vessaan. Järkyttävä ääni. Oh no. Kehtas yrittää heittää mua ruumiilla. What the fuck is that? Meillä on vielä 9K. Maze. Aerosol spray used to deter against any would-be assailant. Escape from enemy's grasp. Okei, toi on varmaan todella kätevä. Ohana bar. Okei, se on ihan vaan perus heal, stamina full recover, cure bleeding, bandage. Breathable gauze roll is recommended for addressing serious wounds. Antidote. A special formula taken orally to combat a crisis of toxic poisons. Cures poisoned. Hieman peiposka. Joo, tää jatkuu ihan suoraan siitä melkeinpä mihinkä ykkönen jää. Tää tapahtuu tyyli 3 viikkoa myöhemmin. Edellisen osan päähenkilö on koomassa. Ja nyt me päädyttiin sinne samaan alternate-universe-hirvitykseen, missä se jätkä seikkaili. Okei, musta vähän tuntuu, että mun kannattaa ostaa tällainen. How do I buy? Okei, cool. Oh fuck niin joo, kun se vie slotteja. Hetkinen, mihinkä tää meni? Onks tää niinku joku defense item slotti? Mikä on erillinen? Okei, se on kätevä. Okei, ehkä me halutaan... Ehkä tässä ei oo vielä mitään poisonia. Pidetään toi bleedi juttu. Me muuten ikinä annettu tää ohanabaaria sille kaverille. So, how are you? And what are you? That girl. Are you okay? She doesn't look right. Maybe I shouldn't get too close. Glowing shadows will slash at your legs. If you're struck by them, you will begin bleeding. They may be difficult to detect. Keep an eye out for them. Okei, eli tästä ei olla menossa.
Alakerta on täällä paskaa. Mennään ylös. No, noi kalterit ei pelastanut kuka ikinä sitten olikaan tuolla toisella puolella. Onks tää niinku tyyliin se sama koulu vielä tietysti, mikä siinä ykkösessäkin oli? Hirveet lokaatioiden uudelleenkäyttöä. Kivasti vinkukengät. Housutalla se Peppu pystyy antaa ronkeroiden tehdä tehtäväänsä. That's one way to look at these things. Ei tuo katos oli sulle käsi. Me ottaa. Joo, täällä on siis opiskeltu aihetta selkeästi. $501 coin. No tossahan se rahayksikkö sanottiinkin. Fiat currency struck in the shape of a coin. Fiat currency? What the fuck does that mean? What is fiat currency? Jee, 500. Meillä on fyrkkaa. Me ostetaan ne liput. Mitäköhän se tarkoittaa? Sillä varmasti on niinku joku järkevä merkitys, mut flat currencyn mä olisin vielä ymmärtänyt, mut fiat currency on... Fiat on valuutta, jota ei ole sidottu kultaan tai johonkin muuhun. Okei. Mielenkiintoista. Liittyykö sen automerkin nimi... niin on totta muuten Fiat 500, kyllä. Mut... liittyykö se automerkin nimi jotenkin siihen samaan termiin? Joo, siis Final Fantasy 6 astihan ne remasteroikin ne. Sehän on lukenut siellä remaster-sivulla ihan siitä ensimmäisestä julkistuksesta asti. Ne vaan julkaisi ensin 1-3 ja sitten ne julkaisi 4 vähän sen jälkeen, 5 vielä vähän sen jälkeen. Ja sitten 6 on nyt ollut ainut... Tai itse niin, kai se 5 on jo julkaistu. Mut yli 3 jälkeen ne julkaisi niitä yksitellen. Heva Marsu. On 5 julkaistu, okei. Niin. Niin ne on vaan 6 asti niiden alun perin pitikin olla. Pääseekö täältä vielä sinne katolle? Kyllä, molemmat tulee latinankielisestä termistä, joka tarkoittaa tulkoon tai tapahtukoon. Tapahtukoon minun fiattini niin maan päällä kuin myös taivaassa. Okei. Aina oppii uutta. Kutonen on ainut vähän viivästynyt aikataulustaan. Musta vähän tuntuu, että 6 on niistä nimenomaan se, miten ne ei millään tavalla halua mokata.
Mä päästin takaisin Old Storagen luo. Mehän voidaan tallentaa tähän nopeasti. Tässä pelissä voi käyttää hiirtä, mutta siitä ei ihan hirveästi ole hyötyä. Musta tuntuu, että näppäimistö on niinku vain yksinkertaisesti kaikkein nopein tapa tehdä yhtään mitään. Okei, se on tää kerros. Muissa Raamatussa mainittu termi Fiat Lux, eli tulkoon valo. Okei. Interesting. En tiennyt, että Fiat on bibliallinen auto. Okei, tossa on avainkortti. Ja en ollut muuten väärässä siinä, kun mä sanoin, että 500 on todennäköisesti kolikko. Kuitenkin yksikkö on sen verran nihkeä. Kissa. I hear a cat. Joo, se on kyllä erikoista, että mainitaan nimenomaan erikseen, että se raha on niin kuin fiat currency. Se on hyvin mielenkiintoista. Sen takia mä en ole ikinä törmännytkään tohon termiin, kun ei se yleensä ole semmonen asia, mikä mainitaan rahan yhteydessä. Aika jännä sinänsä, että jos sitä ei ole sidottu kultaan tai mihinkään muuhun, niin sen arvo on kuitenkin noin shaisse. Kaikki sen periaatteessa pystyy itse sitten päättämään melkeinpä, kuinka se arvo menee. Koreassa siis. Tai no, vittu minä mikään pankkiri ole, mistä minä tiedän, miten se oikeasti toimii. Anyone there? Let me out! Somebody, please! Doors locked tight. There's a memo here. Please exit through the west building, school security. I can reach the west building through the third floor cafeteria. Mut siellä oli se ihmeen zombi. Se tapahtuko siinä meinaa sitä, että sillä valuutalla, ettei sillä valuutalla ole itseisarvoa, vaan se arvo on hallinnollisesti päätetty ja laillistettu maksuväline. Joo, okei, ja nimenomaan. Pistää vähän miettimään, että minkä takia sitten ne on päättänyt wonin laittaa noin hiton isoksi rahayksiköksi. Meillä ei oo edes investilaa, joten never mind. Hetkinen, toi oli uutta tietoa. We shall convert the social science class to a technology and home economics lab. Sewa High students must learn to appreciate practical survival skills like engineering, sewing, cooking and craft work. After all, shouldn't you at least be able to replace a light bulb? Headmaster Mod. Makes sense, I guess. Että lapsille opetetaan jotain elämäntaitojakin. Okei, noin 2 on blokattu. No nyt meillä sitten oikein mitään muuta reittiä on mihinkään muualle muuta kuin se cafeteria. Me löydettiin se rahayksikkö tuolta alhaalta, niin vedetään pikatallennus tähän. Mä en edes kiinnittänyt huomioon tuohon kattoon. Onneksi siellä ei nyt sattunut tällä kertaa tulee mitään hyökkäystä. Ehkä tää on semmonen peli, että se ei ihan hirveästi kannata juoksennella, ellei oikeesti oo tarve. Jos tää tosiaan voi olla toisia trappeja, niin en mielelläni jotain mitään ylimääräistä hittiä turhaa. Mutta tästäkin pääsee alas. Aivan. Okei, ehkä meidän täytyy koittaa etsiä joku keino, millä me päästään eroon sit zombista. Me saadaan tähän muuten skippi. Jos me löydetään se avainkortti. You received a torn page. Torn pages you collect will appear in notes. These pages may provide revealing lore. Lorea. The Sewa Institute Sumi.
Onko toi niinku 30. vai onko toi jenkkiläisin 10.3? The months after our arrival in Seoul were turbulent. To my father's dismay, it was a dangerous time of political upheaval. My family settled in an undeveloped city district called Songryung. It was most notable for two things then: the distinct presence of Catholic missionaries and the preeminence of the Seiwa Institute, owned by a mysterious American family. Our community knew the organization well for its various outreach efforts. Despite the benefits their development projects did for our district, a suspicious fog of secrecy shrouded the Seiwa Institute. Oi Seeva. Mikähän toi kirjaino, mikä tossa on kirjoitettu 1000 kertaa? Sellainen etuunsa. Won on kansainvälisellä perseilyllä sidottu dollariin, joka on myös viimeiset 50 vuotta ollut fiat-valuutta. Pakko juoda välis. I have Coca-Cola. Sillä estetään monia rahan arvoa paskovia tekijöitä, kun arvosäädöksillä ja inflaatiolla säädetty murto-osaksi dollariarvosta. Okei, aivan. Mielenkiintoista, että se on niinku tarkoituksellista inflaatiota. Ei taas. Miksi tässä on mitään hyppynäppäintä? Mä pystyn tekemään vaan tuon sen duck-liikkeen, mikä ei nyt hirveästi auta, kun se saakeli uhkattelee alhaalta päin. Munat huurussa emeraldia. Siinä saattaa mennä hetki, että me jatketaan sitä... oh no, blue screen. Että me jatketaan sitä leaf greenia. Ei jatku tänä viikonloppuna. Okei, eli tuo duck-liike siis toimii siinäkin, jos sä yrität vaan mennä tommosen zombi ohitte. Containers are marked with an odd emblem. These supplies come courtesy of the minister. Take what you need to finish the job. Ghost Vigilantes, Hyung Bay. Looks like they have been opened. I wonder if there's anything useful left. Ghost Vigilantes. Voi perkele. No, tältä saa bandageesit, jos tarvitaan jossain vaiheessa. Raha. Tallennuspiste. Ei vaadi niin tarkkaa säätelyä valuutan luomista hallinnollisella tasolla, kun dollariarvo ja määrä markkinoilla hoitaa hommat heidän puolestaan. Siinä on tietenkin se ongelma, että jos dollari kusahtaa, niin won ja jen ottaa aika kova osuma. Jenikin on dollariin sidottu. Ja näistä 2D-kauhuista mieleen, mikä oli se Britteihin sijoittua, missä ajellaan autolla välillä. Tarkoitatko sitä ihmeen siluettipeliä? Consuming Shadow. Jatsin peli, mikä sijoittuu samaan jatkumoon kuin ne Trilby-pelit. Tai samaan niin kuin universeen. This gate's locked too? Come on. Maybe the staff left some keys behind in the bar. I'd better check. You received a torn page. Okei, okay, toi on niin 1.10. Näin ne siis toimii. 1st of October, life in Gwangju Sumi. It was the autumn of 1938 that I was born to a family of humble means. For 7 years, we lived in our small family house in Gwangju. My father worked around as a farmer, harvesting rice and barley. Mother worked at the cotton mills. My older brother Suho and I tended to the chores our parents couldn't see to. In those years, everyone carried their weight.
That's what was expected, and we did so with great diligence. Those were difficult years, but we were happy because we had the great comfort of each other's company and laughter. Hevan klavu harkoi mun kasvoja. Hastily written memo in the cafeteria. Hastily written memo to the cafeteria staff is here. Received cafeteria memo and staff keycard. It seems a food service worker was doing overtime. They told her to pick up an underground parking lot keycard at the security office. Maybe I can finally get out of this creepy place. Niin me ei saatanut mitään notea tuosta itse. Joo. Se oli vaan exposure. Onko mä Lone Survivorin pelannut läpi? En mä ikinä sitä läpi oo pelannut. Mä menetin mun tallennukset siihen joskus aikanaan. Pitäis aloittaa se alusta. Mulla on nykyään se Complete Edition vai mikä helvetti Director's Cut. Ei kun Director's Cut taisi olla nimenomaan se mikä mulla nykyään on. Se mun originaali päivitty siksi jossain vaiheessa. Mä joskus, se oli vielä sitä aikaa kun Steam ei käyttänyt cloud savingia. Ja mä asensin Windowsin uudelleen, niin sinne vähän niinku meni sen tallennukset silloin joskus aikanaan hupsista. Jolla kaikki valuutat on joko suorasti tai epäsuorasti sidottu dollariin, koska se on tämänhetkinen kansainvälinen reservivaluutta. Aikaisemmin punta oli se, johon lähes kaikki valuutat oli tavalla tai toisella sidottu. No onneksi ei oo, koska Brexit ei tehnyt sille ihan hirveän hyviä asioita. Ruokapäikkäriltä heräsit nais. Se on kunnon porvari fish and chipsit. Lämmin savulohta ranskalaisilla ja tillimajoneesilla. Nyt kuulostaa kyllä herkulliselta. Oliko muuten Klavu minkämoinen se kotipizzan poron käristys? Give us the deets. Mulla oli tänään kyllä niin saakelin bottom tier eväät, et voi pojat. Mä en tiedä minkä takia mä menin tekemään sen virheen. Mä muistin, että oli ihan ok, kun mä joskus olin Lidlin kylmähyllystä ostanut sushia, mutta en kyllä osta enää. Ei se pahaa ollut, mutta se ei ollut oikeastaan minkään makusta. Se oli todella mitään sanomatonta. Se saakelin riisi siinä oli hirveän jauhomaista ja mä oikein vaan... No, tuli paha syötyä se. Mun täytyy jossain vaiheessa pitää niin kuin toinen safkatauko. Jossain vaiheessa striimiä mulla on tuolla Lidlin kebabrulla myöskin, niin pistään sen mikroon. Hetkinen. Joku security office, niin tonne meidän pitää päästä. Mut sinne päästään vaan täältä kautta ja tänne meidän täytyy mennä välttääksemme sitä zomberiinoa. Hop. Halo? Received a torn page. 2nd of October, a faithful day. Sumi. August 15th, 1945 was the day of my 7th birthday. The nation celebrated its independence for the first time after 35 years. My father believed it to be a good omen that his daughter's birthday should fall on such a day. My mother scolded him for being too superstitious. At the end of that month, he suddenly announced we were selling our land and moving to Seoul to seek better opportunities and be closer to his brother. As a young girl, I still remember our journey to the big city. Felt like ages. To
To while away the hours, my brother taught me how to play his recorder. He would continue to tutor long after. Those sessions are now precious memories. Onks toi joku ihmeen tamponikaappi? Would make sense, I guess. To be in a girl's bathroom. School officer's memo says there's an underground parking lot keycard in the security office. Since I have the staff keycard, I should probably head that way and check. Okei. Silloin kun toi on tolleen niinkun in a docile state, toi meidän kattosmäämä, niin ehkä silloin on turvallista mennä alitte. Mä luulen, että tuolta katosta tippuu mun päähän jotain kuolettavaa. Ei, se olikin vain ikkuna-aave. Onks tää nyt ihan hirveen turvallista? Nää sähköt on kytketty ihan suoraan tohon Cyclin lukkosysteemiin. Mä koskeen siihen ja sain sähköiskun saman tien. Toi viimeisin Headmaster näyttää vähän liian innokkaalta työhönsä. Kattokaa tää hahmon idle-animaatio. Te ootte varmaan huomannut sen ennemminkin, mutta mä annan tän nyt olla vaan tässä näin. Se resettaa ton modellin tosi awkwardisti tuolleen. Se nyt tulee tommonen yhden framein animaatio, mikä on todella jarring. Se ei toimi ihan hirveän hyvin. Received a torn page. 4th of October, learning English, Sumi. The Seiwa Institute bolstered its presence in Songryung between 1945 and 1949. They inaugurated Seiwa Hospital and expanded the Seiwa Academy, which had been open since 1932. Westerners largely staffed both facilities. Suho attended the academy and became fluent in English. He had a natural command of it, and his intelligence was a source of great pride for my parents. He even taught me how to read and write the language. My admiration for him grew with each passing day. I wanted to be just like him. I still practiced using the recorder he had given me so many years ago. It was my personal way of following in his footsteps. Pohjataikina oli älyttömän hyvää. En tiedä mitä erikoista siinä pizzapohjassa oli, mutta maistui perkeleen hyvältä. Se koskenlaskija juustokastike oli mukava lisäys. Tosi voimakas maku, mutta ei ollut liikaa, että se peittäisi kaiken muun. Podonkäristys maistui sieltä läpi ja sitä oli ihan ok määrä. Suolakurkut olisi voinut heittää vittuun siitä ihan turhia. Liian isoja ja teki siitä liian suolaisen. Timjamin verso kanssa aika turha, ei oikein maistunut miltään. Perunalastut oli ihan ok lisäys. Hetkinen, tuleeko siinä niinku joku perunalastut mukana vai onko siihen päälle laitettu jotain perunalastuja? Mä en oo tutkinut yhtään, miten se toimii. Perunalastut oli ihan ok lisäys. Ei ollut kauhean crisp, kun oli imennyt kuljetuksen aikana sitä... Perunalastut laitettu päälle, okei. Ei ollut kauhean crisp, kun oli imennyt kuljetuksen aikana sitä kosteutta. Kuivattu puolukka ei mun mielestä tehnyt tolle maulle yhtään mitään muuta kuin epämiellyttävän kovan palleron suuhun. Ei ole varma mitä toi lilahkokastike oli, mutta maistui hyvältä. Sitä saisi olla paljon enemmän. Liilahkokastike. Mitäköhän se sitten olisi voinut olla? Ehkä jotain... Olisikohan se ollut jotain punajuurijuttua? Wow. Wow! It's a real body! And real blood! What happened to him? I need to call the police. My phone refuses to work at a time like this. Okay, calm down. Just focus on getting out of here.
Käsittämätöntä, että tää on ensimmäinen kerta tämän seikkailun aikana, kun sä edes kosket sun puhelimeen. Helvetti, jos mä olisin herännyt huoneesta täynnä tentaakkeleita, mennyt ulos ja katsonut vaan, että ahaa, koko maailma on muuttunut näköjään sellaiseksi, että täällä on pelkästään jotakin puoliksi sulaneita mannekiineja kaikkialla. Ja mä olisin tusoittanut ihan ensimmäisenä jollekin silleen, että haloo? I'm in a bit of a situation. En välttämättä poliisille, mutta siis jollekin soittanut silleen, että mitä vittua tapahtuu. Kallis hinta, joten hintalaatuisuhde antaisi arvosanaksi 6/10. En ehkä ostaisi uudelleen ilman tuunauksia. Okei. Kotipizzastahan saa erilaisia pizzapohjia. Lukiko siinä spesifisti, että mikä se pizzapohja on, mitä siinä on käytetty? Koska vois periaatteessa tilata niin kuin, semmoisen omavalinta täytepizzan. Silleen, että siinä olisi justiinsa ihmeen koskenlaskija kastiketta, poronkäristystä ja emt. Koskenlastit. Pistin kuvan saapuneesta pizzasta. Mitäköhän toi pinkki kastike tossa on? That is very pink. Ja noin puolukat näyttää kyllä siltä, että kun ne on uunitettu, niin ne saattaa olla vähän kuivia. Joo, tuo timjami ei mua sinänsä haittaa, se on ihan fine. Jos se nyt ei oikein maistu miltään, niin olkoon nyt sit siinä, jos haluaa olla, mut... Joo, mitäköhän toi voi olla? Vähän erikoisen näköistä. Saa kyllä uudelleen nälkä. Kohta täytyy oikeesti mennä laittaa se kebabrulla uuniin tai mikroon. A wallet. His name was Hyung Bae. I don't recognize him though. You received underground parking lot keycard. What's this? Looks like mace. He must have tried to use it. Doesn't look like it helped though. What could have done this to him? Might come in handy. Mace is a disposable item used to escape an assailant's grasp. Quick time command will appear when you are captured. Complete the command to use the spray. Voi pojat. Quick time eventtejä. Only one can be carried at a time. Asia selvä. Runsaskuituinen pizzapohja, okei. Täytyy siis sitä koittaa käyttää seuraavassa, kun kotipizzasta tilailee. Ei sinne descriptionissa lue, että mitä se pinkki kastike. Parking a lot is downstairs. Let's get out of here. Voi kuule. Tää on ensimmäinen chapteri, luuleeko että sä pääset näin helpolla tältä pois? It's no good. The keycard won't work unless the door has power. No niin. Sen takia mä olinkin menossa tänne sähköpääkeskukseen. Must be some kind of backup generator around here. Alone underground. This is not how I imagined spending my night. Sen siitä saa kun lähtee etsimään asioita, mikä ei kuulu sulle. No ei saakeli! Onneksi huomasin ton viime hetkellä. Vaippas ohitte. Puolukka majoneesi. Okei. Oliko se niinku makeet vai suolast enemmän?
Ei kun hetkinen, eihän toi edes ole mikään October. Se on 5/10. Koska nyt puhutaan jo eri vuodesta. Joo, en mä edes oo kiinnittänyt huomioon noihin vuosiin, mut joo, eihän se nyt tietenkään mikään sakeli päivämäärä ole. Siinä on vaan omituisesti merkitty, että se on, no, 5/10. The summer of 1950, Sumi. Nothing could have prepared us for the horror to come in the summer of 1950. Our entire district fell into turmoil when word arrived that North Korean forces had crossed the 38th parallel. My family listened to a radio announcement from President Ri, who urged citizens to stay in Seoul and trust the government in spite of the impending danger. My family knew what was coming, so we quickly packed what we could carry and fled the burning city on foot. We made it across the Han Bridge moments before our own forces destroyed it. It was the most difficult journey in our lives. Through much suffering and heartache, we finally found our way to Busan, the last city standing. It was there that Suho, then a 16-year-old boy, announced he would join our other students as volunteer soldiers. I protested in anger to no avail. Se oli makeeta, toi vähän palasi suolaseen, okei. Ehkä se on sit jos siinä on puolukka majoneesia, niin sitten ne kuivatut puolukat oli vielä enemmän turhia siinä, Imo. Vois kokeilla tilata ihan vaan silleen niinku omavalintaisen pizzan tuolla runsaskuitupohjalla, poronkäristyksellä, sillä koskenlaskijajuustolla, puolukkamajoneesilla ja niillä sipseillä. Tulee varmaan vähän halvemmaksikin. This looks like a generator. Might be able to restart power here. Aha. Oh, fuck. Mä menisin lähteä jo kävelemään. Mä ajattelin silleen 2 kertaa. Okei. 됐다. 작동하고 있어. 누가 들어온 것 같은데? 거기 누구세요? 누구니? 어서 나와. 송 선생님? 살았다. 저 혼자 학교에 남겨진 줄 알았어요. 귀염둥아, 뭐 재미있는 걸 찾았나 보지? 아하하, 또 다른 불청객이 길을 잃었나 봐? 네? 그렇다면 크게 환영해주지 않을 수 없지. 그렇지? Ai! Syö spreitä, paskiainen. 제발요.
따돌린 것 같아요. 잠시만요. 누구신데 절 구해주신 거죠? 안에 들어가서 숨어 있어. 난 저 녀석을 유인할게. 도대체 누구지? Was that Miss Song? Something's terribly wrong. I don't think tonight could get any stranger. He dropped me off near the police. I'd better file a report. Mom and Dad must be so worried right now. I'm sure they'll feel relieved to hear from me. No siis kun me ollaan koomassa tällä hetkellä, niin mä veikkaan, että se oli itse asiassa se Jungho. Se edellisen pelin päähenkilö. Koska se jäi tänne maailmaan. Niin mä vähän veikkaan, että se oli tosiaan se. Ja he vaan tosiaan sataja. Kaunis pelottava nainen, tunnetila Scaroused. Joo, korjaa tää peli on ihan hyvä artti, dikkaan. 15,90, aika paljon pizzasta, mutta kaipa se paljon nostaa hintaa, kun ei tuu ainesosat Itäblogin maista. Saiskohan semmosen large monsterina hintaa varmaan se 40. Perusmonsterikin on jo just siinä, että jaksaa syödä. Hetkinen, mitä helvettä sä tää teet? There's someone ahead. Wait, is that Tejo? What's he doing here? How did you get here? I was locked in the school. I barely got out. Hey, I need to talk to an officer. Something crazy happened back here. They need to send someone to check out Sewa. Hold your horses. Look, you're hyperventilating. Why don't you calm down and tell me what happened? I can help you. There was a murder at Sewa. Miss Song, I think she... It just sounds too crazy to say. I think she killed some guy named Hyung Bae. What? That's insane. Miss Song would never do something like that. But now it all makes sense. What do you mean? And what are you doing here? I was near the school when I heard the scream. I just ran over here to tell the police, but they brushed me off. Maybe they'll finally believe me when they hear your report. Seriously? That's so messed up. Come on, let's go together. Go ahead, I'm right behind you. Mä en luota tohon ei jää yhtään. Jos mä lähden pois. Okei. Okay. Large pizzakin maksaa joku 32 €. Jestas. Mihinkä tarvii large pizzan? Kuinka monta päivää sä aiot syödä yhtä pizzaa? 31 € large, 45,50 extra large. Ainut järkevä tilanne, missä mä näkisin joku large pizzan tai extra largen tulevan käyttöön, on se, että olisi paljon porukkaa syömässä sitä. Niin, nimenomaan 300 tai 400 ihan ok. No kun se normipizza on silleen, että mä itse jaksan just syödä monsterin kokonaisuudessaan. Toki mä sanoisin, että mä silti mieluummin söisin ihan, you know, ihan peruspizzan. Monsteri on vähän liikaa. Tulee vähän ähkö. Tejo, this place looks huh? Tejo? Sounds like the door is being boarded from the outside. Tejo! Just make yourself comfortable in there, Mina. Trust me, this is for your own good. Let me out of here now. Has everyone gone insane? Vissiin. No, tervetuloa korealaiselle poliisiasemalle. Näyttää siltä, että täälläkään ei ole asia kovin hyvin. Miten niin mä oon turvallisemmin täällä? It seems like this whole fucking place is entirely fucked up. I thought there were always at least a few officers on duty. I feel like I woke up in the middle of some kind of zombie apocalypse. No. Welcome to Coma, I guess.
Hey, I remember this poster. I came here with the class president and Sewa representatives for a photo shoot. I came here with the class president as Sewa representatives for a photo shoot, promoting community safety. There has to be someone here who remembers me. Ah. Cool. It me. Hello? This reception desk is empty. I'm not holding my breath for any help here. Täälläkin on näitä ihme sulaneet mannekiineen, niin en nyt luottaisi yhtään mihinkään, mitä me löydetään täällä. Tuo katossa on muuten sitä ihme smähmää. Onneksi ei ollut agromodessa. Security cameras appear to be active. Could someone be on duty in the security room? Guess we're gonna go and find out. Hetkinen. Meillä jäi... Okei, meidän on pakko päästä sinne kouluun uudelleen. Ei siinä ole mitään järkeä, että me muka missattiin näin monta. Tänään juo kokista. Ostin sixpackin, kun kävin Lidlissä. Cleaning duty, Seho Gil. My strange journey started in the most mundane way possible. As usual, Myung-gil had been causing problems for Tae-hoon and I. One day we tired of shuttling bread for him and his goon squad. When things came to a head, it got our teacher Mad Dog's attention. I thought he'd side with us against the bullies, but the old fart put us on storage room cleaning duty. We started that evening after school. The room looked like it hadn't been dusted in half a century. While Tae-hoon went out cleaning with the diligence of a bee, I used the extra time to look through some boxes. Muistan ton Tae-hoon nimen etäisesti sit ensimmäisestä pelistä. Kertaa 1.5. Ei. Ihan... Toi. Onko edes niin isoja sixpackkejä? Vähän epäilen. Ihan tölkkeinä. Tyyli niitä Lidlin freeway-kolapulloja saattaa ollakin sikkerinä. Vedä hiilihapotettua ksylitolivettä ja sitruunaesanssia. Ihan jees 3/5. What? Hiilihapotettua ksylitolivettä kuulostaa jo itsessään hyvin epämiellyttävältä. Siis onks toi jotain ihme kirjaimellisesti jotain sitruunavissyä? There's a map of the facility on the table. You received a Songryung police office map. Harmi, että tätä ei näytä, että missä huoneessa me ollaan oltu. Okei, jos sitä tollanen. Just in case. Ksylitolilla makeutettua vissyä ja siihen sitruunaesanssia tuomaan pehmeyttä. Onko se siis itse makeuttanut sitä vai siis onko tää joku... Onko tää joku asia, millä on ihan oma tuotenimensä? Ui saakeli. Unpleasant odor, reminiscent of rotten fish, lingers in the air. That plant spreading noxious fumes. I'd better hold my breath.
Blighted tentacles may burst and spread toxic gas. Be careful around them. If Mina breaches the gas, she will become poisoned. This will cause your health to drop over time. En mä sitten tohon halua koskea. Saksan puolella Lidlistä ostettua freeway-paskaa. Olen löytänyt Suomesta, okei. To be fair, mä en varmaan ikinä ole nähnyt makeutettua hiilihappovettä. Varsinkaan ksylitolilla makeutettua. Niin, no siis sehän on vain yksi makeutusaine. Mut silleen niinku, et... En ole ikinä nähnyt makeutettua vissyä, saatika sitten nimenomaan vielä makeutusaineella makeutettua. Se kuulostaa vielä näästimmältä jostain syystä. Received a torn page. Oh fuck, me hieman skivattiin sivuissa. Okei, no luetaan se sitten kun päästään sen kohdalle. Tosiaan joisit tätä, jos en lisäisi tuota sitruunaesanssia. Aivan. Kuulostaa kyllä hyvin hämmentävältä. Onko se ihan semmonen niinkun basic sitruunaesanssipullo? Näitä sitruunamuotoisia, mitä kokkailussa käytetään. Does the chief not know... What? Does the chief know one of them escaped? If we don't deal with this now, we can kiss our jobs goodbye, Officer Lee. Se on tommonen laatikko, mutta se on lonkeroiden valtaama. I had that strange nightmare again. I was choking on toxic fumes right here in the building. It felt so real, Officer Kim. Juuri sellaista ainoa, mitä oli kaapissa, okei. Joo, kuulostaa kyllä sen verran nästiltä, että ei... Onkohan se tarkoitettu vain joksikin blissiksi? Kuulostaa kyllä niin erikoiselta juomalta. Niin hyvää parallax scrollingia. Älä koske muhun. Ne fumit on mennyt jo pois. Looks like some sort of meeting room. Hell yeah, we're getting rich. Note to active duty officers. Make sure you are carrying the newly issued tasers when you head out on patrol near the market. With the way these local protests are heating up, they could mean the difference between coming home safely or being on the receiving end of a serious injury. To all officers, local business owners, shopkeepers and residents are planning to assemble near the Dokkaebi market to hold a demonstration at 8 a.m. As you all may have heard, they'll be protesting City Hall's plans to reappropriate land for new building projects. I want everyone assembled early to make sure we keep them in line. Chief Cha. Officers must have held a meeting here recently. Someone left this behind. Looks like a key card of some sort. Received officer's key card. Olvilla
plus kalsium vadelma, joka on ihan hyvä makusta. Joo, siis kyllä mä noista ihmeen makukivennäisvesistä dikkaa. Mä itsekin on juonut jotain vadelma. Mitäköhän se on ollut? Bonaqua novelleja, mitä näitä nuo. Olivivissyt on yleensä aika hyviä. Ne on joo. Ne on ihan semmonen hyvä vastine sille kallille Hartwallin vissylle. Pitäisiköhän meidän heittää menemään itse asiassa yksi tämmönen pullo. Sen voi juoda siitä huolimatta, että sulla on stamina täynnä, okei. Okay. Mä ajattelin, että tällä ihmeen Poison Healillä varmaan on enemmän hyötyä. Nyt ainakin toistaiseksi. These writhing tentacles have sprawled throughout the police office. Nää on vähän nästimpiä nää tentakkelit täällä kuin mitä ne on. Mitä ne on tuolla. Siellä koulun puolella. Luulet ite korkkasit juoman, aina niin kuin mä join juoman pulla. Okei, mikäs meidän suunta nyt on? Security room. Is someone here? Oh no. Herranjestas, ihminen. She looks like a student, but I don't recognize her school uniform. Se on varmaan joku saakeli 100 vuotta vanha oppilas. You. How did you get in here? That's not important right now. What happened to you? I've been poisoned. You need to come with me. We gotta get out of here. No, I'd better not move. We need to find some help now. Calm down. Panicking is only going to get us killed. Is that what you want? No. And pay attention. Nobody's coming to help us here. Our lives are in grave danger at this very moment. Every minute brings us, especially me, closer to death. Mä just löysin sitä antidote. But I need you to take what I'm about to say seriously. You feel it, don't you? This place is not your world. We're in the Coma, a shadow realm connected to the waking world. Are you sure you didn't hit your head? No ei, kun kaikki nää sakeli tentakkelit täällä maailmassa on ihan täysin normaalia. Listen, if you want to survive the night, we must work together. Help me and I can get us out of here. Okay, what do you need me to do? You know the nearby Dokkaebi market? Yeah, I know it well. My mother shops there all the time. I need you to go there for me. Wait, I can't leave. Tejo, my schoolmate, locked me in the building. There's one more way out of the building. I can buzz you out the back gate, but I'll need a high-ranking officer's keycard to do so. Try searching the chief's office on the third floor to see if you can find something that works. Take this. Hei, vanha nokialainen. 330. You'll need it to stay in touch with me. It's the only phone that works here. Ainut puhelin, joka toimii mystisessä aavemaailmassa, on Nokia 330. Uskottavaa. You received Shadow Telecom. Siksikin sitä voisi kutsua. Phone looks ancient. Okay, I'm going now. What's your name? You can call me Yesol. Yesol, huh? I'm Mina Park. Alright, get going. I literally don't have all night. Shadow Telecom uses a special frequency in the Coma. Use it to communicate with Ghost Vigilantes. Vittu, mikä nimi? Lasol. Se on Lady Lasol. Ghost Vigilantes don't always answer, but when they do, you may learn valuable clues. Ghost Vigilantes, Mua vituttaa, jos me nyt joudutaan lähteä sinne saakelin kauppaan asti. Ja sit toi ottaa meihin yhteyttä ja se on silleen, että joo, sun täytyy tuoda mulle antidote sieltä, kun mulla on tää saakeli antidotepullo koko ajan taskussa.
En sitten tiedä, onko tämä ksylitolilla makeutus jotain, mitä tykkäävät Saksamaalla tehdä. Noita makeutettuja tuotteita tuntuu olevan yllättävän paljon tarjolla. Suomessa yleensä makeutettu tasoa aspartaami, helvetti ja normisokeri. Ksylitol olisi vaan vähän se ongelma, että se, jos sitä on vähänkin liikaa, niin sillä on aika vahvasti laksatiivisia vaikutuksia. Tuhoutumaton ja haamujen käyttämä aika perustettuja puhelinpilleröityä, kyllä. Sanopahan se ihanaa suomalaisittain. Yes, all told, the chief's office is on the 3rd floor. I hope she's right. Se nyt on ihan yksi helvetin hailee, että onko se oikees vai ei, kun tää nyt tuntuu olevan vähän fucked up tää maailma muutenkin. Musta tuntuu, että meillä on muitakin ongelmia kuin pelkästään se, että löydetäänkö me jonkun hefen office. Okei, katsotaan. Chief's office on tuolla. Breaking glass? Was it a window? Who knows what's creeping around here? I'd better be careful. Tapahtuu. Moro. Who's that? Could it be? Hello? How can I help you, Mina Park? Oh no. What? Miss Song, what are you doing here? Why, I'm going to sever that pretty little head from your body! Now get over here! What? Yeep! Mina, what's going on? The CCTV feeds are cutting out. Hey, it's Miss Song. She's stalking me, but yes, it has to be her. She looks just like my teacher. Vicious sister hasn't dominated this domain. Her flesh thrall's powers haven't fully manifested yet. Mina, find the key now. Just try to stay out of her way. Okay. Hello, Mr. Ghost. Minkä helvettiin me päädyttiin edes äskeisen juoksun jälkeen? Ahaa, mulla on täällä. Hefen office on tuolla asti. Fuck kun tää skippailee paljon. Mitä helvettiä? No joutuis Nokian nimen kohdalla kona. Ei siellä ole mitään. Mä oon huomannut siinä kutske edes kattoa. Ai saatana! Uh-oh. Hyvä äänimaailma tässä. Kuuluu ihan selkeästi, että se käveli tossa. Ei kun perkele. Nää. It's fine. Se oli tietysti sama huone, kun nää on näitä
kahden oven huoneita. Oh. Äänisuunnittelu on aika tärkeää tällaisissa peleissä. Näinkin voisi sanoa. Kauan tällä paskalla kestää haihtua. Oli se ihan ok. En muista, että mulla siitä mitään moitittavaa olisi ollut. 1 p.m. from drunken shopkeepers came to the police office. 4 drunken shopkeepers came to the police office and started vandalizing the building walls. They were caught on the act in CCTV. 1:30 p.m. We apprehended and interrogated the shopkeepers. They're angry about City Hall's new building project near the Dokkaibi market. Dokkaibi. Sieke naturistit tietävät, mistä puhutaan. They believe the mayor struck a corrupt deal between local gang leaders and rich business owners. We should look into it. 2 p.m. We are keeping them in cell blocks A through D until they calm down. Counseling may be necessary to avoid recidivism. Officer Ion. Okay. Who the hell does Chief Cha think he is, ordering me to fix the damn pipe? I'm an officer, not a plumber. I say we leave it to the professionals, Mr. Jang. No, Mr. Jangille ei vissiin käydy kovin hyvin, in the end. No nyt mä saatiin 2. The Rosewood Recorder, Seho Gill. I found a leather case with brass latches while rummaging through the box. I remember feeling instantly drawn to it. It was like the rush you get while gaming in a PC room when you discover some kind of unique item during your dungeon run. Wow, that gaming lingo though. Imagine my disappointment when I found out it was just some crappy Rosewood Recorder. I'm not musically inclined, so I asked Taehoon if he knew how to play it. He said it looked old and useless, and he wouldn't dream of putting it near his mouth. I guess the contrarian in me didn't appreciate his dismissive attitude, so I took it home. Heva laama. Onkohan Park tosi yleinen sukunimi Koreassa? Koska tää ei mitenkään tuntunut kiinnittävän huomiota siihen, että se valokuva, minkä tää löysi, niin oli sukunimeltään se Park, kun se on myös tän oma sukunimi. Kestävä sytkä kyllä tällä. Voi El Hefe, missä kunnossa sä olet? Haloo? Kato joo, lukee siinä. Siinä itse asiassa lukee Konia. Se I on vaan vähän suttunen, mut siinä lukee Konia. Se on vain anagrammi. You find anything? Jaisol, there's some kind of strange body here. That's not a body per se. It's what remains of the Songryun police officer Shade. What do you mean, Shade? Shades are powerful spirits, the manifestations of rumors, emotions, and unique history of the local area. The one you've stumbled upon is just another of Vicious Sister's victims. Spirits? You're serious? The coma is real? No ei, kun sä oot ihan vittu huvikses niinku poliisiasemalla täynnä lonkeroita. Sä kävelit väärälle poliisiasemalle. Se oikea poliisiasema ilman lonkeroita olisi ollut toisella puolen tietä. We don't need to get into the details now. Just look around and see what you can find here. Keycard isn't here. Nothing of value. Looks like a journal of sorts. Seems like it belongs to the chief.
Note. I think Sarge is going through some midlife crisis, or maybe it has something to do with his recent divorce. He bought a new car and has been trying to get back into shape. Naturally, he came to me for some advice. I started him on a ketogenic diet. Älä tuu tänne. Se on vaan siinä oven ulkopuolella. We have got regular workouts. Scheduled at 1 p.m. every day too. I'll show him how real gains are made. No mention of the keycard. Maybe I should give Yeso a ring again. If you're lost or need advice, try calling someone with Shadow Telecom to use for useful information. Aha, okei. Okay. P niinku puhelin. Meillä on yksi contact number täällä näin. Mua vähän harmittaa, minkä tekee noin kaikki muut on tolleen blurred, mutta tää ei. Mun mielestä näiden kaikkien pitäisi olla, joko näiden kaikkien pitäisi olla blurred, taikka sitten kaikkien pitäisi olla tälleen nikun tarkasti. Hei, Klavu, tää on tää sama saakeli paskakase, joka tuli sun striimiin. Inise. Muistan, että sekin oli joku Alexander. Se seurasi. Niinpä. Tuli sun perästä tänne. Still no luck finding that keycard? None, but I found the chief's journal. Seems like he was obsessed with working out. Interesting. That's a good start, considering his daily routine. And check out those areas. You're bound to find useful leads. Good luck. Seuraa Klavua, minne se menee. Jumalauta, mikä sonni! Oh. Okei, missä täällä on joku ihmeen staff gym? Okei, tuolla. Tää jätkä pumppasi niin kauan, että sen kädet lähti irti. Could this be the chief's bag? Let's see. No, sehän oli helppo. Yes. Yes, I think I found the chief's security pass. Great, we'll finally be able to open the back gate. Alright, get out of there and come back to the security office. Time is of the essence. Security office on tuolla. Päästäisiköhän me vaan menee 2 kerrosta alaspäin niin kuin tätä kautta.
Okei, se muistaa, missä se tyyppi on ollut viimeksi. Jehna. Hacking. This looks like the police armory. Maybe I can find something to defend myself with. I found a dude. Hello? Hey, this is a restricted area. Are you a cop? Do I look like a regular beat cop to you? So you shouldn't be here either. You got a smart mouth on you, kid. I'm here looking for my officer's badge. Can't seem to find it. So what the hell are you? An honorary officer. And I'm an honorary Sewa officer in training. Oh yeah? I thought I saw you somewhere. You're on that poster in the lobby. So why'd they send you to the armory? I'm looking for something to defend myself with. Why are you here? The officers took their tasers before leaving. Not much left now. A taser could come in handy for what I'm up against. You can assemble a taser at that crafting table. I don't have all the parts though. There's a grip over there. You'll still need a lithium magazine though. Officers usually keep spare magazines in their work desks. I have an extra replaceable cartridge. I'd be willing to give it to you if you find my officer's badge. Alright, no problem. I'm getting back to work. Now let me concentrate. Denizens of the Dark. I found some sort of crafting desk. You should try to MacGyver something useful out of any loot you've picked up. MacGyver? You know, that American TV show with the guy who... Never mind. You really don't know what MacGyver is? Should I? It's kind of famous, even in Korea, to be fair. I guess it was before your time. Just try to improvise something useful. Get creative. You never know what's gonna come in handy. Tässä on craftaamistakin tässä pelissä. Use crafting tables to create useful items with the resources you have found. Use your ingenuity to survive. This looks useful, but I think it connects to something else. Received the grip. Eikö se on vähän niinku aasialainen juttu muutenkin? Spicy ruuat. Menes nyt ohitte. Sehän meni jo kerran tästä ohitte. Oh, viimeinkin tallennuspaikka. Kerkemme, jos me löydetään tän jätkän badge jostakin, niin... Tai jos me löydetään mikään badge mistään, niin... Viedään sille. Mina, let me see it. Perfect. This you did the trick. Well, I have to let you out from here. I'll monitor your movements through the security cameras. When you get to the back gate near the underground parking lot, you should hear a buzz. That's when you'll know the door's open. So what do you need from Doc KB Market? There's an apothecary and
Kuinka toi pitäisi muuten lausua? Apteekari. Englanniksi. Apothecarian? En oo ikinä varmaan joutunut tilanteeseen, missä mun olisi pitänyt lausua toi ääneen. Apteekarian. Who has a shop there? Ask him to mix a dose of plasma tonic. Doesn't sound like any kind of remedy I've heard of. Don't worry about that. Just remember to ask for it. This should cover it. You received a Hellion. What's this? Nobody's gonna take this. It's called Hellion, the only currency worth a damn on the market. Trust me. Alright, you're the boss. Don't blame me if I return empty-handed. Meillä on varmaan ihan helvetisti rahaa jo tähän mennessä. 11 500. Elikkäs tonne alas. There's a single memo attached to this locked door. Mr. Yang, how many times have I asked you to fix the burst pipe in the first floor restroom? You used to be a plumber, right? Lock the door with the engineer's key and get it done before somebody decides to file a lawsuit against us. Don't go to sleep before finishing it. Chief Cha. No, me löydettiin tuon jätkän ruumiskin jo. Joo, mutta kun mä haluaisin vähän niinku avata se oven. Vai onks tää nyt joku juttu, että mun täytyy käydä etsiä se avain? Eikö se ihmeen... Eikö se ihmeen portaa, kun täällä oikeassa päässä niin ollut täynnä paskaa, että sinne ei pääse menemään? Yep. How am I gonna reach the parking lot? There's another way around. Yeah, I know. There is another way around, but the problem is can't really use it though. Siinä on joku saakilin lappu siinä ovessa ja mä en pysty jostain syystä menemään sinne. Tuossa on jotain. Received Lithium Magazine. Ah. Toi on vähän paketissa toi tyyppi tossa pöydällä.
se nyt tykkää stalkkailla? Tässä on tosiaan tää ruumis. There's a toolbox here. May have something useful inside. It's filled with a bunch of assorted plumbing equipment. Well, I don't know what else I was expecting. This might come in handy. Jep, tää on tää engineering key. Klavu ja sen engineering. Showdonin käytäville. Oi pimpi! Building shakes with the sound of maniacal laughter. There's a strange chill in the air. I'm getting goosebumps. Voi pojat. Voiko se nyt lakkaa spurdomasta siinä? Okei, no niin, me saatiin avain, eli nyt me voidaan mennä 2 kerrosta suoraan alaspäin. Maybe. Me nyt tutkitaan paikat nopea, kun mä sain se sidequesti siltä jätkältä etsiä se badge, kun nää itemit tuntuu ilmestyvän tänne niin kun sitä mukaan, kun sä saat tehtäviä löytää ne, eikä silleen, et... Aha. Punainen on taivas, punainen on taivas, se vähän hankaloittaa tosiaan tätä peliä, kun ei voi löytää etukäteen mitään. Okei, toi kuulostaa liikkuvan nyt nopeammin, toi ihmeen monsteri. It's not very good. Käinen tallennus, kiitos. Sake. Onkohan se ihmeen taseri sit semmonen niin kun, you know, loputon puolustusesine? Okei, ei näy mitään shineja täällä. There's a giant hole in the wall here. The work they were doing looks quite extensive. I think I can climb down here. Okei, mutta ensin me käydään hakemaan se taseri. Me löydettiin se osat. Toi oli kyllä aikaisemminkin tosiaan lukossa toi alakertaan menevä ovi, mutta nyt se on vähän hölmöä, kun sä et edes pysty katsoa, että onko se lukos vai ei. Siinä on se Samarin toi lappu, minkä sä luet. Put this crafting desk to good use with the right items. No, mut. Mitä tää jätkä lupas antaa meille? Replaceable cartridge. Joo, se me vielä tarvitaan. Elikkä se on 3 osasen esine.
Seems strange vines have taken root inside this. What? School walls. Okei, eli tää ihmeen juoma-automaatti on assetti, joka on käytetty sieltä ihmeen koulusta ja siinä tuli mukana toi, koska me ei todellakaan olla siellä koulussa enää. Onkohan tää joku, että feilaa ja sua sattuu? A body. What's he doing here? Looks like he burrowed through the wall. Okei, eli tästä pääsis tonne cell-blokkeihin ja muuta, mut käydään katsoa mitä täällä on. Kimchi on jepa ja nuudeleissakin yleensä on vääntö, jos niin mainostetaan, propsit siitä. Käviks sä etsimässä niitä chili-nuudeleita? Mä muuten söin Nissinin niitä chili-nuudeleita tossa yksi päivä. Ei ollut lähelläkään sitä tulisuusastetta, mitä ne ihmeen Shin-redit oli. Received officer's badge. Is this what that officer was looking for? Maybe. Received a torn page. Eli K-kauppa vastaan niitä nuudeleita, mutta ennen sitä kaapissa useita pussukoita niin en ostanut. Eikä nyt vanhaaks me. Tai jos menee, niin se on päivästä johonkin vuoteen 2050 asti. You still have that replaceable cartridge? I have a spare right here. Did you find my officer's badge? Take a gander at this. Hey, that's it. Well, I'm a shade of my word. Take this. Shady cop. Received a replaceable cartridge. Just remember, this isn't a toy. Handle it carefully. Hey, what did I say? Should be able to assemble a defensive weapon from the parts I have collected. I need more time. Oh, let's do this. Snap replaceable cartridge onto the grip. See if I can turn this thing on without shocking myself. Oh boy. Crafted a taser. Power light's on and it looks functional. Never used one before, but with the way this night is going, I'm sure it's gonna come in handy. Manga Cafe, onko se joku nettikauppa? Mitä on Bulldakin nuudelit? This looks like a prison cell. Could the dead person I saw have come from here? Big man said all I have to do was rile the others up and bring them here with me. He told me to ask
to be put in cell block A, and he'd take care of the rest. Some lady is supposed to come here and get me out. Everything's been arranged. I do my part and walk out free with a briefcase full of cash. What's there to lose? Prisoner Siang. Doors open. This should lead to the right wing of B1F. Voisin käydä tallentaas muuten. Oh fuck, eikö tää ole mitään tallennushuonetta? Eiku täällä oli tallennushuone. Siltä varalta, että tuossa cell-blogissa menee asiat päin helvettiä. Something's coming, something dark, something clawed. Prisoner no. Let me out of here. He's going to kill me. Help! Prisoner no. Kelle sä oot kirjoittanut näitä lappuja? Kehna. Niin, kaiken näköistä äpöstettä ja sälämyyvät. Lasin mocheja, että pääs maistamaan. Ihan ok tavallaan, mutta ihan vaan kilohinne ja pakkasmuovimäärän takia ei jatkoon. Aku sanoi joku päivä tehneensä mocheja itse. Sanoi, että ei edes ole vaikea homma. Joten jos mocheja haluaa syödä, niin suosittelen tätä optiota. Dangoja, sori. Mitä mochit sitten on? Niin, se oli dangoja, mitä Aku teki. Sori. Hetkinen. Mutta eikö mochikki ole jotain semmosia ihmeen palluroita? It's been a year. It's been a year. Let me out of here. Let me out! They told me I would be here for a few hours. Aren't they supposed to give me a phone call? Prisoner Hong. Saman tyylisiä vähän jo. Mikä niiden ero on? Mitä mochi sisältää? Kävi ääniä, en pidä tästä. Oli kyllä niin realistisia ääniä, että en tiennyt, että kuuluuko oikeesti ulkoa vai tältä pelistä. Jotain riisihommaa molemmissa pohjana. Okei. Okay. I've been feeling sick ever since the big man gave me those dumplings. Prisoner Yum. No. Melkoinen indigestion tuli tälle jätkälle niistä dumplingeista, herranen aika. What's wrong with my stomach? I don't feel so well. I think I'm gonna hurl. You received a torn page. Me ollaan saatu 3. sivukin jossain vaiheessa. A white lie, Seho Gil. Dad's always been a pain in the ass. It didn't help that he was super disappointed with my marks that semester. When I came home with the recorder, he asked me where I got it. I told him I was enrolling in music lessons to get him off my back. Can you believe he smiled? I've honestly never seen the old man so happy. He even offered to pay for after-school lessons. Well, how was this for a plan? I took him up on the offer and used the extra pocket change at the PC Bang instead. If he tested me, I could belt out a few old tunes I learned in grade school. Music lessons, Seho Gil. I ran into Myung Gil one day and he threatened to take my money. Mrs. Snow, the music teacher, was nearby and I called out to her. I gave her dad's cash and said I wanted to join her after-school music class to practice the recorder. That got rid of Myung Gil, but I was still on the hook for music lessons in the evening. Aika sattumien kauppaa tätä kuitenkin sittenkin päätyi ottamaan noita oppitunteja. I was absolutely fuming about the whole situation. Just my luck. I remember wondering whether the recorder was even a legit instrument. Everyone else was studying violin or piano. I was definitely gonna look like an idiot. Ehkä me saadaan vielä tietää, että mitä se Hogilille tapahtuu. Sinä paskalla.
Se ei välttämättä ole ihan hirveän hyvä asia, jos niinku paskalla käydessä tulee sellainen fiilis, että pakko oksentaa. Mochi is a Japanese rice cake made from glutinous rice. Nyt se on niinku riisikakku. Dango is made from rice flour. Okay. So that is the difference. Finally, the prison lobby. I think I can reach the B2F parking lot from here. No ennen kuin menen tonne. Mikä se toinen reitti sitten olisi ollut? Lukossa. Valmistetaan vähän eri lailla. Mochia kai paukutellaan dangoja yleensä. Vaikka risessä paukutellaankin. Okei. Hetkinen muuten, missä se mun taseri on? How do use? Okei, kummallista. 저기가 예솔이가 말했던 지하 주차장 입구구나. 발소리가 여기로 내려오고 있어. 빨리 예솔아, 시간이 없어. 기다려. 어딜 가시나? 사라졌어. 하지만 또 어디서 나타날지 몰라. Hetkinen. Mitä jos mä en olisi rakentanut tuota chapteria itselleni? Kun eihän se ollut mitenkään pakollinen asia, se oli ihan vaan sidequesti, minkä mä tein. Old sheet music, Tejo Gil. I got to Mrs. Snow's room early. She asked if I had ever played the recorder before, and I told her that was my first class since grade school. I opened the case and discovered some old sheet music tucked beneath the velvet compartment holding the recorder parts. She reviewed it and said the first few pages were perfect for beginners, although the other pieces looked a little more advanced. I was stuck there, so I gave it a shot. Never in my wildest dreams could I have imagined the new possibilities this would open me. Challenge accepted. Can you believe it? The music lessons grew on me. After a few months, I even became proficient with the recorder. I practiced at home, and that sped up my progress. Mrs. Snow told me she'd never seen such quick progress. Who'd have known that yours truly had such a musical gift? We worked through the sheet music from the easiest to most difficult pieces. There was one piece in particular I couldn't nail. No set it as a milestone challenge for me, and I happily accepted. I started staying in the school even late to continue practicing. Sometimes I was even the last one out, but I was getting closer to my goal. Okay. Story of intrigue. Mikä nyt menee vähän sekaisin, koska uusi paikka.
Mina, are you okay? I just saw... Ei kun niin, jota voisi vähän kähempiä, niin... Mina, are you okay? I just saw what happened. Barely. She almost gave me a heart attack. It's good that you were prepared for that. That's my teacher. Why the hell is Miss Song trying to kill me? Mina, that's not your teacher. It's a flesh thrall. Created and manipulated by the Shade I told you about earlier. Vicious Sister. Was Vicious Sister the one that ordered that creature to attack me in the school? It seems you've earned her ire. Shades are extremely territorial and it was a long story. But Vicious Sister has some unsettled history with Song's family. Anyway, moving on. How the heck am I supposed to find this apothecarian of yours? There are a lot of shops in the market. He manages the Dokebi apothecary there. He's the only one who knows how to make what I need. The Dokebi... Okay, got it. Keep your wits about you and just stay on point. I'll need someone's permission to go through. Mitä helvettiä? Musta vähän tuntuu, että tässä välissä ei nyt ole ihan hirveästi merkitystä sillä, että saako sä luvan johonkin paikkaan menemiseen. I hear the sound of construction. Wait, there are people working here, but something's off. Shade, todennäköisesti. Hello? Hello, excuse me? Yes, what do you want, girl? What are you guys working on? I replied, we're putting up a new gateway to the Dokebi market. The boys have been working overtime trying to get this thing installed right. Got a deadline to meet, so I bid you good night. Wait, please, I don't mean to be a bother, but I really need to get to the market. Geez, can't you people see this is a construction site? There's a second lady insisting on getting in tonight. I just can't let every Tom, Dick and Harry walk around. What about the door? How about that door over there? It does connect to the market. Please, sir, I need to pick up some medicine for my friend. She's seriously ill. Alright, go ahead. But remember, that door is one way, got it? Yes, sir. Good luck with your work tonight. Shoo now. The Songrian subway station exit 1. Strange wines have taken root and spread across the gate. Tuossa oli joku tikkaatti. Okei, lol. Hey girl, don't forget that door's gonna be closed. You'll have to knock when you come back. Shadow Telecom's ring again. Kyunpei? It can't be. I saw his body at the school. Hello? Mina, be careful. Dokebi Market can be a dangerous place if you don't know what you're doing. Who is this? Hyunbei? Don't worry about that. I'm trying to help you. But I saw your body at Chewa High. How do you know where I am? Never strike deals with shades lightly. Be wary of their tricks. Who are you? Answer the question. A friend. Cool. Dear customer, construction on the market gate will continue until the end of next week. Watch your step when exiting the market. Also, while we will do our best to ensure your safety, please beware of falling objects or stray equipment. Thank you. Supervisor Shin. There are a bunch of assorted wares here. Wish I had more time to look around. Hei, toihan yksi niistä ihmeen... 본능이 다 떨어졌다니 뭔 소리야? You only have one left. Well, I suppose that will have to do. What type of Mickey Mouse operation is this anyway? What? No, I will not sign my name on that. I know your tricks. You're lucky to be getting this much from me. Oh, look, the little bird decided to leave her nest. Do I know you? Ah, the poor dear is still clueless as ever. She's dressed like a traditional shamanka. I wonder what she's doing here. Who are you? You may call me Young Me. Now, why don't you tell me what you're doing here? A little girl like you shouldn't be wandering around strange places at night.
Why so condescending? This is my neighborhood. I shop at this market with my mom all the time. Oh, no, you don't. Nah, not at this market. You'll figure it out soon enough, though. Trust me, the alternative is undesirable. Now then, why don't you buzz off? You're boring me, and I have important matters to attend to. Oh, and don't do anything stupid while you're here. No vittu, sorry. What is it? Ask about the dress. Why are you dressed up like that? You doing some kind of performance tonight? You're an observant one, little bird. I suppose you could say I'm performing tonight. That is, if you consider purging an ancient evil and saving the world part of the performing arts. Ho ho ho! I wager it'll be my best role yet. Jeez, she's so full of herself. I thought Shamanka were supposed to be devout and modest. Ask about the market. Do you know if they renovated this market recently or something? It looks different. This isn't your friendly neighborhood market, dear. Look around. It's warped and twisted by rumors, anxiety, and human emotion. Wander around and enjoy the sights while you can. What's the auntie selling? Not that it's any of your business, but she deals in spectral incense. I still need one more stick. Wherever I find one, wherever will I find one at this dreadful hour? Okei, ehkä me etsitään sulle tämmönen stikki. Okei, hello. She's having a time. Tonne laatikkoon en laittaisi kättäni, enkä kikkeliäni. The market layout looks different. I can hardly recognize this place now. This map should come in handy. Something smells rotten here. Hyi. Mätää kalaa. How about some fresh seafood? No thanks, auntie. I'm not really hungry. Onks tää joku jukeboksi? Noissa rikkinäisistä automaateista voi saada kolikoita. Oh no, this is a big place. Aavellakin puhelin. Niin, tästä pääsee vaan tänne kauppaan vissiinkin. Niin, et noi on vaan ovia. Ainoastaan portaat vie johonkin marketplacein seuraavaan kerrokseen. Paitsi tää konnektaa tonne toiselle puolelle. Hetkinen, mutta noi portaat sitten... Nää vie. Tai joku ihme... Sex parlor. Työmiesten hattuja tää on ainakin paljon. Dear customers, construction on the market gate will continue until the end of next week. Watch your step when exiting the market. Also, while we will do our best to ensure your safety, please beware of falling objects or stray equipment. Thank you. Supervisor Shin.
Okei, no. Tää oli vaan tallennushuone. Jännä, että tässä on 2 tallennushuonetta ihan vierekkäin. Okei, no. Tutkitaan nyt tää kerros läpi ensin. Tai tää ei kerros, mut alue. Stamina recovers faster. Okei. No. Ei ole inventorissa tilaa tällaiselle ikävä kyllä. Jälleen kerran uusi tarina kerrottavaksi. Ancient pedigree, Yang Mi. My childhood was anything but ordinary. In fact, my earliest memory was from a crib. I remember my mother's smiling face looking down at me. I even remember her soothing voice as she sang a lullaby. The warmth, her touch, and the atmosphere of the room embedded in my mind, more of a feeling, yet still so vivid. Years later I learned that most people consider this peculiar. This did not surprise my parents. When I was 4 years old, they told me I was a special child. Unlike other children, I had the blood of shamans, and this endowed me with abilities that required cultivation. My homeschooling began on that day. It was a curriculum especially designed to hone my latent powers for the fight to come. I see. Hätkäili, että mikä tota ihmeen sydän ääntä alkoi pitää, mutta mikä... The hell was that? I should really keep an eye out on my surroundings. Shadow stalkers are maligned shadows that have been captured by Vicious Sister's dark influence. They will pursue you and damage your health. Well, shit. Need something dry cleaned. We can even remove bloodstains. Ei, ajattelin vaan mennä sun kaappiin. Se on mun harrastus. Mä kävelen ihmisten koteihin ja istun niiden kaappiin. Lutiseva lattia. Clarity and purpose, Jiang Mi. My family can trace its ancestry in the Yangnam region back for many centuries. Some trainees undergo a rigorous initiation ceremony to become shamans. Others have a symbiotic relationship with a possessive spirit. I inherited the exclusive right to perform rituals in our home district through my family's distinct lineage. From the age of 4, I began the observation, study and practice of basic ceremonial rites at a remote shrine. I would perform these under the strict tutelage of the shamanka, so often over the coming years that they became second nature to me. These rites increased in complexity and ranged from dance, song, instruments and more. I had an elite general education, but it was always clear, however, that becoming a shamanka would be my highest priority. I never truly had a choice in the matter, but the clarity of my purpose came as a great relief to me. The switch seems to activate something, but you notice no new activity in your area. What's the purpose of this switch? No, tehtiin asia. Mikä se oli? No idea. Voi pimpero. Hei! Ihan vitu laitont.
Saakeli limainen paskakasa. Miten vittu se pystyi lyömään mua? Hei! Oh my fucking god! Bleedingikin vielä. Mistä tää? Receive the torn page. No, meiltä puuttuu osa tuota tarinaa. Ei niin, tältä mä kävin hakemaan sitä filun. Lottori. Miksi lottori? Sure you know where you're going, girl. I'm okay, thanks. What happened here? The entire street collapsed. Can't even see where this sinkhole ends. I need to find a way around it. Oh, jeez. Okay. Haluaisin vain raakaa lihaa, kiitos. Ei voi ottaa edes mukaan. Mikä sen parempaa kuin aavemaailmasta löydetty haamuliha. This shop bears the flashy symbol of a dokkeibi. Mikä on dokkeibi? Oh jeez. Tällaisen näköinen janteri täällä näin. Wow! Kolikot silminä. You're a... What's wrong, human? Shadowgat cut your tongue? You're a real dokkeibi. Surprised? Why do you think they call this place a dokkeibi market? Looks like I was wrong when I thought tonight's couldn't get any stranger. You gonna gawk all day? Or can I help you with something? Oh, sorry about that. I think my friend's been poisoned and I need something to help her.
There are all kinds of poisons out there. Don't you know the name of the remedy you need? Se oli... Oh fuck, oliko se Plasma Sonic vai Plasma Tonic? Tykkäät yksi vaihtoehto on Plasma Pickles. En mä ajatella, että mun täytyy oikeesti muistaa tää. Ah, fuck. Miksi mä haluaisin muistaa, että se oli Plasma Tonic? I'm sure she called it Plasma Tonic. Yeah, that's it. That bad, huh? Why do you say that? Well, plasma tonic cures the effects of eldritch venom. Sounds like she was mixed up in some serious business. Well, can you help her or not? She doesn't have a lot of time. The good news is that the eldritch venom works slowly, so long as you don't move. I hope she's staying put. Yeah, I believe I can mix up something for you. Now let's see. A little of this, a little of that, some hero Jindo and... What's wrong? I'm all out! Out of what? This recipe calls from Grimseng, and I don't have any in stock. Grimseng? What the heck is that? Alright, you humans have something similar called ginseng. Very good for an old Dokebi stamina, if you know what I mean. Ew, I didn't want to know that. Anyway, where can I get this Grimseng you speak of? You're in a market, so shop around. He won't be able to finish the plasma tonic until you find some, though. Okay. Oh no! Tämmönenkin mulkvisti vielä tänne. 누구지? What a creep. Röyhkeetä. Iron dust and filings are flowing from the hardware workshop into the surrounding buildings. Their work is so noisy that I can't focus on making any meds properly. Mrs. Young. Underground shopping center, room B101, hardware store. 102, empty storage. 103, monkey cloth shop, small shop. 104, empty storage. 105, empty storage. 106, grandmother's rice cakes. Strange sinkholes and eldritch walls have been appearing. They're blocking the pathways and complicating things for our customers. Don't let this deter you from business as usual, though. Besides, we don't want the CEO to see us wasting time in the office. The herbal shop's been isolated by the walls, but you can still reach them through the hardware store. I told the owner to keep the back door open. Lady Boo. Okei, elikkä B jotakin. Hardware store. Se oli B101 oli hardware store. Siitä päästään jonnekin herb shoppiin, joka todennäköisesti on se paikka, mistä me löydetään sitä ainetta, mitä me etsitään. Seurataan sitä butcheria-bää. Okay. Nothing, I guess. Onneksi toi on aika hidas toi paskakase. Täältä löytyy niin paljon esineitä ihan niinku ympäristöstäkin, et en mä usko, että mä tarvitsen mitään.
Toki mulla on varaa, mä voisin varmaan vaan niinku full healaa itteni. Meillä on 13 500. Aika hyvin. Voisin ottaa tuolta ton The Valentine baarin. Käyttää se vaan suoraan. Ehkä mä voisin ostaa tämmösen turbohiilin, jos asiat oikeesti lahoo käsiin. There's a pathway to the second floor that reaches the next building. If I follow the upper deck, I may be able to get back where I started. Okay. Aika tosi antelias näiden save pointtien kanssa. Tulee ihan jatkuvasti vastaan. Hello? No, meillä on tää tarina nyt aika isosti keräiltynä. The Shadow Realm. Sewa Institute Dossier. The Coma is a shadowy manifestation of elements from the waking world, vivid daydreams, feelings of déjà vu, fantastic occurrences, and strange rumors. Everyone has experienced the coma, yet few know its true nature. We perceive its minor aspects because it connects with us. Most people will brush off these encounters with the supernatural as fleeting lapses in lucidity. They are, however, so much more. These are fragments of another world, in fact small clues of its existence. Those who explore beyond the veil of its borders may attain eldritch powers and commune with the dark spirits. Shamans. The shamans have known the coma since the dawn of humanity. Legend holds that all shamans can trace their matrilinear descent back to a common ancestor. This proto-shamanic entity has gone by many names throughout centuries. The shamans' tribal ancestors lived on the fringes of civilization, practicing black magic and animism. They learned that human emotions and the actions that spur them feed the Shadow Realm's very existence. Their rituals allow them to commune with entities beyond our world. This eldritch knowledge made them at once feared, respected, and reviled. Through the centuries, their sustained contact with the dark transmuted their very blood. They are a potent force to reckon with. They have given counsel to heroes and kings of renown, and continue to steer the course of human history in profound ways. Shadows. We cast shadows under sunlight, as we do in the coma. Shadows are sentient manifestations of our subconscious thoughts. The more powerful someone's spirit is, the more lucid his or her shadow will be. We call these entities sober shadows. They exhibit the suppressed feelings of the waking world counterpart. Conversely, weak-spirited people will manifest mad shadows, tortured creatures that will attack anything on sight. They act upon their basest desires. Some shadows do not spring from humans at all. They come from rumor collectives so powerful they are literally memed into existence. Flesh Thralls. Flesh Thralls are macabre entities constructed through the use of eldritch blood magic to serve the whims of their masters. They may be mindless or possess cunning intelligence. Their power wax and wane with the influence their master exert over the domain in which they roam.
It is a powerful agent of force and will carry out its master's bidding with a single-minded focus. These creatures also have a limited ability to phase into new locations, allowing them to traverse vast distances in seconds. Should a Flesh Thrall's creator die, however, it too will suffer the same fate. Shades. Shades are powerful local spirits that inhabit the Coma. They are sentient manifestations of the collective emotion, historical trauma, and human routines associated with the specific area. Shades are highly territorial and will go through great lengths to exert control over the domain that binds them. Shadows naturally gravitate toward willpower of their shade. While these entities may be benign or dangerous, they are often deceitful and willing to manipulate gullible humans to achieve their ends. Their surroundings influence their forms, and it is unknown to what degree they may control their appearances. In rare occurrences, a shade may manifest from the powerful emotions of a single individual from the waking world. Gloria. Joo, tää me käytiin jo. Okei, Hardware Store. Se on niinku paikka, mihinkä meidän nyt pitäisi yrittää päästä. But fucking how? Mikä tuo B1F Underground Hallway on? Pitäisikö mulla olla sinne joku erityinen reitti? That asshole from the hardware store takes this hall to get to his shop, and without fail always has a few quips up his sleeve. Today he was bold enough to tell me it looks like I'm gaining weight from the rice bread. Next time he's gonna get a bowl full of dough in his face. Does this have something to do with the shop's key? Okei, okay, se on piilotettu tonne. Found it. Moro! Ai helvetti! Väistöliikkeitä! Hyi. Ah! Okei.
The hunting gear here suggests the owner enjoys this hobby. I'm quite hesitant to even touch these traps. Täälläkin on workbench. Looks like the owner was using this workbench to make traps for animals. I may be able to make something here. Melkoinen hurjapää. Tuo mörkömään. What? Se oli tossa ja sitten se vaan varpas pois. Tätä mun piti katsoa, mikä huone tää oli. The Notemen. The Notemen are shades bound to a local domain and cursed with an unending compulsion to record the thoughts and utterings of folks from the waking world. Unlike their brethren, they are naturally attuned to receive this information, no matter how discreet it may be. Also seems they show no discrepancy between what they record, aside from a tendency to focus on darker thoughts. They do this in the form of loose-leaf notes, sticky memos, or scrolls left on the walls. Despite their highly compulsive nature, they can still be unpredictable, and contact with them should be conducted cautiously. Okei, toi oli toinen tollanen, minkä mä löysin. Ihme, että mulla ei tullut bleedingia siitä, kun se ihmeen kirvesmies löi meitä. Mä veikkaan, että näihin safe roomeihin se ei tuu. Tallennushuoneet todennäköisesti on turvallisia. Mikä ihmeen Mr. X on, kun sitten mistelee tolleen menemään? Mennä nyt helvettiin. Kiss. Hello, anyone here? Looks like the shop is empty. Could this be what I'm looking for? Se on tuonne demoninen eggplantti. It fits the description. I'd better bring this back to Mr. Dokebi. Mä ihmettelen, että täällä ei oo niinku... Mä ajattelen, että meidän pitäisi löytää sille naiselle joku suitsuke täältä. Täällä on kauhea määrä näitä ihmeen antidotepulloja. What the cat doing? Hi, moro. Looks like he's working on some kind of blueprint. Huh? How'd you get in here? I recognize you. Don't I know you from somewhere? He works at a hardware store. Don't you work at the nearby hardware store? Huh? You knew that? Well, yeah. It is the best one in town. Yeah, I went there once when my computer broke down. Well, I'm guessing you haven't had to make a trip back, so we must have done something, right? So, what are you drawing here?
Hetkinen, minkä takia se meni rautakauppaa korjauttaa se tietokoneen? Mä jo ajattelin, että toi äijä koolauttaa tän muijaisen kusetuksesta, mutta ei kai sitten. It's a trap I'm going to use for bear hunting. A local apothecarian asked me to catch one. You know, their livers fetch quite a high price. Yep, hunting's my hobby. I saw his tools in the hardware store. I wonder what he can tell me about this trap. Is this something I can make by myself? I'd like to learn. You planning to hunt bears too? You know bear hunting is illegal, right? Well, except for me. But since you're interested, well, all you need is some fishing line, box of nails, and strong glue. You can combine them to make caltrops. Spread them on the ground and no heavy animal will be able to avoid them. Well, that's pretty intense and cool. Thanks. I'd like to try making one. You'd start with the fishing line. There are a bunch of seafood shops near the southwest side of the market. Use your imagination. The spare box of nails in my hardware store. Feel free to help yourself. Finally, glue. You want something super strong. You know, I have a sticky mouse trap that uses the type you'll need. I'd be willing to part with it, but you'll need to at least trade me a snapping mousetrap. Just look for a place where they are likely to feed. When you've got everything, just use the crafting table in my hardware store. Thanks, I'll see you around. Okei, saatiin taas sidequesti. Born in the Fold, Jiangmi. When I was 12, my teacher shared the true nature of my studies. She revealed that our people had protected Korea from the forces of darkness since time immemorial. There were others like us around the world who shared a similar burden as well, from the Inuit of Alaska to the Bobohisan of North Borneo. Those of us who were born into the Fold were to wage an unending war against the hostile entities seeking to spill into our realm. Historically, our people have faced much opposition and violence from those who did not understand our ways. It behooves us to continue our fight from the shadows to avoid the scrutiny of the unenlightened. On that day, I finally understood the full weight of my responsibilities. It would be my duty to prevent a blood ritual and stop vicious sisters' attempt to enter the waking world. My struggle begins. The rise and fall of powerful shades is as predictable as the ebb and flow of tide. Every region of the world has its own monsters to contend with. They spend decades growing in influence, fear and rumor from the waking world, quietly fueling their power. These local spirits soon move beyond their locality, spreading their dark tentacles into new domains. When their desire for expansion in the Coma no longer sates them, they inevitably turn their dark gaze towards the waking world. It is common for lesser spirits to find their way into our realm. We can often undo their mischievous presence through simple rituals. Combating a true shade in our world is another matter entirely, and cause for great alarm. One need only look at such historical crises as the bubonic plague to understand what's at stake. So it is that the vicious sister has now begun her ascent here. But I will put a swift end to her ambitions with the moon incense. Sen takia se nainen etsi sitä. Okei. Hardware-soresta saadaan nauloja. Mä muistan nähneeni niitä onkia. Siellä Kalatorilla. Siinä on naulalaatikko. I stepped on a nail once when I was 7 years old. Might have an idea for this.
Good day. Box of nails. Ja mä veikkaan, että täällä on sama juttu, että me päästään karkuun tota ihmeen super saatanaa. Sitten heittämällä niitä ihmeen nauloja sen jalkoihin. Mitäköhän se meinas sillä, että paikka, missä luonnollisesti voisi olettaa olevan hiiriä. Mikähän semmonen paikka voisi olla? Sitä mitään juustokauppaa. Leipomo ehkä? Siellä on jauho. Ai saatana, mä en... perkele. Hauska ääni kuulu tosta, kun se ryysti toi ihmeen antidoten. Ja sit nähnyt sitä saakin paskapalluraa siinä. Mitään mousetrappia mä en ole kyllä nähnyt missään. Nää. Tuu se tänne asti. Jos se sitten mistelee lujaa. Raskaat saappaat, no oli. Niin joka askelmalla oikein niinku tarkoituksellisesti rysäyttää sen jalkansa maahan. Tässä on se leipomo. Älä lyö mua, kun... mä yritän mennä ovesta sisälle. Received a snapping mousetrap. Be careful not to get my finger caught in this. Be careful not to get my finger caught in that man's ass. Kauhea meteli. Meiltä puuttuu yksi filu enää. Kyllä se kalamarketti on tuolla asti. Sure. Sitä mä en kyllä tiedä, että mitä noi teki, noi ihmeen... mitä noi nyt olikaan, noi switchit, mitä mä painoin.
tästä päästä sinne kalamarketille. Oh god, tää jätkä on tää. Tästä ei. Taisi just despawnata sopivasti. You know what? Mieluummin otin ton. Saanko niitä stamina-juomia kuitenkaan tuu käyttää missään vaiheessa? Oliks täällä ne vieheet, mitä mä näin? Joo. Okei. Mun täytyis päästä tonne ihmeen Grandma's Rice Cakesille uudelleen. Katsotaan, onks tällä naisella jotain sanottavaa meille lisää. Katsotaan kaikki nää paikat vielä. No tosta ei oo paluuta nyt vielä. Se muija on kadonnut tästä kokonaan. Tarkoittaa varmaan sitä, että se mega mongoloidi pystyy tulemaan ja vetämään meidät turpaan täällä. Mä ajattelin, ettei se kuitenkaan tulisi sinne alueelle, missä joku ihmeen tarinahahmo on, mut... You know. I do not think she's gonna help us out here. Meidän täytyy mennä viemään sille jätkälle se hiiriansa. Hyi saakeli. Unohdin taas ihan kokonaan tän tyypin. Ei, nyt me lupasin takaisin tänne. Okei, mikä on nyt lähireitti sen ukkelin työ? Ja mikä tää huono oli? Niin, tää oli vaan toi ihmeen mystery switchi.
tossa oli? Caltrops. Bend nails and fit them together to create clusters. Use wire and string to string the clusters together. Finally, apply a strong glue to the nail cluster. String the caltrops around the base of several trees and drive your prey toward the trap. This will entangle them and inflict injury, making pursuit much easier. Niin, jos me ollaan sitä metsästävällä puolella siinä tilanteessa, niin joo. In that situation, it would make it much easier, yes. Yellow? I found a snapping mouse trap. You still willing to make that trade? Yes, well, I got the clue you need right here. There you go, sir. At least this one's reusable. There's always more than one way to trap a rat. Received sticky mouse trap. Looks like the owner was using this workbench. Joo. Nyt meillä on kaikki osat. Let's do this. I need more time. Tehdään tallennus ensin, koska jos mä telon itteni pahasti tuon kanssa, niin se on hyvin ikävää. Fishing line with a box of nails to make spike clusters. Use fishing line to strand the cluster together. Coat the clusters with sticky mousetrap glue. Okay, se oli aika helppo. Sticky mousetraps glue can give the clusters an adhesive effect. Crafted caltrops. Näyttää kyllä aika kivulialta. Kyllä kun se noin lujaa tömistelee, niin kun se näihin kävelee, niin ei tunnu kovin hyvältä. This ought to slow down any trouble that comes my way. Menikö sekin mun key itemeihin? Jep. Koska mä oon tätä avaimen poimi. When did I pick this up? Oh well. It doesn't matter now. Nyt meidän täytyy päästä tonne ihmeen apteekkariluo. Saakeli, kun tänne yhtäkkiä oli tullut vihollisia. Okei, sit vaan tielle ja vasemmalle. Eiks tästä tuu se ihmeen alieni? Hello. No eipä siitä ihmeen tömistelijästä niin ihan hirveesti haittaa ollut. No nyt vasta kiinnitän ekaa kertaa huomioon tähän walk-sykleen, mikä tällä on. Tässä on tosi paljon animaatiota. Tää niinku ruumis kääntyy pikkasen samalla kun tää kävelee. Ja toi hameen heiluminen sun muu. Well animated. Hey, I want something. Is this what we need? Let me have a look at that. You've done it, kid. Oh fuck, niin se oli toi. You've done it, kid. This is indeed the missing ingredient for our plasma tonic.
Time to work the rest of my magic. Little this, little that, some kimchi extract, and voila! Your friend is gonna be happier than a pig in the mud when she sees this. Thank you so much. Thank you so much. You received the plasma tonic. Now then, onto the topic of my compensation. No worries, I got your money right here. Splendid, let's see. I'm afraid you've come up short, my girl. This cannot possibly cover the price of the elixir I just made. Are you serious? I had to bring my own Grimsing. You can't charge me full price. I suppose I could give you a special discount for your troubles, but I still gotta keep receipts to show the books are balanced. What the hell? I'm feeling generous tonight. Just put your John Hancock here, and we're square. I don't know if I should... Hey, if you can't help with a little paperwork, it's no biggie. But you're not leaving with the plasma tonic. Besides, think of your friend. Let's just get this over with. Where do I sign? Lue se in sinne! Sakli passi. Right here. It was a pleasure doing business with you, kid. So how fucked am I now? On a scale from 1 to 10. What are you doing? Stop that. Vicious sister told me a few mortals would pass through tonight. Even promised I could keep my head if I got her. And just one true name. That's quite a bargain if you ask me. Wouldn't you agree, Mina Park? Nothing personal, kid. Well, it's just business after all. Toodaloo. Ghastly atmosphere has overtaken the marketplace. No perse. Onneksi me saatiin ne caltropsit. Hei, tossa on viimeinen filu. Dokebi. The Dokebi are semi-legendary creatures well known in Korean folklore. These goblins, while technically classed as shades, mikä musiikki, have distinct attributes that separate them from their more common brethren. They possess an innate ability to use powerful magic, unmatched in the Shadow Realm, that may manifest in the form of blue goblin fire. They are also alchemists, skilled in transmuting metals and concocting various elixirs. Dokebi are mischievous tricksters with a penchant for pranks. Only one strikes bargain with one only strikes bargain with them at their own peril. Koreans named Dokebi markets after the elusive nature of these entities and their ability to vanish. Onkohan tässä jotain lorea siihen, minkä takia Dokkaibin nimi on, mikä on siekessä? Okay, no. We certainly did a thing. 이 미련한 것. Sorry? Jiangmi, only one thing could have triggered such powerful spell. This is Dokebi magic. We've got to get out of the open. Follow me. Oh no, musta vähän tuntuu, että tää lihamestarin kauppa ei ole paras mahdollinen idea. Hey, what did you mean by Dokebi magic a minute ago? Quiet. I will only ask you this one time. Did you tell anyone or anything in this market your name? What? No, I mean, I met a Dokebi merchant, but we barely spoke. But? I signed a receipt. Idiot! You have jeopardized my entire night! I didn't have much of a choice. That goblin practically forced my hand. No, little bird, you always have a choice. The last thing you should ever do when striking barkers with a Dokebi is give it your true name! Thanks to that plunder, it's now open season on you. Which means it's only a matter of time before she gets here, and I'll be caught in the crossfire. She? Wait, who are you talking about? Shh, do you hear that? Jiangmi? Oh, Jesus Christ! What have you done?
Jösses. Okei. Rip Youngmi. Oh my god! Kuoli saatana, no niin teki. Syö paskaa! Oliko se ihmeen... Oliko se toi kirvesmies tossa äsken silvottuna? Mä juoksin nopeasti ohitte. Are you okay? Oh, it's you. What happened here? Ah! No mitä vittua? Miksi tuossa edes joku tyyppi, jolle voi puhua, kun... What? Haistele paska. Mä en päässyt sit keskustelusta pois. Miksi vitussa te laittaisitte tämmöiseen kohtaan peliä tosi jätkä, jolle voi puhua? 이 미련한 것. Mua on kusetettu pahemman kerran. Tykkää siitä, kun tuo likka akvardisti kattelee ympärilleensä. 이를 그르쳐. Okay, mä eksyin se. Hey, are you okay? Oh, it's you. What happened here? I tried to stop her, but she started killing everyone. You need to get out while you can. Where should I go? The Hana construction office. We have a key to access the scaffolding around the new gate. It's your only chance. Okei, eli meidän olisi joka tapauksessa ollut pakko puhua tälle jätkälle. Oh shit. Construction office, joo, se on tällä kyseisellä kujalla. Looks like the foreman's desk. He left his keys here. There's a lot of construction going on around the market. Maybe I can access a few areas that are usually off limits. Okei. Okay. No, niinhän sulle nyt just äsken sanottiin. Kunnon action-musiikki. Okei, sit meidän täytyy päästä tonne toiselle tasolle. Tästä sinne pääsee, jee! Ja mä kun luulin, että se ihmeen Butcherman on niinku jotenkin tämän paikan se the bad guy. Pääseköhän vielä kattoo sitä se raatoa? Okei, tältä kadulta mun pitäisi poistua. Vähän niinku haluan mennä kattoo, että mitä sille tapahtuu. Myös se oli tässä näin.
Siinähän se hieman rekt. 여기 올라가면 나가는 길이 있을까? 나가는 길이야. 그런데 하필 공사 중이잖아. 날카로운 것들이 아래 깔려 있어. 절대 떨어지면 안 돼. 멍청한 녀석. 어딜 도망치려고? 이딴 것으로 날 막을 수 있을 거라 생각했더니 너무 빨라. 도망칠 수가 없어. 이번엔 운이 좋았어. Can't believe I got away that time. Yesol was right. The coma is more than real. It's a living nightmare. Oh my god, Yesol. I'd better give her a call to make sure she's okay. No answer. I need to get this to her as soon as I can. Mut entä se ihmeen Incense, mistä se nainen puhui ennen kuin se kuoli? Mä yritän nyt bongata tästä kartalta. Musta oli toinenkin tommonen ovi, minkä olisi saanut aukeaa vaimella, mutta ehkä mä muistan väärin. That freak must have broken through. She may come back. I'd better keep my eyes peeled. Okei. Okay. Mä käyn nyt kattoo sen naisen voinnin ja sitten mä teinittelen sitä sapuskaa. Sit jatketaan sen jälkeen. Yesol! She's not responding. The plasma tonic, that's her only hope. But can I really trust that Dokkaebi after what he did? No choice, her life is on the line. Let's hope you're right again, Yesol. Come on. It worked! Hey, you're making a racket. You wanna get us killed? I was so worried, you have no idea. I feel right as rain now. You did well out there, Mina. No, thanks to that apothecarian of yours, who you totally neglected to mention was a real Dokkaebi. He's harmless, so long as you don't give him your name, that is. What? Don't tell me. Maybe you could have mentioned that before sending me on that insane fetch quest. Must have slipped my mind. I was on the verge of death. Besides, you know what they say, experience is the best teacher. I hope that isn't the best nugget of wisdom you have for me. I haven't had the best of luck with teachers tonight. And yes, I know that Psycho isn't the real Miss Song. It's just, this has all been a lot to absorb. You need to see everything with your own eyes, or you wouldn't have believed me otherwise. You know what we're up against. The Coma is real. Okay, I believe you. Well, what's next? We can't stick around here. I saw the thing kill a woman. It was right behind me. We're not safe here. Come again? You saw it kill a living woman? Yeah, she was dressed
like some sort of shamanka. Her name was Jiang Mi. Hetkinen muuten. Tää on se, nyt mä vasta tajusin, että tää oli se yksi niistä ihmeen tyypeistä, joka puhui siellä varjoissa, kun ne löysi tämän tajuttomana. No, it can't be. It simply can't be true. Unless... Could it be? Yay Sol, why do I get the feeling you're not telling me something? Kuuliks mä äskeisen kävelevän tuolla ulkopuolella taas? Never mind. Listen, things just got a lot more complicated. We need your help now. We? Sitten oli jotain aseita sen jaloissa kiinni. An ancient order known as the Ghost Vigilantes. It's our sworn duty to protect the waking realm from otherworldly incarnations. This night just keeps getting better. You sound like some kind of manhwa superheroine. If you're right, we just lost the one person who could have stopped the apocalypse. The fate of the world hangs in the balance tonight. At this point I'll believe anything, but you're losing me again. Why was Jiang Mi so important to your plan? The boundary separating the waking realm from the Coma is at its weakest when the super blood moon rises. Vicious Sister recently came into possession of a powerful relic. Will allow her to perform the blood ritual and bypass the threshold. Only the ancient shaman's kindred may wield the moon incense and seal her here. Well, I guess we'll have to improvise now. We'll rendezvous with my people at Sewa Hospital. There's only one problem. The road there is crawled with mad shadows, so walking is out of the question. Public transport isn't exactly an option, or is it? Looks like we're taking the subway. Hope you brought a T-money card. Works here? Of course, I always have it right. I must have left it back at the school. Was it in my class? Or maybe I dropped it in the storage room. The subway station's shade is notoriously strict. You're not getting on the train unless you find a T-money card. You received the Spectral Matchbox. These matches create a unique flame that repels certain shadows. Sure they'll come in handy. Just try to conserve them. When you find your T-money card, enter the subway through the entrance near the market. I'll meet you outside the hospital. Spectral matches are consumable. Find additional matches to refill your matchbox. Spectral matches create a green flame that repels grasping hands and shadow stalkers. Oh. Neat. Let's meet in the hospital lobby and we'll take it from there. I'm heading back to the school now, don't worry, I'll catch up. Okei. Toi nyt mainitti siitä, että nyt mä saan auki niitä ihmeen bokseja, mitä ne ihmeen kädet häpälöi. Mä teen nopean runin tän paikan läpitte. Katson, jos tää näkyy niitä laatikoita. Noin nyt ei oo niin vaikeeta välttää. Let's see if we can find the grabby hands. Joo, mä tulin just äsken tuolta alhaalta. Mä oon tossa. Mitäköhän nyt tulitikkuja käytetään? Vai antaakohan sen promptiin sitten kun vaan semmosen laatikon luona? Oh my fucking god.
Fuck off! That could have gone better. Myrkkyjä. Eikö hetken, mä tulin takaisin tänne. Onpa tää liikkuminen täällä nyt hankalaa. Mä haluan löytää edes yhden sen Grabby Hands-laatikon. Niitä tuli tää ihan jatkuvasti vastaan silloin kun mä tää pyörii. En mä edes tiennyt, että ne oli joku juttu, jolle voi tehdä jotain. No tossa on semmonen. How do I undo you? Antaako se mulle mitään tutoriaalia siitä, että mitä mun pitäisi painaa, että toi menee päälle? Kaksikymmentä niitä mulla on. How do I use that? These matches create a green flame that repels grasping hands and shadow stalkers. Use it to unlock sealed pathways and pick up items. What? No tossa tommonen on, mutta... How do I not... How do I make you undo whatever you're doing? Aha, T. No ei se siitä tunnu lähtevä. Tämä on liian paljon kiinnostanut. Noista vittu sitten. Siinä tapauksessa mä teen näin. Menetettiin ihan turhaa krääsejä ja mä olisin joutunut muutenkin käveleen koko matkan takaisin tänne. Eli nyt meidän tästä täytyy lähteä vaan niinku ihan suoraan reittiä tuohon ovelle. Mut hetkinen! Sehän on lukossa. Sanooko tää siitä jotain, että minun täytyy löytää toinen reitti pois täältä? Ai nyt se oli vaan auki. Jaa. Tejo used this board to barricade the front door. No wonder I couldn't get through before. I've learned my lesson.
Never trust him again. Mikä se Laura nyt on ottanut pois? Hei, kato moro. Some nut Sä oot ottanut sen pois. Some nut barricaded the entrance. You didn't have anything to do with that, right? No, sir. In fact, I'm happy to hear you open the door. Okei. Nyt mä pistän pelin pauselle. Pistän teidät kuuntelemaan toi musiikkia siksi aikaa, kun mä lämmitän itselleni kebab-rullan. Alkaa olla vähän nälkä. I shall return.
Ai että. Oli kyllä yllättävän hyvä toi Lidlin kebabrulla. It was actually pretty good. Ehkä se vaan johtui siitä, että mulla oli nälkä. Oli miten oli, niin nyt me pääsemme takaisin videopelien pariin. Se mun kuulokkeet. Joo. Bloody Tears menee nyt sinne, jonnekin sivuun. Back to school. Eikö se niin ollut? The school is about a mile's walk, and Yesol mentioned that the road is crawling with mad shadows. Maybe I should call Yesol. Ei paljon soitella Youngmille. Mä oon yllättynyt siitä, että mulla oli edes sen numero. Mina, what's up? Hey, I don't think I can reach the school by foot. Why would you even try that? Just use a white burrow. A white burrow? They're by far the fastest way to travel here. Like wormholes, they link places that are vast distances apart so you can reach them quickly. Sounds a bit far-fetched. Is this really the strangest thing you've heard tonight? You'll need Spectral Bomb to move through white burrows without getting shredded up. I left some in a kit at the police office. It's in the generator room. Sure. What could possibly go wrong? Generaattorihuone niinkö? Eiku hetkinen, miten se nyt pääsen? Joo. Okei, missä se täällä on? What's on your mind? There's something freaky surrounding your kit. We call those grasping hands. There are a lot of unexplained phenomena. Sorry, vielä tää. There are a lot of unexplained phenomena in the Coma. We believe these are subconscious projection. Remember that spectral matchbox I gave you? Light one up and hold it close. A subconscious projection from who? Or what? From the individuals who considered whatever they're guarding to be of value. Creepy. Maybe less, you know, the better. Match flame dissipates and the shadow around dissipates the shadows around the container. Receive spectral bomb. This stuff is really pungent. It's called Spectral Bomb. Dab some on you before you crawl through the white burrows. To keep the spectral entities from shredding you up. You can find one in the criminal investigation room. Criminal investigation room, elikkä sit täytyy mennä. Mutta be fair, me päästään kaikkein nopeiten tänne. Tämän kautta. Aha, mulla on vieläkin toi saakeli tulitikku päällä. Unohdin kokonaan.
I see. Se on muuten tommonen. Okei. Okei, ehkä noista saa vaan esineitä. Ei sinänsä vörtti. Niitä saa kumminkin aika hyvin ostamalla ja sit noista ihan peruslaatikoistakin niitä löytyy aika paljon. I think I found that. What did you call it? Whiteborough? Does it look so safe? That's why you have the Spectral Bomb. You're gonna need a little faith though. Tai ärsyttävä tyyppi tää minä, kun soittelee ihan jatkuvasti. Minuutin välein. Looks like something dug a tunnel through here. It's just wide enough for me to fit through. Let's see where this goes. Not tonight. Joo, ei kun mä jään tänne poliisiasemalle. The vines writhe unpredictably when they sense your presence. The bomb's scent protected you from harm. This is a classroom? But how did I get back here? I was just at the police office. The space must work differently in Whiteboroughs. Someone's calling me. Chance? That can't be. Hello? Is this really who I think it is? Wait. Se oli oikeesti tää jätkä. Yasol told me I could reach you at this number. I am Chance. We met earlier. Chance? The new teacher in Miss Song's class? We didn't have much of an introduction this evening. Just thought I would remedy that. You have probably gathered by now I'm not your average high school teacher. I never met a foreigner who can speak Korean fluently. I'm Sewa Institute. The Sewa Institute has a surprisingly good language program. Look, Yasol. Look, Yasol says you're a capable girl. You must have made an impression. She really said that? Yep. She's a tough nut to crack. She also filled me in on what happened to Jung Mi. That was tragic. Call anytime you need help, even if it's to practice your English. I don't think the apocalypse is the best time to brush up on my speaking skills. Effective communication will help in any situation. Until then, I guess we'll catch up in person at Sewa Hospital. Okay. Days of dread. Sumi. The enemy surrounded Busan and my family was trapped. A sick feeling of impending doom loomed over us. Through the coming weeks, our family would often huddle in somber silence around the radio. We were desperate for any news of the struggle raging around the city. Alert Suho was stationed at the Busan perimeter with other ROK forces under American command. I sent a photo of myself through a local contact to lift his spirits. One day, word of General Douglas MacArthur's Incheon landing reached us. The feeling of hopelessness concerning our dire circumstances soon yielded to cautious optimism. Oho, kattokaa, zombityttö. Niin ja vielä tuohon pää lähtee aika kepeästi irti Romeron zombella tosiasta voimaa. Kyllä niillä on, koska nehän pystyy kävelemään jopa veden pohjassa. Ei oo ihan helppoa sekään homma. Fancy seeing you you here so late, Mina. Huh? Stay back. You're white as a sheet. You like see a ghost or something? You're... Bitch, please. Dahyun? A little late to be lurking around here, isn't it? Could this be another shadow? Yeah, I lost something. Thought I'd left it in Miss Song's class. Älä kysele tollasia, kun sillä on tommonen reikä sen rinnassa. Mikä tää kuvaa? Looking for this? Hey, where did you find that? Give it back. Not so fast. You forget a lot of neat stuff back here. Can't say
I'm surprised though. Your memory isn't what it used to be. Come to think of it, I've been picking up your slack a lot lately because of that. I don't have time for this. What are you getting at? Just saying, it's about time you, like, returned the favor. This isn't funny, Daehyun. Believe me, I get no pleasure from this, but you're simply too basic in your current state. I need anyone to help me figure out why I'm so incensed, and you're like the only candidate. I think a little trip down memory lane should jog that foggy brain of yours. You remember how we met? You remember how we met, right? It was in that class where we were totally checking out that guy's anatomy. See what I did there? I'm sure you'll figure it out. Later, Gator. Gee, thanks. Hey, wait! Checking out some guy's anatomy? What the hell is she talking about? Noitkohan se anatomian luokka? Oh gosh. Mikä on se anatomian luokka? Se luki siinä yhdessä saakelin lapussa. En mä muista. Tarkoittanee sitä, että meidän täytyy alkaa käymään näitä samarin luokkia läpi yksitellen. Tossa. I mean, T-money card should be here. Could have sworn I left everything in my desk. Yep. Economics Lab on tuolla. Biologian labra on tuolla. Olisikohan se sitten biologian labras? Ai saakeli! Ainoa paikka, mikä mulle tulee mieleen, missä voisi potentiaalisesti olla semmonen ihme anatomianukke. Mä nyt tutkin näitä luokkahuoneita tässä samalla kun kuljen. Olisi kyllä tosi kiva silti, että tuohon karttaan jäisi, että jos huone on lukossa, niin siinä olisi lukitun ovenkuva siinä kartassa. Onneksi noi ei osaa juosta. Ah, fuck. Mäpäs osaan, hihi. Ei saakeli! Se oli vieläkin aktivoituneena toi mölliäinen. Ah niin, tuo Headmaster's Office. Olisiko asiakas tuonne noutti?
Classroom 3133. This looks like a password list for the doors at Sewa High. Ah! Hei! Saatiin just tässä äsken auki kaikki ovet. Okei. Okay. Älä nyt! Perkele! No mitä se alkoi höpisee siitä ihmeen lukitusta ovesta, kun mä nyt just sain ne ihmeen ovikoodit. Niin, saaks mä tuon toisen oven auki niinku... Okei. Okay. Hetkinen, mikä tuo toinen ovi sitten vie? Ja tänne selkeästi tuo... Ei kun, mitä mä nyt oikein teen? Tossa on portaali. There's an additional lock on this door. Maybe the staff were taking extra precautions to safeguard the dangerous chemicals inside. Where does the teacher keep the key? Fuck should I know? Two wax figures here appear to be locked in aggressive stances against each other. Isn't this Miss Na, the school nurse? The male figure's expression betrays a look of desperation. He appears to be a foreigner. A memo is attached to his forehead. Sexual assault? Are you serious? You'd destroy both of our reputations. And for what? I will not give in to this blackmail. Nobody in their right mind will believe what you're saying. This is absolutely outrageous. James Mott. This is Mr. Mott, the school's headmaster. His family started at Sewa High. Okei. Tää oli lähinnä vaan tämmönen luuttihuone. Security office, olisiko täällä joku avai?
Tuolla oli maassa vai meissiin? Okei, no tää nyt ei auta meitä mitenkään tää paikka. Jos me halutaan biologian luokkaan, niin sit meidän täytyy keksiä missä tuota yhtä avainta pidetään. Mun veikkaukseni on, että se on tuolla ihmeen opettajahuoneessa, mutta seikkailupelit pääsee usein yllättämään. Tässä ääritelet siellä. Rahaa. Okei, no. That wasn't very useful. Toki. Eiks meillä nyt olla pikkuhiljaa? No, meillä on 12k. Sillä nyt taas pärjää. Nopea tallennus ja katsotaan mitä näillä tyypeillä on. Rahaa. No, saatiin helata ainakin takaisin täyteen, joten let's run with that. Ja me saatiin tosiaan noiden ylemmän kerroksen luokkahuoneiden nää... Tää kissa nyt taas riehuu täällä. A. 3, 1, 2 ja 3. Nää löydettiin. Mikä tämä sitten on, mikä edesmaa? Hyi saakeli. Mä kuulin sen kissan täältä, mutta ehkä se kissa on vain ambienssia. Kelkä tän puolen ovet me saadaan auki. Jos näissä nyt on mitään avaamista. No, mä en edes huomannut tuota. Tää peli on kyllä tosi antelias näiden esineiden kanssa. Okei, sitten tää on viimeinen huone, minkä mä saan auki. Näillä ihmeen avainkoodeilla, mitä mä saan. Musta tuntuu, että nää on kaikki... Hei, täälläkin on tämmönen.
Okei, eli me ei saadakaan vielä ihan kaikkia ovia auki. Saatiin vaan osa noista. Osa noista avainkoodista oli repäistä keskeltä se lappu. It's the key to the computer lab. It's a fun class since everyone has secretly installed their favorite games. Receive the computer lab key. Nice. Vice Principal Jin's desk. He usually keeps it to himself, so students don't really know him well. This is Miss Song's desk. Is she somehow related to the freak show that's been chasing me? Our teacher's name is Mr. Yang. He's good friends with the music teacher, but I think he's a bit weird. I thought I'd found a key to the biology lab at Mr. Shin's desk, but this memo is the only thing I see. Can you meet me in the staff lounge at 5:30? There's something I need to tell you, Miss No. Okay. I heard the music teacher, Mrs. Snow, is resigning this summer. Rumors say she had a falling out with Principal Lee. Kellovuota. My homeroom teacher's desk. He has such positive attitude. I hope he isn't stuck in this place. Okay, so what? Staff lounge. Niin, me ollaan nyt tää staff officessa. Aivan. Ei meidän kyllä olisi tarvinnut kiertää, että me päästiin tähän, mutta mä halusin avata noi ove, mikä tuolla oli. Vois käydä katsoa, että onko toi Home-luokka auki jollain tavalla. Onks mä käynyt siellä vielä? Se on vaan lukossa. Never mind. Visvaisijoituksia nuo lattiaköntsät. Toi on kyllä ikävää, että noi saakeliin katto-örmyt pystyy spavnaahan näihin luokkiinkin. Ei saa ihan silleen täysin rauhassa tutkia. Okay, thank you. You're late. Tell me everything you know about Sheva High. I need to know you're on our side, Miss No. Where are you getting at now? You know, I'm a senior homeroom teacher. It's a delicate time and I don't feel like getting caught up in whatever you're scheming, Mr. Shin. Doesn't matter, there's a big scandal brewing at Sheva High. I just hope you don't get caught in the middle of it, Miss No. What? Are
Why are you doing this, Mr. Shin? I have Principal Lee's laptop. This is the smoking gun we've been waiting for, Miss No. You stole her laptop? Mr. Shin. Keep it down. Everything shall be explained. I'll go to your homeroom later, Miss No. Isn't Miss No resigning soon? I wonder if it has something to do with this. It all reads like some crazy conspiracy. I'll probably find out more in Mr. Shin's class. Minkä luokan opettaja on Mr. Shin? Eihän se tän opettaja ollut. Mutta on myös tuo Computer Lab itse asiassa, mihinkä me saatiin avain. Miten mä käyn tuo Principalin huoneessa seivaa pelin näin. Ja sitten, mitä katsotaan sitä kaikkein parhaiten tonne. Voidaanko mennä tästä vaan ihan suoraan yläkertaan? Fuck yes. Katolle asti ei päästä. Eiköhän noita tarvitsee, noita ei kynttilöitä, kun noita tulitikkuja jotenkin todella paljon jossain kohdassa. Niitä niin anniskellaan. Täällä ei ollut mitään muuta kuin turn page. Nyt puuttuu 1. Okei, no se ei ollut täällä. En minä muista mikä Mr. Shinin luokka oli. Fuck. Mä en voi mennä tosta enää ylös. Kinda screwed this up. Tai ehkä en. Välttämättä. Täällä oli se. Okei, me löydettiin se. It's about time. I gotta go, Mr. Shin. Wait! Mr. Bang is recovering all the deleted files from Lee's laptop. Come with me to the computer lab, Miss No. You're in deep now. I'm not sure about this, Mr. Shin. Trust me, you'll change your tune after you see what's on there, Miss No. There must be something incriminating on that laptop. I wonder where that is. Näinkö se nyt just äsken sanoa, että computer lab? Voi perkele, sieltä me just tultiin. Melkois pomppimista paikasta toiseen. No, toki mun ei olisi tarvinnut, jos mä olisin muistanut, että mikä se Mr. Shinin huone oli, niin mä olisin mennyt sinne suoraan ja sitten vasta tänne. Mä itse tulin tänne sen takia, koska tää oli ainut paikka, mihinkä mä tiesin, että mulla on avain, missä mä en oo käynyt vielä. Periaatteessa niin kun itse aiheutin itselleni tämän. Tää peli niin kun sisältää yllättävän paljon sellaisia asioita, mitkä sun vähän niin kun täytyisi muistaa. Niin kuin silloin, kun sille muijalle täytyy tehdä se ihmeen antidote, niin sun täytyy muistaa, minkä niminen se oli. Ei onneksi tarvitse piirtää karttaa, koska tässä on todella selkeä kartta. Ainut mitä tää ei kerro on, että mitkä huoneet on lukossa ja mitkä ei.
It's a work in progress, but you can open some of the files I have extracted, Mr. Bang. She's doing private teacher evaluations? What the hell is this? They make us look incompetent, Mr. Shin. I haven't spoken anything on Principal Lee yet, but check this out, Mr. Bang. She even has dirt on the headmaster. Something happened with the ex-school nurse. This is going to be a total scandal, Mr. Shin. Principal Lee probably wants to blackmail the headmaster. We've got to find something on her, Bang, Miss No. I see a lot of suspicious emails between her and various journalists, parents, and even her husband. Isn't he a member of the city council, Mr. Bang? Perfect. We already have enough to notify the media. I'll just take the laptop and sift through the rest at home, Miss No. No way. Principal Lee is gonna get notified if you log in with a different IP. Email services are pretty secure these days, Mr. Bang. We need to do something before she notices the laptop's missing. How about leaving it here until tomorrow? I'll send out everything to the media in the morning, Miss No. We'd better keep it to the... We better keep it in the biology and chemistry lab, Mr. Shin. Why, Miss No? You guys don't know this, but the headmaster has Sheva under heavy surveillance. I found one of his hidden CCTVs in my lab. He removed it after I freaked out. He's going to be curious about what we've found. Security guards are on his side, but it's only a matter of time before they come sniffing around for this laptop. I'm leaving an extra biology lab key here. Ask one of your students to bring the laptop down to the lab later. That will throw them off our trail, Mr. Shin. Wait, where are you going, Miss No? Principal Lee called. She thinks I'm on her side. I'll let you guys know if she mentions her missing laptop, Mr. Shin. Miss No must have been forced to resign by Principal Lee. This trio has a real vendetta against her now. Mr. Shin mentioned that he left his biology lab key here. I should have a look around. Käännetään huoneesta ei ollut. This must be the lab key. Okei. Sit vaan keskelle ja aivaa suoraan tietä alas. Ei ihan niin suoraa tietä päästykään. Tallennus tähän väliin, jos ei ihmeen psykoosinainen tulee tuossa matkalla vastaan. Nyt vasta satuin kattoo tän kenkiä. Täällä on aika syöpöt tennarit! Yeah, fuck you! Haha! Juketettut. Mä muistan tehneeni tosi paljon siellä ykkösessä. Mä johdattelin tommosen sua seuraavan tyypin niin johonkin luokkaan ja lähdin vain toisesta ovesta ulos kauhean vauhtiin. This class, I met Tejo here, my first day at Sewa High. Flashback. Täällä on hyvä kengät, että voi juosta todella lujaa, kyllä. Ei ollut tollaiset koulukengät sentään, täällä oli ihan tennarit jalassa. Toisaalta tää oli menossa kotiin silloin, mikä käy järkeä. Se on aika thick toi muija tossa edessä. Hey girls, get a load of this one. Wow, is it just me or does the new class look like a bunch of middle schoolers? What, you got something to say, fresh meat? A fresh meat's place is to be seen, not heard. Haven't you figured that out yet? Hey!
Don't you ghouls have a better place to haunt? Another one. She looks uppity. I guess she hasn't learned her place either. You girls thinking what I'm thinking? Oh, I'm thinking it's about time for her to meet the Claw. I'm terrified to even wonder what the Claw in this sense is. I have my slight inklings, but still. Saved by the belly, your fresh meat's lucked out this time. And don't think you're gonna forget. Don't forget. Vittu. Don't think we're gonna forget your ugly mugs either. Hey, you okay? Yeah, they just caught me off guard. Don't sweat it. They're like messing with all the first years. Guess we're in this class together. I'm Dae-Hyun Lee. I'm in a park. Feels like it just happened yesterday. She really put her neck on the line for me that day. What's Dae-Hyun? I mean, that Shadow's purpose in sending me here, though. I got a motto. This is it, the first place we met. Check out the big brain on Mina. I guess your memory doesn't completely resemble Swiss cheese after all. What are you doing here? You shouldn't be here. This place, the Coma, isn't right, and you're not yourself. Au contraire, it's the most right, babe. You don't find any fake-ass bitches here. Well, until you arrived, that is. But maybe I can help remedy that issue. Anywho, I grew wary of this. Time to bounce. And try not lose your card again, Butterfingers. Receive the T-Money card. She's gone. I don't have time to worry about this right now. Gotta catch up with Yesol. Viimeinen note. Yes. Saadaan tää tarina loppuun. My Exodus, Sumi. In September, the news that UN forces retook Seoul vindicated our feelings. Despite these positive outcomes, we had received no correspondence from Suho. We assumed he was in Seoul with those same forces. Months turned to years as the fighting continued. My parents were grief-stricken, but life went on, hollow as it was. Hope was all we had left. In the early spring of 1953, I got into a serious argument with my mother. Looking back, I can't even remember what our fight was about. The sharp sting of her slap is still fresh in my memory. I waited until my parents fell asleep and, with emotions running high, hurriedly packed some belongings and fled into the night. Journey to Seoul. I set upon a precarious journey to Seoul with almost nothing to my name but the clothes on my back and a handful of belongings I had hastily packed. I felt a spiteful pride, knowing my actions compounded my mother's grief. This was how I had punished her for slapping me. My sense of liberation heightened with each passing step. I was reliant on the goodwill of strangers to usher me closer to my destination. The art of deception somehow naturally came to me, and I owned my craft of it on adults every day. Light fingers ensured I never went hungry. There was no true end goal, only a vague notion of reuniting with Suho and finding happiness. After many setbacks, I finally arrived in Seoul. City of Rubble. Years of artillery bombardment had left Seoul to the ground. I wandered the streets aimlessly and in a state of disbelief. Dilapidated buildings remained and had fallen into disrepair due to years of neglect. Residents had erected shanty towns in the remnants of neighborhoods once bustling with life. It was unrecognizable. Exhausted from my long journey, eventually found a quiet alley and fell asleep on the street. I awoke with a start after experiencing a vivid dream. I felt naturally drawn to Songryung, the district we had settled in 8 years ago. I did not know my life was about to change forever. Reunited. I arrived in Songryung to find much of our neighborhood has suffered the same fate as the rest of the city. My search continued, and then I saw it. Amidst the rubble and ruin, our home. Dust and ash dulled its appearance, but there it stood, alone and defiant. The front door was ajar, and I walked through, cautiously, reacquainting myself with the interior.
I move inside the old bedroom my brother and I once shared. Suho was there, still in his military uniform, collapsed in the room's corner. I looked into his eyes, but light within had gone. An open amulet was resting in his hand, with the photo I had sent him inside. Sorrow overtook me, and I fell there. My tears did not subside until I had fallen asleep. Niin. Se oli tämän naisen muistelmat. Tällä tosiaan on sama sukunimi kuin tällä meidän päähenkilöllä. Ei muuten, mikä se pendantti on kadonnut meidän inventorista? It's weird. Okei, no nyt me viimeinkin päästään lähtemään pois täältä. Eli takaisin Study Room 1, sitä kautta poliisiasemalle, sitä kautta metroon. Ai moro! Oh, Cox. Väistöliikkeitä! Oh, fuck. Ei onnistunut ihan niin. Okei, me spawnattiin tänne. Hitto, tuolta pitkä matka alas. Toisaalta, jos kaikki nämä portaat nyt johtaa alas eikä ole blokattu millään tavalla, niin meidän pitäisi päästä suhteellisen ongelmitta loppuun asti. Okei, fuck yes. Harmi, että täältä ei voi ostaa niitä ihmeen suihkuttimia. Hetkinen muuten. Actually. Olisiko siellä armoris ollut? Mun mielestä täältä jäi poimimatta vaikka kuinka paljon. Oh, fuck me, I guess. Laitetaan noin helat edes. No, eiköhän sellaisia löydä. Takaisin Dokkaibi-marketille. What? Täältä me kerättiin jo kaikki. Ainoastaan poliisiasemalta puuttuu muutama. Anyway. Ei kun jaa, niitä on vaan tämmönen välipysähdys. Mennään tänne suoraan. Songryung Station. I'm used to riding the subway late, but something about this place feels off tonight. The Order. Yesul Han. Mystery shrouds the true history of the Order of Ghost Vigilantes, or the Order.
It is the international group composed of many powerful chapters around the world. The Shadow Ministry, a central leadership headquartered in Rome, binds them. These chapters operate independently and outside the conventional rules of law. Their primary purpose is to protect the waking world from the ever-present threat of onslaught from hostile entities within the Shadow Realm. Scholars, priests, shamans, mercenaries, and individuals of interest make up its ranks. These people possess unique skill sets and wield great political influence. The Shadow Ministry provides directives to its ministers or bishops, who oversee local chapters. Se, että joku Shadow Ministry on Roomassa, niin tarkoittaako se, että Vatikaanissa? Onks paavi kaiken takana? Jaa, että tämäkin paikka feels off. Jännää. No on se kyllä tosi erikoista. This poster depicts the famous K-pop girl group Mystic. They're especially popular with the guys, and girls like to emulate their fashion and dance routines. I can't believe they're about the same age as me. Kuka olisi voinut kuvitella, että aaveiden maailmassa jokainen paikka tuntuu hieman omituiselta? Ai perkele, sinäkin. Onneksi noin nyt on suhteellisen helppo väistää. Ne bleedaa, mikä on ärsyttävää, mut... Eikö hetkinen, bleedaako edes tää tyyppi? Onko se vaan ne ihmeen makaavat raadot, jotka bleedaa? Book of Memories. We lack a thorough understanding of the side effects that may occur from traveling within the coma. However, we have seen the most basic and disastrous symptoms that may befall individuals unprepared for the Shadow Realm's adverse psychological influence. From the moment normal people arrive to the coma, their general sense of identity erodes. Should an individual forget his or her name, it may already be too late to save them from insanity. Those who possess shamanic blood reduce the severity of these symptoms. Alternatively, frequent journeys into the coma may result in the spiritual conditioning required to withstand the Shadow Realm's adverse effects. Regardless, it is advisable to record one's name in the Book of Memories as a safeguard to possibly losing one's identity. Paavi on vanha Cthulhu-kultisti, harva tietää tämän. Truly. A shadow government. Mä yritän lukea ja katsoa karttaa, mutta ei se tietenkään näytä täällä mitään, kun ei mulla ole sitä karttaa. Niin. Mitä tässä on tapahtunut? Mitä nää switchit tekee? Kato moro. Tutkitaan nyt tää kerros ehkä kokonaisuudessaan loppuun. Ai saatana! Pahti ikävästi niskaa, toi varmaan räjähtää. Joo. Onko toisessa suunnassa ollut mitään? Before ei. Siihen vaaditaan avainkortti. Tää on näköjään postipakettiautomaatti. Onks toi ollut joku ihmeen... Mitäköhän tuossa on ollut? Toi tulee ihan automaatioinen jo toi. Tässä on kartta. Okei, eli me tultiin tosta keskeltä alas. Tää tuolta niinku isolta keskialueelta tuolta ylhäältä.
Näyttää olevan aika pieni paikka tämä. Musta tuntuu, että se sairaala on sit seuraava isompi alue. Okei, täällä ei ollut mitään muuta kuin kartta. Ja huone, joka vaatii avainkortin. Sitten on kauhean vauhtia sinne toiseen suuntaan. Siellä on joku portaikko, joka auttaa meidät taas eteenpäin. Ei kun täällä oli 2 portaikkoa. No exit 2. Taas täällä sitten. Aina kun mä arvaan, me ei päästä täältä ihan suoraan pois. Hei, nautti. Shadow Telecom. The Ghost Vigilantes established a mobile network within the Coma called Shadow Telecom. Traditional forms of long-distance communication do not function in the Shadow Realm. The necessity of maintaining close contact with other agents while conducting high-stakes missions prompted prioritization of the network's establishment. Before a mission begins, modified base transceiver stations are erected in selected areas to provide optimal coverage. Return expedition reused these resilient BTS relays. The network is constantly expanding and is a reliable means of communicating. These phones are fully functional in the waking world, and their securely encrypted lines safeguard against government interference. Musta vähän tuntuu, että government ei nyt varmaan interferaa ihan hirveästi jossakin sakili aavemaailmassa. Fan clubs often rent transit ad spaces like this, but to put up celebratory messages for their favorite pop idols. Sorry, handsome, I'm not much of a K-pop girl. Aika jännää. Mä veikkaan, että tää siis on ihan oikein kulttuurillinen asia Koreassa. Se on aika jännää, niinku faniklubit vuokraa mainostilaa laittaakseen jotakin tämmösiä happy birthday, we love you so much, be forever young jollekin idolille. That's weird. No, perkele. Hei, tää kartta ei merkkaa noit blokattui seini. Also, mitä? Mistä te tulitte? What are you running from? Nääkin on ollut menossa tonne vessaan, kun ne on kuollut tuohon ulkopuolelle. What is happening here? Relics. Niin tosiaan, näähän on, mä en edes lukenut, siis Jason Han, siis näähän on sen ihmeen Jasolin tekemiä noutteja, joka me pelastettiin sillä antidotella. We use relics or totems to traverse the boundary separating the waking and shadow realms. A relic's pull into the shadow realm will be stronger if it connects with a location's tragic history. The Coma naturally draws and anchors those who possess relics within it. Without full possession of a relic, leaving the shadow realm is impossible since it acts as a totemic vessel, the face between realities. Every relic has both waking and shadow realm forms. Relics brought into the Coma will usually manifest in their normal physical forms, but this isn't always the case. Some powerful relics have even bestowed their owners with abilities that may be considered unnatural. Okay. Moro. You look lost. You look lost and need some help. Ask about using Songryun Station. I'm trying to get to Sewa Station. Riding the train from Songryun is the fastest and most reliable way to get there. Just use your T-money card and go through that turnstile. Ask about riding the subway. Is the subway still running? Everything looks closed. Of course, Songryun Station trains always. Songryun Station trains always run on time.
We've even prepared to handle just about every emergency imaginable and with minimal impact on our schedule. Nyt hyvä kysyä, että excuse me sir, do you work here? What gave it away? The snazzy suit? I've been station master here for over 20 years. Yeah, I reckon I've seen it all now. Okei, tässä me päästään eteneen. Mutta ennen kuin me edetään, haluan nähdä, että mitä muuta täällä on. Tallennuspiste ainakin. No. Kaikki vaatii avainkortin toimijakseen, eli toisin sanoen tännekin tullaan myöhemmin. Everything looks dead, but if Yesol's right, I should be able to get through with my card. Alright, here goes. What? Just my luck, I forgot to pop up my card. Why tonight of all... I forgot to top up my card. Why tonight of all nights? Niin, eli sulla ei edes ole varausta sun kortissas. Noniin. Yes? Yes? I don't know how to say this, but my card's out. Anyway, you could make an exception and buzz me through. No exceptions, everyone pays. Just top it up at... Just top it up at the machine over there. That's not so hard, right? Unfortunately, the coin slot is broken. Darn thing only takes bills now. 원하시는 서비스를 선택하여 주십시오. Am I to understand that I do not have sedels? 원하시는 서비스를 선택하여 주십시오. Ei kellään olis yhtään seteliä. Ei ole Donny Siddles. Ei. Wow, mitä tää tapahtui? Halo? No hei, tamponi. Jakolikko. There's a note attached to the stall. Do not knock. Okay. I not want to go looking for trouble. Juna on minuutin myöhässä ja yritys julkaisee anteeksi pyynnön, että sekä teloittaa vastuussa olleen junamiehen. No, suurin piirtein asiassa se on... Siellä on aika tarkkaa junameininkiä. Vittu, anna sun rahat! Hello, is someone in there? Hey, didn't you see the note? I'm busy here. Oh my god, sorry. Wait, could you bring me some toilet paper? Please? Sounds serious. Okay, I'll keep my eyes peeled. Thanks, I'll make it worth your while. Eikä muka näissä yhdessäkään oo muka vessapaperia. Come on. Ei taas ei mene lut vaan täällä. Mistä helvetistä mä vessapaperia löydän? Tuo convenience store, ehkä sieltä. Moro. Voi helvetti, mikä Subway tämäkin. Ei vessapaperia missään.
Mä en usko, että meidän täytyy mihinkään Dokkaipi-marketillekaan lähteä tän takia. Joku kummitukset ei pasko tai coviittipaniikki iski tonnekin. Paitsi tää peli taitaa olla itse asiassa julkaistu aika paljon ennen. Oi perse! Ei ole kovin jees ok tämä nyt. Perkele! Ai vitun paskiainen. Mä olisin tietysti toskin voinut mennä ton kaupan kautta. Välttää toi himeen limapussin, mut... whatever, I guess. Mä katsoin, että tuolta tulee vessapaperia, mutta ne on kieliä vissiinkin. Mainiota. No eikö semmosenkin voisi perseensä pyyhkiä? Toisen kieleen. Hei Jeiso, et sä sattuisi tietää, että mistä mä saisin paskapaperia tää saakeli mestassa? I just met a strange woman stuck in a toilet stall. Don't you remember what happened at the market? Don't take any of these encounters lightly. Good point. I guess I'm getting too comfortable here. Susta ei ole hirveästi apua. Chance, help! You're my only chance. If you're still having trouble with your card, make sure to top it. You'll need money to do that though. Don't you have any spare change? The machine isn't working properly. I need to find bills. People drop money all the time. Check around the station. You might get lucky. Tosta ei ollut yhtään täptu hyötyä. Hungbai. Minä, I'm busy now. Call you later. Hey, wait. Fucking... okei. On siinäkin mulla ystäviä. Miten edes convenience storessa ei ole vessapaperia? This is so very confusing. Hei! Tässä on vähän verta, mutta eikä se haittaa. I think I know someone who could put this to good use. You received toilet paper. Let's bring this back to our friend in need. Mä en oo kyllä välttämättä menisi käyttämään. Onks toi niinku... Niin, toi on jonkun ihmeen siivoojan kärry. Mä jo mietin, että mä en välttämättä käyttäisi mitään vessapaperia, minkä mä löysin randomilta hyllyltä. Jossakin... Subwayssa, mutta... Joo, okei. Ai. Tapahtui äsken? Hey, you're in luck. You actually came back. Take this as a small token of my appreciation. Se on tonniseteli! Jumalauta!
Se on tonniseteli! So, how long have you been stuck in there? Stuck? What are you talking about? Huh? I thought you couldn't leave because I needed something to write my notes on. Yeah, feels good. As a token of my gratitude, you have earned the right to knock on my door if you ever have questions. Sehän oli tonniseteli. Okei. Okay. No, jos mä tarvitsen sun apua, niin mä tulen koputtamaan. Vähän siistiä. Me saatiin lupa koputtaa kummitusvessaan. Joo, mä ymmärrän kyllä, että mikä tekee tää ei ota kolikoita, tää teidän laite on täynnä kieliä. Sieltä vaan kieliä on sille. Imasee sen tonniseteli. It's accepting the bill. That should be enough for a one-way trip to Seiwa Station. Yay! Wow, it actually works. Now I'll just have to worry about boarding the train and getting to the next station. I'm on my way, yes all. What is that noise? Oh, no. Sounds like an announcement. All passengers evacuate immediately. A fire has been reported in the station. Please exit in a calm and orderly manner. A fire? But everything looks fine. Wait, wasn't there a huge fire in the station when I was young? Oh, no, sen ajan aaveita. Sen takia ne on ollut juokseessa karkuun. In any case, I can't go to the hospital in this train if this train is delayed. I bet I could figure out what's going on from the control center. Tää juna-asema ei voi hyvin. 승객 여러분, 지금 열차에 화재가 발생했습니다. 손수건이나 옷으로 입과 코를 막고 신속하게 역할이나 안전한 곳으로 대피해 주십시오. 이가 비치고 있으니 초기지마에 Ärsyttävää, kun se skippailee välillä näitä. Mä en ymmärrä, että miksi se voi antaa mulle näitä järjestyksessä. Kirjaimellisesti edellisestä huoneesta mä sain. No joo. There was a fire in the train. Looks like the station's officer was trying to help people out. Hmm? There's something shiny in his vest. Ah, facility keycard. Cool. Oh no, not you again! Ei, perse. Siellä se vaan kirjoittelee. So, where was I going? Niin, mehän pääsen nyt kiertämään tuolta. Joo, ei mitään, mennään tätä kautta. Nythän
saan... Se on tän oven auki. What? Mikä se sit oli, minkä mä sain? Ahu maintenance facilities, what the fuck does that mean? Mä ajattelin, että kun se on purppura avain ja tuossa on purppura avainmerkki, niin se toimi siihen, mutta eikä sitten. Ahu! Onneksi toi on niin hidas ja se lyö niin laajasti, että lähes mahdotonta ottaa hittiä siitä. What? Mihinkä helvetiin tällaista pääsee? Mikä on AHU? What? On mä nyt jumalauta sai just tän kortin. Hei, mysteerinainen vessassa. Help. Hey, didn't you hear the announcement about the fire? Of course, but I have notes to write. What's your excuse for staying? I need to take a train to Sewa Hospital, so I'm sticking around until I figure out how to fix things. You'd better find a gas mask. Some smoke inhalation can cause some serious long-term damage, you know. I haven't seen any around here. Then make your own. It's basic survival 101. Don't they teach you kids anything nowadays? What? I'm supposed to make a gas mask? First, you'll need to cut a plastic bottle into the shape that shields your face. Find some coffee filters and wet them. They'll provide extra layer of protection from harmful inhalants. Okay, sounds easy enough. You will also need a surgical mask. You know, the kind people usually wear to block dust, right? I have one here, but would you be a dear and bring me some lipstick first? She must be self-conscious about taking off the mask without lipstick. Ei. Mä oon aika varma, että se haluaa vain kirjoittaa sillä lipstickillä, kun ottaa huomioon, että toi teksti on punaista, mitä se tekee. Okei. Tässä paikassa mä oon ollut niinku legitisti jumissa kaikkein selkeimmin. Mikäs tää? Okei. Tyhjä pulla. Ei ole optimaaliset maskisetit. Station attendants and workers brew a lot of coffee. Okei. Mä en nyt vieläkään oikein ymmärrä, että miksi mä en pääse tonne paikkaan, mihinkä mun vähän joku pitäisi päästä.
Ai saatana! Puiju! Ai! Hide me. Oliko se ykköspelikin näin laaja? Ei. Siis se ykköspeli sijoittui ihan pelkästään siihen kouluun. Siinä oli joitakin muita alueita siellä koulun ulkopuolella. Siellä niinku käytiin tyyliin joku puistoalue, mikä siinä koulun ulkopuolella oli. Ja sitten siellä oli joku saakelin jotain sitä saakelin koulun ympäristöä lähinnä. Se koulu ja sitten sen ympäristö oli niinku pelialueena. Nyt se koulu on tässä vaan tyyliin toi ihan aloitusalue. Toki nimenomaan se koulun ympäristö laajee sitä peliä huomattavasti enemmän. Ja mä oon aika varma, että tässä ei päästä koko kouluun. Mun mielestä se oli silleen, että siinä pääsi niihin eri koulurakennuksiinkin, että eihän tää on niinku pelkästään toi alue, mikä tässä on se koulu, niin se oli vaan tyyliin yksi osa sitä ykköspelin koulualuetta, että siellä pääsi niinku menee niiden eri koulurakennusten välillä. Mut silleen niinku enimmäkseen se ykkösosa tosiaan sijoittui vaan niinku siihen yhteen koulufasiliteettiin. Ai! Voi perkele. Eikö tässä ollut se ihmeen healing station jossakin? Here we are. I would like to buy this. I would like to buy this. Then I would like to buy this. Mitäs muuta? Stamina does not deplete. Meillä on tää, mikä nostaa stamina recovery, mikä on kanssa ihan hyvä. Spice chips, otetaan se. Tossahan se lukeekin se aho. No ei se mitään. Ollaan tehty kaikkea muuta hyödyllistä sillä välin kun vammailtiin. The water pumps have been drained. The station has been dampened as part of fire suppression system. No niin, nyt me saatiin keycard. These tanks used to contain carbon dioxide for emergency situations. They all appear to be empty now. Oh, come on. No, nyt me päästään tänne. Jestas mikä meteli. Shut the fuck up! This looks like the station's alarm control panel. The control panel is unresponsive. A blinking red light indicates that the station is signaling trains for making their designated stops here. Control panel isn't receiving power, but this room has electricity. Maybe I should check the breaker and flip some switches.
Sitä on breaker room. Generator on tuolla. Ja katsotaan nyt nää mitä me löydettiin. Shamanic lore, the Walhyang. The Walhyang moon incense is an ancient relic and a traditional blade that was used to conduct shamanic rituals by Korean Mudangs. Its continued use in these rituals over many centuries has instilled it with special powers. The complete blade can ferry its bearer between the waking world and the coma. When blessed with holy waters of separation, it can even destroy shades and other entities of the shadow world. Only a ruby, charged with a light from a super blood moon, can reveal its true powers. One must resheath the blade after it has fulfilled its purpose to protect its unique properties. Tejo's Mirror. Shamanic tradition holds that Tejo's Mirror is an ancient relic that was used to communicate across space-time. Ooh, space. In the glow of the blood moon, those of shamanic ancestry may use the mirror to communicate with individuals from previous phase of the super blood moon. It is said that even physical objects can pass through the mirror. Leaders have often relied on shamans to consult with oracles from the future using the mirror. No, nyt lähdetään vähän laukalle, kun puhutaan jo aikamatkustuksestakin. The knowledge gained from these dialogues has been used to satisfy simple curiosity or guide successful revolutions. Korea's unbroken line of shamanic heirs traditionally passed from mirror to generation, passed down the mirror from generation to generation for centuries. This changed in the early 20th century when the Sheiwa Institute discovered and confiscated the mirror. Why? Antakaa ihmisten nyt pitää omat traditionsa. Apua. Another announcement? Attention everyone, we have learned of a high school girl who is using station services to play hooky at Sewa High. Her homeroom teacher is searching for her. If you see Mina Park, please assist us in reuniting them. Yes, please. Come out, Mina. We need to discuss your English score. Okay. Engine room needs a password. How am I ever going to find the code? Something's attached to the door. When the train arrives, each driver will see the password. Ei! Ne kummittelee muualle. If I had this at the police office, I could have just pried the front door open. Ah! Barricaded doors. Lipstick. I like this shade. Shade. Viimeinkin. Mikä meiltä puuttu? Hellion. Hellion or hell money is currency that holds great value in the Shadow Realm. The practice of traditionally burning hell money as an offering to the deceased began in China. These currencies have regional variants in the Coma, and the entities here trade their otherworldly goods for it. In Korea, the spirits prefer traditional coins bearing a resemblance to Joseon-era money. True Hellion is difficult to come by in the waking world. In most cases, a shaman ritualistically blesses these coins in the final stage of their minting process. Similar paper currencies also exist outside of Korea. Tää vastas muuten yhteen kysymykseen.
mikä ei liity mitenkään tähän kyseiseen peliin, mitä me nyt pelataan. Disgaea-pelisarjan rahayksikkö on Hell. Ja ne pelit sijoittuu yleensä johonkin helvettiin tai vastaavaan. Niin nyt viimeinkin mulle selvisi, että miksi hitossa sen rahayksikön nimi on Hell. Tämähän se selitti. The currency of the afterlife. Shadow Incense. This unusual item appears to be ordinary sticks of incense, although the materials that composes them remain a mystery. Sober shadows or merchants in Shadow Realm will trade it for Hellion. When burned, these sticks release an aromatic smoke that instantly calms any mad shadows within their immediate vicinity. This makes Shadow Incense an especially indispensable commodity for adventurers exploring the Coma, since the realm is often fraught with hostile entities. Luoha entiteetti. No mehän voidaan skippaa tästä ihan suoraan sinne. Ihan suoraan sinne vessoille. Moro. Hey, I found some lipstick. Great, you still want this surgical mask? Yeah, I'm gonna take your advice and try my hand at making a gas mask. You received the surgical mask. Now that you have some lipstick, I guess you won't have to worry about taking off the mask. What? No, I just needed something to write my notes with. Feels good. Remember to stay low if there's a lot of smoke in the air. What a nice ghost. A bit weird, but nice. Okei. Missäköhän pystytään tekemään toi? Niin, meidän piti sähköt laittaa pois jotenkin. Täällä on teleportti. Nänkää. Blood rituals. Blood rituals are an esoteric shadow art most commonly used by powerful shades to possess the bodies of the living. This allows shades the ability to traverse the boundary that separates the waking and shadow realms. While the payoff is highly beneficial, the ritual requires many unlikely conditions to align. This makes it difficult to perform. The first requirement is that the shade must conduct the ritual on the right night of a super blood moon. This is when the boundary between realms is at its weakest. Second, the shade must possess the relic associated with his or her creation. Third, the shade must have a vessel to transfer its spiritual essence into, the body of a mortal human. Finally, the shade must have the original relic which brought the human into the coma. The result is complete possession of the human subject's body in the waking world. Voi ei. Mut nyt kun me saatiin toi, mä muistan, että aikaisemmissa paikoissa on ollut noita tollasia naulattuja ovia. Pystykö me valittaa, että mihinkä me menen tälle? Mikä helvetti tää toimut? Dokkaimpi markettiin.
tässä? Rahaa. Okei, mutta tuolla ei oo mitään löydettävää. Veikö tää meni sinne poliisiasemalle? Ei, tää vie Seva High Schooliin. Onks tää se sama huone, missä se aikaisempikin rööri oli? Ei, tää on aivan toisessa päässä. I have to carry so much extra crap for after-school classes now, so I asked Mom for something bigger. So she bought me an urban utility backpack, and I looked like some kind of hitchhiker. Anyway, I got assigned to the headmaster's office for cleaning duty. I complained about my new bag while I was there. Mr. Mott offered me a deal. He said if I could be his eyes and ears in the school, he'd give me something more stylish to carry my books in. When I agreed, he gave me a real Strada handbag. I was so excited, I forgot my old backpack in his office. Headmaster's office on tossa yläpuolella ja se on muuten lukossa. Tai noilla ihmeen laudoilla lukossa. Oh, fuck you! Really? Ei kun niin, tietysti. Mähän pystyn tällä. Okei, mä jo ajattelin, että minkämoinen kiertoreitti mun täytyy tehdä tätä varten. Tekotaan nää molemmat. Ei! Mennyt persettä! Ei! Nice. Hetkinen, mihinkä tää liittyy? Mihinkä tää... Jos olit orja, niin olet myös tuon puoleisessa orja liittyy. Sanoinko minä jotain sinne suuntaan jossain kohdassa? Noihin helvettirahoihin ja kaukoiden tuon puoleiseen. Eihän tää viittaa millään tavalla siihen, että jos sä oot joku asia, niin... Joo, mä ajattelin, kun nimenomaan toi lause oli, että sama orjilla. Jos olit orja, niin olet tuon puoleisessa orja. Niin se mua nyt vähän lähinnä hämeensi, että niinku... Oliks toi niinku jatkoa johonkin, mitä mä sanoin? Eihän tässä kaukoiden tuon puoleisesta sen enempää lukenut.
been in the headmaster's office before. I heard that school was founded by Motts, a powerful American family. They have maintained Sewa as a prestigious high school rather than expanding it into a university. They have invested much more in Sewa Hospital over the year. The funding for both the school and hospital comes from Sewa Institute, which is based in America. Ei lukenut, mutta jos helvettirahaa annettiin syystä, että kuollut voi kuluttaa sen... ei lukenut, mutta se helvettirahaa annettiin syystä, että kuollut voi kuluttaa sen tuon puoleen. Se on sama kuin Egyptissä ja viikingeillä. Annetaan rahaa, koska se on käytännöllistä kuolleellekin. No joo, siis niinku ton mä ymmärsin, mutta siis niinku toi koko orja-aspekti tähän näin tuli ihan niinku out of the left field. Headmaster James Mott. The Sewa Institute thought they could get me out of their hair by exiling me to this shit-kicker city. Little do they know I've discovered the secrets of this school. Did they expect to keep a lid on this? Now some stupid bitch is threatening to upend all my hard work by blackmailing me with false rape allegations. She's playing with fire. James Mott. What a nice backpack. I doubt it will do the owner much good here. Let's keep it. I think this is gonna come in handy. Yay! Lisää inventory spacea. That's always nice. Voidaankin ottaa tästä saman tien jotain järkevää mukaan. Keisarillisen Kiinan ajatus tuon puoleisessa oli käytännössä sama kuin eläviä maailma, mutta kestää ikuisuuden. Jos oli tällaisessa jonkin ammatin edustaja tai sosiaalinen hierarkia hylkiö, on olemaan sitten myös kuolleiden maailmassa. Joo, siis mä ymmärsin se esimerkki, siis ei se esimerkki ollut, mutta se, että lause alkoi, että sama orjilla, silleen niinkun... Mä oletin, että se oli niinkun... Ton lausen alusta mä siis oletin, että se oli niinkun... relevanttia johonkin. Pelkästään tuo esitysmuoto hämmensi mua vaan niin paljon. Joo, ei siis kyllä niinkun... Kyllä mä niinku tuon koko pointin ymmärsin, että jos olit erityisen hyvä maanviljelijä, lakimies, vessojen siivoja, orja tai mitä tahansa muuta, niin saatoit ansaita sen asian jumaltason, jolloin elävät ammatin edustajat palvovat sinua jonkin sortin jumalana. Joo, siis niinku... Kyllä mä niinku... Ideana tuon tajusin. Mä vaan mietin, että se kuulosti siltä, niin kuin se olisi liittynyt jotenkin suoraan johonkin, mitä mä sanoin tai mitä tässä tapahtui, niin mä ajattelin, että missä siksi mä jotakin. Mä olin ihan pihalla. Eihän siellä poliisiasemalla ollut mitään lukko-ovia. Harmi, että... Eiku, näinhän mä näin. Armorissa me ollaan käyty, Information Desk on vaan avoin, Security Roomissa me ollaan käyty.
Interrogation room. Criminal investigation. Criminal investigation näköjään on se, mihinkä toi meidän rööri johtaa. Interrogation room. Siellä mä en mielestäni ole ollut. Tullaakohan tonne poliisiasemalle vielä takaisin? Mua lähinnä häiritsee se, että sieltä puuttuu näin paljon näitä memotskeekkelejä. Puuttuu 3. Näkeekö se on tarkistettu? Tallennan jos kuolen matkalla. Ainakin me saatiin uusi backpack. Olisi kyllä siistiä niinku kyetä saamaan lisää staminaa niinku flättinä vaan, että meillä olisi vaan suoraan enemmän staminaa. By the way, muuten jos täällä päätyy olemaan tilanne se, että täällä ei oikeesti ole yhtään mitään, niin mä voin aina vaan reloadaa ton mun tallennuksen. Varppaa takaisin sinne. Ei tarvi juosta koko matkaa takaisin, jos tää nyt päätyy olemaan täysin turha reissu. Ahaa. Se on laudotettu. Ja siellä oli noutti. Hetkinen, mitä noutteja multa puuttuu? Muista enää. Challenge accepted, mä oon lukenut. Joo, se alkoi opiskelee sitä. Tää oli mun mielestä kaikkein mielenkiintoisin näistä ihmeen sivutarinoista ihan vaan sen takia, että tää oli niin normaali. Tää ei ollut mikään avaruusmatkailu tai mikään... Hei, täälläkin on tämmönen salainen vipu. Ei ollut mitään ihmeen AVD-metsästystä tai muutakaan fantastista, vaan se oli tyyppi, joka eli elämäänsä. Okei, mainiota. Tässä on ollut tallennuspaikka. Äkkiäkö sitä paikkaa käyty läpi? Käytetään sitten vaikka noita ihme stamina-potioneita, niin... Noniin, siinä toinen. What? There's a body here wearing a Sewa uniform. There's a memo here. I don't know who she is. I don't even know why I'm here. Please, let me go, please. Who were they interrogating him about? There's something else in his pocket. Me saatiin avainkoodit niihin 2 luokkahuoneeseen. It's a password list for the senior classrooms at Sewa High. Miniseikkailua. Vittu, mehän 100% tää peli tätä menoa. Voi helvetti. Huomasin vasta nyt, että tämä peli olikin Vicious Sisters, eikä se Titlen Viscous Sisters. Ja että Titlessä oli hauska vitsi. Voi vittu. Vain 6 tuntia mennyt striimi. Kyllä. Onhan se mainittu tässä pelissäkin moneen kertaan sen Vicious Sisters. Kyllä.
Viskoosisiskokset. Ei. En tykkää sinusta. Ai! You know what, mä en halua ottaa tota. Kunnon saveskummaamista. Sitä meeting room oli. Niin se oli tää. Mulla on tuo evidence storagenkin läpitte menty. Poliisijäväki on kadonnut tästä. Pitääkö sitten enää mitään missattuakaan? Onko mä sitä oikeesti vaan missannut se yhden noutin? Eikö tota saa tällä pois? Okei, mutta tää tarkoittaa nyt sitä, että me voidaan mennä sinne... Se tosiaan mahdottomuus. Ei niin. Mut... Mä oon kuitenkin mennyt moneen kertaan kaikki huoneet läpitte. Mä jopa otin yhdessä vaiheessa selvää siitä, että voisiko semmonen noutti olla tämmöisessä lockboxissa. Mutta mä oon avannut niitä jo niin paljon, että mä oon tullut siihen tulokseen, että ei se voi olla. Kaikki muut huoneet mä olen käynyt läpitte. Toisaalta se viimeinen huone, mistä tuli joku noutti, ohjas meidät takaisin sinne kouluun. Niin tietysti mahdollisuus tässä tilanteessa on se, että me saadaan sieltä koululta joku ratkaisu, joka johtaa takaisin tänne poliisiasemalle. Tää on hauska. Siis mä tykkään tästä, että tässä on tämmöstä niinku extra lore-juttua, mitä voi tutkia. Sillä, että tää ei edes oo silleen niin suoraviivainen kuin tää voisi olla.
Suotana mä pelästyin. Vittuako siinä teit? Ah! Olin nyt jotain. The final note! Here we go! Okei, elikkä viimeinen asia mitä Seholle oli tapahtunut oli se, että se oli päätynyt soittamaan sitä saakelin klarinettia. Lähes sattumakauppana. Strange company, Seho Gill. I stayed late at the school one night to finish some overdue homework. I had taken the recorder out and left it on the desk while doing my work. At some point I must have dozed off. When I woke up the school was dark and everyone had left the building. To make matters worse, my phone was dead and someone locked the doors. I looked out the window but all I could see was the creepy black void. That's when I started to panic. Then she arrived. I had never seen a girl before. Eikö siis? I have never seen this girl before. Vittu, jätkä on ollut koulussa, kuinka kauan eikä ole nähnyt kertaakaan tyttöä. I had never seen this girl before, but she was a total 10 out of 10. She was wearing an old Sewa uniform, which was a little weird. She seemed to expect me too. Hey, I wasn't about to complain. Eli se oli todennäköisesti se Lasoli, jonka se tapas. Black Magic Girl. She told me to call her Nuna. Okay, ei se ollutkaan. I don't know why she insisted on being called Big Sister. She looked my age, if not even younger. She took my hand and led me through the school's dark halls. She looked so familiar, but I couldn't put my finger on it. I couldn't believe this hottie even wanted to spend time with me. I was so caught up in the moment. I almost forgot how weird the situation was. She was super curious about my world, and we talked for what felt like hours. She seemed stuck in the past. At one point, she asked if I'd like to see something neat. Who was I to refuse? She walked to the center of the room and began levitating. Hei, Noona on muuten silleen snadisti tuttu nimi. Se kolkuttelee jotakin pieniä kaapeja mun muistini nurkissa. Se saattaa olla ykkösestä. Hevaake on. Tässä tutkitaan hieman sidequesteja ennen kuin palataan päätarinaan. The Codex Illuminus. She told me all these powers could be mine, and more. She would happily teach me her secrets for a price. She only asked that I give her the rosewood recorder, which she claims was a personal family heirloom. Something didn't feel right though. I told her I needed more time to consider it. Then I woke up for real, but I knew what I saw wasn't just a dream. I couldn't stop daydreaming about what I would do with those killer abilities. Maybe I'd teach Myung-gil a lesson he'd never forget. I knew I had to go back, but I needed to prepare. I searched the old storage room for more clues. That's when I found an old tome called the Codex Illuminus. It confirmed all my suspicions. Ja ihan näin muistutuksena kaikille, tää Sehoha siis on se himeen plösö-oppilas tästä tän likaluokalta. Ja tää nyt selittää sen, että mitä hittoa se Seho yleensäkin teki siellä storage-roomissa, minkä takia se oli tekemässä sitä rituaalia. Seho nimenomaan yritti päästä tänne Komaan. Ja sehän pääsi. My pet succubus. I entered a shadow realm called the Coma. That girl was the local shade of Sewa High. My rosewood recorder is a relic, my key to returning. If I was to believe the Codex Illuminus, these relics would even control the shades that had imprinted on them.
I had the key, the book and the moxie. Why not have my cake and eat it too? I went back this time, played the recorder in front of her. She appeared restrained by invisible chains as she tried to attack. She nearly took my arm, but I finally had her under control. I had total domination over my very own dark kingdom with a pet succubus to do my bidding. Voi pojat, tää lähti käsistä. Ei helvetti. Sen takia se sakelin läski oli täällä. Se oli täällä ihan vaan sen takia, että se halusi panna jotakin vitun demonia. Voi vittu. Sen takia se avasi sen portaalin tänne. Voi perkele mikä mulkku. Ja mä melkein olin sen puolella jo, kun mä luin näitä tarinoita, kun sen traaginen backstory avautui tässä näin, mut voi vittu. Olisaa se pitänyt arvata. Joo, tää tarina meni käsittämättömän synkäksi yllättäen. Fucking hell. No niin, nyt meidän täytyy didlailla itsemme takaisin sinne kouluun. Onneksi ne pääsee suoraan tästä. How do I summon succubus? Tee perus XPlle. Mutta samaistuttavaa. Levaa mieleen se Meriwether in My Succubus Girlfriend. Toki siinä sarjakuvassa se päähenkilö ei halua olla missään tekemisissä sen sukkubuksen kanssa, koska se tietää, että se yrittää vaan viedä sen sielu. Se on ihan hauska sarja. Sillä on myös toinen vastaava periaatteessa reversed My Mancubus Boyfriend. Okei, se oli 304 ja 305. Eiks jes? Kolmosessa mä oon ollut jo. Mut 4 ja 5 on käymättä vielä. Ehkä me saadaan Sehon tarinalle joku loppu nyt tässä. Koska se tyyppi vaan katos. Sen jälkeen kun se telkes meidät sinne poliisiasemalle. Aha! Aha! Okei, no tuolla oli joku ovi jonnekin muualle. Moro. Aukea. Okei, tää oli vaan luuttihuone. 3/4 aukesi joku ovi jonnekin muualle vielä. Ei, saatana! Mä en luo avaudu. Ei kun jaa, ei sitä saakaan auki. Siinä on frame vähän viduillaan. Okei. Okei, me ollaan nyt löydetty varmasti kaikki noi salaset leverit, mitä tässä pelissä on tähän mennessä ollut. Vieläkään tiedä, että mitä ne tekee. Suuri mysteeri. Okei, miten me päästään täältä nyt takaisin sinne, missä tää tarina oikeesti jatkuu? Suoraan oikealle ja alas. Kattokaa, kun se ei mene murhaopettaja tulee vastaan.
vittu! Lutiseva lattia. Käy tallentaa nopea. Toivottavasti se nyt ei tule tässä vastaan. Jossain ikivanhassa Grimoireissa oli muistaakseni ohjeet sukkupuksen summonoinnille ja siinä varoitettiin erikseen, ettei saa panna. Kuulemma ei ole nautinnollista. Ei varmaan joo, jos se kirjaimellisesti vaan tappaa sut siinä samalla. It's a method of just draining your soul away. So, probably not worth it. Niin. Mitä sillä sukkupuksella teet? Lähetätkö se joku sun vihamiehen kimppuun? Ne paneen tota ja sit se kuolee ja sit sä oot silleen haha lol. Okei, tää taisi itse asiassa olla... Mä muistin, että tää oli toinenkin tällainen ovi. Ja se oli vissiin tämä nimenomaan. Joo, nää näkyy kartalla. Tällaisina ihmeen harmaina ovia. Olis kyllä melkoinen jäynä? Olis. Silleen... Ei vittu, jatka mä kuoleminen helvetin, haha! Just a prank, bro. I made you fuck a succubus. Oh, fuck you! Kuihtuu pois. No okei. Tää taisi olla nimenomaan se toinen ovi, minkä mä näin täällä näin. Elikkä siitä ei olisi ollut yhtään mitään hyötyä sitä ovesta. Joka tapauksessa aikaisemmin. Hetkinen. Kumpiko näistä nyt johti kumpaako? Noissa on lojenkituskuva. Toi vie... poliisiasemalle vissiin? Joo. Ei kun sinne ihme high schooli, sori. Tää vie sinne subwayhin. Okei. Hetkinen, mitä me oltiin täällä tekemässä? Niin, Control Centerin piti mennä. Onko tässä jotain pikatallennuspaikkaa ihan vieressä? We'll be fine. Mä sanon. Kunnes me ei ollakaan enää fine. When the train arrives, the driver will see the password. Niin, se oli se vihje, mikä me saatiin. Ei taas. Miksi se AV:n peräreikä nyt on meidän kimpus koko ajan? Okei, se on lähtenyt pois. 정상 출입문이 열리지 않으면 출입문 옆 의자 밑에 있는 비상 한기가 빠지면 손으로 출입문을 연 후 승강장 안전문 수동 개방 손잡이를 화살표가 앞으로 신속히 대피하시기 바랍니다. There was a fire in the train. Please evacuate the train. 995 10 21. Could this be the password I need?
No ei toi nyt ole ensimmäinen asia, mitä se saakeli junankuski näkee, mutta hyvä, että sä nyt päätit, että toi on se salasana. 速やかに退避してください Mä nyt olisin melkein kuvitellut, että se olisi ollut tuo ihmeen junaradan puolella jossakin. 화재가 발생했습니다. 손수건이나 옷으로 입과 코를 막고 신속하게 옆칸이나 안전한 곳으로 대피해 주십시오. Hei, kattokaa. 승객님, Kielimiehiä. 지금 열차에 Tänätää, tänätää. The breaker switches aren't labeled. Which one should I flip to turn off the emergency signal? Ei. En minä tiedä. Älä kysy multa tämmösiä asioita. Which one should be the breaker switch? Miksi näitä ei ole labelöity mitenkään? Why are they not named? Why? For the love of God, why? Aivan perfekti. Aina vasen, jos mahdollista. Okei. Okay. Niin tääkin sanoo. Okei. Okay. Next the center row. Aina vasen. Good. Next the bottom row. That should do it. No good. There's gonna be an easier way to figure this out. Okay, well, fuck. We tried. Control room breaker blew a fuse today. I used to work as an electrician, so restoring the power was a piece of cake. The station master rewarded me with the news I'm being transferred. Can you believe this guy? He actually asked me to write down instructions for dealing with the breaker if it happens again. Well, I prepared the instructions and left them in the breaker room. But since he's so dense, I doubt he'll appreciate the puzzle I made out of them. Vai että sellaista? Koska se Heurake muuten on alkanut Battle Rightia taas pelaamaan? Life as a station maintenance worker has been a real pain in the ass. They keep shuffling me from station to station. Working at Singryung has been a nice change of pace though. It's close to home, so the commute's not half bad. Maybe I should find a way to make myself indispensable here. Then they'll have to keep me on staff, right? Voidaan tehdä se maski tässä. Should be able to consult the safety manual to make something with the materials I have. No kun katsoo, ne aikaisemmat on ollut sellaisia, että mä ymmärrän, miten tää Mina voi satuttaa itseänsä tehdessään niitä. Koska jos sä feilaat sen ihmeen quick time eventti, mikä tulee tässä craftaamisessa, niin tää hittaa itseänsä siinä samalla. Mä ymmärrän, koska se ensimmäinen oli semmonen, että sä rakensit taserin akusta ja jostain muista osista. Niin joo, ymmärrettävää. Semmonen, sä sähkötät sillä itses helposti. Ja sit se toinen oli caltropseja, mitä sä teit nauloista ja liimasta ja langasta vääntelemällä. Niin again, mä ymmärrän, että jos sä sen feilaat jotenkin, niin sä onnistut tökkäämään itse sille naulalle ja tyyliin sormeen. Mut mitä helvettiä, sulla on muovipullo, märkiä saakelin noit kahvipusseja ja sit toi kasvomaski. Miten sä helvetti näillä satutat itses? Meni vaan katsomaan, kun se pelaaja. Vastaus on ei. Ja. Mä katsoin, että viime vuoden loppupuolella siihen tuli joku päivitys.
Et limited time voi saada kaikki herot itselleensä. En ollut huomannut koko juttua ennen kuin nyt vasta tänä vuonna, mutta... Eipä sekään sitten vissiin ole hirveästi ihmisten peli-intoa nostanut. There's a page here that says a basic gas mask can be constructed from everyday household objects. The actual page containing instructions has been ripped off. Maybe I can improvise. Taitava tyty. No joo, mut joka kerta kun tää on näitä rakentanut, niin tällä on ollut ohjeet. Se ensimmäinen kerta kun tää rakensi sitä taseria, niin tällä oli siinä samassa huoneessa se vanha poliisi, joka selitti miten se tehdään. Sitten silloin kun tää teki niitä caltropseja, niin tällä oli sen metsästäjän kirjoittamat ohjeet, jolla tää niitä rakensi. Steamin mukaan siellä pitäisi olla 100-300 päivittäin. David hylkäsi sen peli jo joku aikaa sitten. Mutta tää, miten tää nyt niin kun tätä rakentaa, niin näköjään tää vaan improvisoi. Ja sitä katsotaan miten käy. Let's do this. Dampen the surgical mask first. Toi liikkuu paljon hitaampaakin nyt. Toi meidän QT-systeemi. Koska tässä on pienempi mahdollisuus sanuttaa itteensä. Mä haluaisin kyllä nähdä, että miten tää teloo itteensä kastuttaessaan surgical maskia. Silleen niin kuin, että sulla on face mask, sä pistät siihen vettä ja se jotenkin onnistut leikkahan sormeen saavan. Let's cut the plastic bottle to fit my face. Okei, tässä on mahdollisuus. Sä saatat leikata itse sormeen tai jotain. I think I can insert this coffee filter within the plastic bottle I clipped. Ja okei, tos ehkä siinä muovipullossa on teräviä reunoja sen jälkeen kun sä oot itse leikellyt sen saksilla, niin ehkä siihenkin voi satuttaa vähän itseensä. Just attach it to the mask and finally it looks perfect. Does it? You crafted the gas mask. Mainiota. Mä katsoin, että kun toi ihmeen merkki tuli tän naaman eteen tuolleen noin, niin mä ajattelin, että hetken, onks toi se gas mask? Ai. Nauti. Yllättäen tämä oli nimenomaan se viimeinen. Blood of the Ancients. Oral tradition holds that the latent power of shamanic blood awoke certain individuals during the dawn of humanity, thus blessing them with sight beyond. They used their powers to travel beyond the boundaries of the known waking world. They returned from these dangerous expeditions into the unknown with the boon of knowledge for their fellow man. Society both feared and respected the mysterious arts they practiced. They refined their knowledge over many millennia, passing on their traditions and rituals. Today their descendants wage an unending war against hostile entities from the Shadow Realm, the Miko of Japan, the Bobohizan of North Borneo, the Mudang of Korea. Their legacy spans the globe and connects them in this crusade of light. Mielenkiintoista. Tässä vähän yhdistellään niin kuin useiden eri kulttuurien näitä uskomuksia, mikä on ihan mielenkiintoista. Okei, me löydettiin nyt kaikki nootit täältäkin. We have been doing quite well for ourselves. 4 ensimmäistä aluetta 100%. 2 aluetta jäljellä. Sairaala ja sitten joku mysteerimesta. Niin mikä se putsle oli, mistä toi puhuu?
Niin left them in the break room. Se ei tossa se on. Staff lodging. Staff lounge. No, joka tapauksessa viereiset huoneet. Aha. There's some kind of diagram posted on the wall. Looks like there's a discernible pattern in the design. Okay. Let's putsleillaan. Inventori tuolta noin ja tämä auki. Okei, patterni. Onks toi se patterni? Voiko se olla? Katsotaan. Katsotaan, ymmärsinkö mä tän. Dang it! Mä ajattelin, noin mikä mä äsken painoin oli ne, missä on ainoastaan 3 terälehteä värjättynä. Kaikissa muissa on 4. Pitääkö ne olla väreittäin? That I do not know. Se voisi olla melkein vain noin punaiset. Koska noin on punaisia noin nappulat. Olisiko se niin yksinkertainen se ratkaisu? Nope. Okei, eli tässä on joku patterni. Tässä ei ole myöskään mitään, mikä olisi tässä 3 kertaa. Niinku suoraan, mikään kuvio. Kahteen kertaan on kyllä. Heti löytyi Battle Right Match, ei se ole kuollut. Herra jestas. Ainakin 3 ihmistä pelasta. Mutta eikö se sitä aikaisemmin ollut? Onko se ainoastaan jenkkivyöhykkeellä tyylipelaajia? Koska time zones. Mitä helvettiä? Tässähän on ihan oikea putsle.
Vaan sinisistä saa kokonaisen kukaan, onko näin? No pentele, sinähän olet oikeassa. Okei, eli se on keski, vasen, oikein. Jee! Herrake sen ties. Hän ajattelee kuin aito... mikä tää tyyppi oli? Okei, Herrake ajattelee kuin oikea sähkömies. Minä ajattelen kuin tyhmä Station Master. Tällä pääsee pois ovesta. Ole hiljaa. Se Dorka 69 pyörii nyt taas tuossa ulkopuolella. Mä haluan muuten... Mä tallennan nopein, mä haluan myös tarkistaa yhden asian. Mä en mennä tarkistanut yhtä huonetta ikinä. Ja tätä kautta mä pääsin tarkistamaan se kaikkein nopeiten. Se 3-3 on aina vähän hämmentänyt mua. Tässä pitäisi päästä suoraan sinne kouluun jo. Tarkistan nopeasti, että pääsikö sinne 3-3 nyt meidän uuden avalukukirjan kanssa. Sinne pääsee toiselta puolelta, mun mielestä se on lukossa. Sitten taas toiselta puolelle. Se nyt on nopeasti tarkastettu. Sitten kun tää päätyy olemaan täysin turha reissu, niin mä voin vaan loadaa sen subway stationi. Ja toista kautta tänne pääsee. Niin, tonne toiselle puolelle tätä luokkaa ei pääse ollenkaan. Se on vaan lukos. It's just forever locked. Eli edes tää, koska se, mä huomasin tossa äsken, sen takia mä käyn katsoa niitä noutteja välillä. Huomasin meinaan, että ne oli eri luvut niissä kahdessa eri paperissa tohon 3-3. Mut näköjään se vaan on ikuisesti lukossa, joten nevermind. Jatketaan siitä, mihinkä jäätiin äsken. Niin, nyt me päästään sinne junaan. Tuosta kautta ulos. Hello? You should think twice before getting on that subway car, Mina.
You again? Your threats aren't gonna work, pal. I'm not threat. Hold on, did you have something to do with this delay? You're better off staying out of this. Do not get on that train and stay away from the hospital. You'll be playing right into their hands, trust me. Give me one good reason why I should trust you. How about starting with your real name? That's what I thought. There are people who will actually help me at the hospital. We're done here. 그림자들에 둘러싸여 버렸어. 좋아. 정신 똑바로 차리고 최대한 자연스럽게 행동하자. Itkeekö toi vasemmalla puolella oleva naisaave? Ei kun jaa, nyt kun mä katson tätä oikean puolen jätkää, niin niillä on tommosia uurteita niiden kasvoista, tommosia kummallisia. Ehkä se on vaan sellainen. 다들 어디로 가는 걸까? 이건 또 무슨 냄새지? 연기? 열차에 들어갔어. 어떻게 된 거지? 여기까지 쫓아왔단 말이야? 집중하자. 마스크를 쓰고 몸을 최대한 낮춰야 해. 내 기억엔 비상레버가 여기였다고 있을 텐데. 여기 있다. 이 녀석이 당장 나오지 못해! 연기 때문에 날 못 본 것 같아. 빨리 도망치자. Joo, mä craftasin ton maskin matskuista. Se oli yksi sidequesti. Mä oon nyt huomannut, että tässä on selkeä patterni siihen, että jokaisessa chapterissa on todennäköisesti alternate endingi. Ja mä olen nyt jokaisen niistä endingeistä saanut vissiin sen parhaan mahdollisen endingin nimenomaan craftaamalla noita sidequest-esineitä. Ensimmäinen oli tosiaan se, että me craftattiin taseri. Ja kun toi ihmeen psykoosinainen, joka äsken tappoi puolen junaa, niin yritti tappaa meidät, niin mä sain sille, tai tää hahmo ampui siinä kutskeneessa taserilla sitä naista ja pääsi karkuun kakkoschapterin. No itse asiassa siinä kakkosessa sillä ei ollut hirveästi merkitystä. Me tehtiin ne caltropsit, mutta ne ei pysäyttänyt sitä ollenkaan. Vasta sitten se romahtava scaffolding pysäytti sen, että ne caltropsit ei oikein tuntunut tekevän sille mitään. Mutta nyt jälleen kerran niin toi ihmeen homemade gas mask auttoi yllättävän paljon. Tilanne vähän niinku perkelöityy kyllä. I'm finally here. This underground facility connects Sewa Station directly to the hospital. Yesol and the others must already be there. Niin tietysti meillä ei ole sairaalan karttaa. Oh god. Ei! Come on! Mitä mä nyt sain ton smähällä? Se kuulostaa kyllä järkyttävältä, kun tää imeskelee tosta ihmeen purkista. Oho, täällä alkaa olla oikein paljon näitä saakeli lentoja. Yesol's calling. I bet she's wondering why I'm taking so long. Hey Yesol, what's up? Where are you? We don't have all night. I just arrived. Let's just say it's a long story. Save it for later. I'll be waiting at the info. Hello? Everything okay? Damn it, not here. Yesol? Yesol! Line's gone dead. I hope she's okay. Tässä maailmassa mulla ei ole mitään luottoa siihen, että kukaan on ok. Hei, tässä pääsee Silent Hilliin. Sehwa Foundation. Ui.
Mikä ihme Bubblehead-nurse? My rite of ordination, Minsu. Having completed my service as deacon, the time for my rite of ordination was finally upon me. I remember the day vividly, but not because of the special milestone it represented in my journey to enter the Catholic priesthood. My church was to ordain 2 of my fellow brothers and I. We onks prostrated vai prostated? Kumpi niistä on oikea sana? Ilmeisesti prostrated. We prostrated ourselves before the altar while the religious faithful sang the Litany of the Saints. Following this, I watched as each brother knelt before the bishop to receive his prayer. Toki varmasti katolisessa kirkossa on myös prostaattaa vähän kosketeltu. When it was my turn, I too knelt before him and closed my eyes. He placed his hands upon my head to confer his silent blessing. Silent Hillissä olisi kiva käydä. Ei siis se psyykkinen purgatorio, vaan se normaali pikkukaupunki. Teknisesti ottaenhan sä voisit käydä siellä. Menet Jenkkeihin ja käyt kyläisessä nimeltä... Dangit, mä unohdin sen nimen yhtäkkiä. Centralia. Ai. Mä ajattelin, että mä ehdin vaan kävelee siitä, mutta I was wrong. Niin tietysti eihän meillä ole karttaakaan tänne vielä. Disgusting vines are blocking the path. I should try to find another way into the hospital. No. Sikäli jos tosta ei pääse, niin vaihtoehdot on vähän vähäiset. Kiinnostaisi aivan älysti käydä tommosessa leffakuvauspaikassa ja peliin liittyvässä paikassa just se Silent Hill tai Raccoon City. No Raccoon Citystä ei ole olemassa semmos niinkun... Onkohan... Se taitaa olla ihan vaan kuvaussetti, mikä on kuvattu noihin Resident Evil-elokuviin. Se ei taida ikinä olla. Mä tiedän, että toi Welcome to Raccoon Cityssä se on vaan kuvaussetti. Mä en oo ihan varma noista Paul Andersonin elokuvista, että onks niissä se ihan vaan setti vai onks niissä käytetty jopa ihan oikeet kaupunkia, missä ne on käynyt. Mutta Silent Hill, sehän perustuu ihan oikean kaupunkiin nimeltä Centralia, mikä löytyy Jenkeistä. Menee sinne ja heitä Silent Hill -kuote ja sitten minut hakataan. Olisi mahtavaa. Siis sehän siinä onkin nimenomaan. Centralia ei ole... Siis Centralia on kirjaimellisesti melkeinpä niinku Silent Hill. Koska Silent Hillillähän kävi se, että siellä oli se ihmeen kaivospalo siellä kaupungin alla, mikä johti siihen, että se koko kaupunki tyhjeni, koska, you know, se kaivos vaan paloi ikuisesti. Ja Centralia on kirjaimellisesti tämä. Siellä syttyi kaivospalo joskus kymmeniä vuosia sitten, joka palaa vieläkin, ja se kaupunki on nykyään aavekaupunki. Siellä on vissinkin joku muutama kappale ihmisiä, jotka vielä jostain syystä asuu siellä, mutta niin kuin overall se on ihan täysin tyhjä. Noakin oli vain blocked by vines. Dang it. Myös itse asiassa Siren-pelien Hanuda perustuu sellaiseen hylättyyn japanilaiskylään. Sen nimeä mä en ikävä kyllä muista. Mä voin... Otakas hetki, mä voin nopeasti sen etsiä teille, koska mä tiedän sen, mistä sen löytää.
Vau, minkä takia mun nettini ei toimi. Alo. Yes. Hanudan kylä Siren-peleistä perustuu sellaisen kylän Japanissa kuin Chichibu, joka löytyy Saitaman läänistä. Se on taas semmonen hylätty kaivoskylä jossain vuoristossa. Perhana kun ei meillä kattaa. Koko ajan automaattinen reaktio. Hyvän näköinen toi kasvi. Also nyt mä vasta huomasin noin ihmeen kädet, jotka kuikuilee mua tuolta oikeasta ylänurkasta. Hello. Do not touch me. Hei, siinä on kartta. There are clear signs that a struggle took place here. Was Yesol waiting for me here? Someone's calling me. Father Minsu? This is the first time I've heard from this number. Maybe. I assume you're Father Minsu. You may simply call me Minsu. If the title makes you uncomfortable, I am Yesol's colleague. She told me you were coming here. You know Yesol too? Are you a Ghost Vigilante? Indeed. She must really trust you if she shared that information. Speaking of Yesol, I'm kind of worried about her. I think she's in danger. Have faith that Yesol's safety is in the Lord's hands. You must stay vigilant. Sewa Hospital has been swarming with mad shadows since your arrival. Where are you? I can go there. I need to deal with some other matters first. That said, there is a way you could lend a hand in the meantime. I left behind a bottle of blessed water in the chapel, before the hospital got overrun by foul spirits. The chapel is at the funeral hall. If you can find a way in there, I need you to make sure it's secure. We'll need it for later. Holy water, I'm trying to perform an exorcism or something? In a manner of speaking, yes. Look for a blood-painted door. When he seeth the blood upon the lintel, and on the two side posts, the Lord will pass over the door. Jos Saitamassa on monia hylättyjä kyliä, ainakin Ysärin alusta lähtien autioitu hemmetisti, joten paljon kyliä, joista ammentaa inspistä kauhupeleihin. Varmasti joo, mut spesifisti nimenomaan Hanudan kylä on ottanut inspistä siitä Chichibusta, koska se on just se semmonen niinkun kasvien, siis se on vuoristossa se kylä, ja se on ihan täysin niinkun metsän valtaama. 5 ihmistä asuu Centraliassa vielä, ja niillä on oikeus asua siellä, kunnes aika jättää. Se on kyllä vähän villiä. Vähän samalla lailla kuin Tchernobylissä asuu ihmisiä vielä jostain helvetin syystä. Tai ei nyt suoranaisesti Tchernobylissä, vaan siinä... Mikä se helvetin kylä on, mikä on yleensä se kaikkien kauhukumotusten lähde, mikä on siinä Tchernobylin vieressä. Vähän niinku toi. Moro. Pripyat, kyllä. Eiks Pripyatissa asu vielä ihmisiä? Mäkin unohtanut, että mulla on näitä ihmeen tulitikkuja. Mäkin 30 näitä. Mä käytän noita ihmeen tulitikkuja ollenkaan noiden veden karkottamiseen, kun ne on niin helvetin harmittomia melkeinpä suurimman osa ajasta. Emergency doors, room's door was left open. Okay. Mitä tapahtuu? Ah, someone is still here.
Maybe I can sneak by. Do I want to? Hei, tallennuspiste tää nurkas. Oh my god, me ollaan Medical Center B:ssä. Kattokaa kuinka paljon nuolia tästä. Ei jumala, oh my fucking god, tää on iso paikka. Tää saakeli sairaala itsessään on suurin piirtein yhtä iso kuin se saakeli koulu ykkösessä. Okei, ennen kuin mä menen toiseen rakennukseen, niin haluan tutkia tämän paikan loppuun. Hetkinen. On se auki. Mietin, etteikö mä nyt on avannut jo. Moro. Niin kuin mä sanoin, ei noista oikein mitään niinku yllättävyyksiä noista möröistä. Ne vaan on. Sitten ne menee, mä juoksen niistä ohitte ja that's it. Mun mielestä niitä ei pysty edes kokonaan karkottaa, sä pystyt vaan hätistelemään. Helvetti, toi oli kätevä. No itse asiassa... Hei! Fuck off. Okei, näköjään se pystyy kokonaan karkottaa. Alright. Well, I guess I can kill them. Joo, mä oon tähän asti pelannut ilman sitä tietoa, että mä voin tappaa ne. Mut toisaalta niistä ei oo oikeesti ollut niinku mitään kunnon vastusta tähänkään mennessä. Ne on vaan ollut. Intracranial hematoma, bruising and bleeding within the skull, fractured humerus, upper arm bone, pulmonary contusion, lungs filled with liquid from broken vessels. Hienon näköinen tuo kuva. Tribal plateau fracture, a broken leg bone. Ei tibial plateau fracture. Me ollaan Sehva hospitaliin. Area can only be accessed by medical staff when the door is closed. I'll need a pin to open it. Okay. Niin kun ne ihmeen kattomörökki, mitä tuolla välillä on, mikä heiluttelee noita käsiänsä, niin ne on ihan sama juttu. Ne on, mut at the same time doesn't really matter. Se voit vaan juosta niistä ohitte. Okei, se on lukos. Tää on kyllä hyvän näköinen peli. Mä tykkään tosi paljon tästä artstylista ja näistä maisemista. Tästä täällä on palvottu. Taas tää hyppii näitä sivuja ihan hirveesti. Kunnolla natisee sairaalaovet. Moro. Oh gosh. Hei. Nyt sä oot vähän ikävässä paikassa. Se ei vaan tiputa sieltä mitään paskaa mun niskaa, jos mulla on tois tulitikku päällä. Okei. Fine by me. Mikä Silent Hill tämä on? Kaikki saakeli ovekki on lukossa. Noniin. Vessaan sen tän pääsi.
mikähän traaginen asia täällä sairaalassakin on tapahtunut. Vai onkohan tää vaan perusjuttu, että koska sairaala, niin lots of dead people. Sakeli tulitikukkia ihan ilmaisia. Mitä noi tekee? Peli alusta asti mä oon löytänyt noit. Tää peli edes träkkää sitä, että missä kaikkialla mä niitä on painellut. No okei, tää sairaala voi olla iso paikka, mutta täällä on kirjallisesti kaikki ovet lukossa. Vähän voisi ottaa tästä äkkiä ilmatteet. Miksi tässä kestää näin kauan avata ovi? Kesti noin kauan ottaa selville, että se on lukossa. Aivan niin kuin jokainen muukin saakeli-ovi tuntunut olevan tähän mennessä. Shelves are lined with various documents and files. They look as though they've been meticulously organized. Mä haluan lukea ton Minsun tarinan ihan järjestyksessä. Moro. Hei, you know what? Fuck off. Just viime hetkellä väisti. Se vaatii avainkortin. Okei, eli B-siipi on ainut mihinkä me voidaan muutenkin päästä. No, sitten mennään. Mikä ihmeen ruukkukasvit oikein olevinaan? Moro. Door is locked. Onko se nyt vittu tosissas? Mut... Kirjallisesti kaikki ovet tähän mennessä sitten on lukossa. Meidän täytyisi päästä C-siipeen. Ei niin, me ollaan B-siivessä tällä hetkellä. Meidän pitäisi päästä C-siipeen. No, mitä helvettiä. Hei, tiedätkö sä yhtään, miten täältä pääsee pois? Hello? Finally, I've been waiting all evening. Where have you been? Could you, help me open the door to the chapel, sir? Forget that! I need your help right now. Yeah, but nothing! You were supposed to bring me those images. I need to cross-reference them with our unfortunate victim here. Now please, bring me those X-ray images from the medical center. Then we'll talk about that door. No vittu, kun mä kävin siellä jo. X-ray room, okei. Okay, no.
Äkkiäkö me sinne juostaan uudelleen? Se oli tässä kerroksessa. Joo. Just fucking get fast. Vedetään tommonen. Medical diagnostic images created from electromagnetic radiation. Very nice. Vaan helvetin nopeita samaa tietä takaisin. Kuinkahan kauan tää vaikuttaa? Voisi ostaa toisen tämmösen purkin tuolta. Varmaan paras itse asiassa, minkä mä voisin ostaa, olisi se... Niin pääseekö tästä ylös? Never mind! Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you! Help me, doctor! I think there's a weird woman after me. When I describe the symptoms, hang the x-rays in their proper spaces on the light box. You can manage that, right? Toivottavasti mä muistan, mitä siellä luki siellä X-ray-huoneessa. Okay, sure. Alright, looks like some occipital trauma was sustained, causing an intracranial hematoma. Intracranial hematoma. You could probably say the poor chap was in over his head. Oh my god. Intracranial hematoma. Voi helvetti, mä luin ne sieltä. Mä luin ne, mitä ne oli siellä huoneessa. Se oli niinku kallon sisäinen verenvuoto. Olisiko se niinku 4? Näyttäisikö se kallon sisäiseltä verenvuodolta? Mä en oo ihan varma, mitä tuossa kakkoskuvassa tapahtuu. Ykkönen näyttää aika normaalilta. 3 on ihan muuten vaan fucked up. Okay. Okay, moving right along. I'm seeing a fractured humerus in multiple lacerations across it. I'm guessing this guy won't be up in arms anytime soon. Fractured humerus. Oi saatana, saatana. Mikä on... Kun ne luki siinä vieressä. Humerus, humerus. Olisiko se 3? Onks toi aika humerus? 4 on niinku, onks toi murtunut... Mistä kohdasta toi on murtunut tosta 4? Se on niinku värttinäluu. Vissiinkin, mikä tossa 4 on paskana. 2 on olkapää. Olkapää se ei ollut. 1 kaikki kädenluut näyttää olevan aika lailla paskana tosta. 3 on sitten tää... Niinkun... Hauiksen kohdalta. Hitto, kumpi se oli? Onko se 4 vai 3? Mut sitten taas fractured ja broken on taas vähän eri asia, mut mikä medical-termistössä nyt onkin mitä. Voi saamari.
Arm. Arm viittasi enemmänkin siihen, että se on joko 1 tai 4. This one? Alright then, This is bad. I'm detecting a right-sided pulmonary contusion and subcutaneous emphysema. Yes, there's probably a lot he'd like to get off his chest right about now. Right-sided pulmonary contusion. Ainut missä mä näen edes jotain tapahtuvan, niin on 2. Sehän oli nimenomaan... Eikö tää ollut se jotain vettä keuhkoisi juttu? Alright. Finally, it seems there's a bicondylar tibial plateau fracture here. A shame, really. I bet he was rushing to work to get a leg up on the competition. Se taisi olla toi 1. Here we go. Okay, that's it. Now let's see what we have. This can't be right. These pictures don't align all with my assessment. Again, try to keep up this time. Ota vähän mä säästän omaa aikaani. Mä ajattelin, että siitä tulisi jotain rajumpaa, jos sä et tietäisi niitä kaikki. Bruising and bleeding within the skull. Joo, eli se oli oikein. Upper arm bone. Se oli fractured humerus. Voi perkele. Joo, tän mä tiesin. Tän mä tiesin. Okei, kirjallisesti ainoa mikä mulla oli väärin oli se käsi. Se mitä mä epäilin kaikkein eniten. Tää tallennus jopa muistaa sen, että mä olin käyttänyt toi ihmeen drinksu. Mä voin käydä nyt. Täältä mä halusin ostaa sen kahvin, koska se on todella hyvä esine. Stamina does not deplete. Fucking mä otan niitä 2, koska toi on ihan uskomattoman hyvä. Enkä mä tiedä, koska mä seuraavan kerran tuun näkemään noit myynnissä. Perhana. Ois pitänyt vaan luottaa omaan intuitioonsa se lyödä toi saakeli 3 sinne. Good job. Looks like the X-ray results match up with my initial assessment. Oh yeah, you were heading to the chapel, right? Well, we're all finished here, so go ahead. Well, could I use your keycard to open the door? What? The door isn't locked. You just need to give it a good, strong push. Ai. Jaa. Voi perhana. No mut ei saatu myöskään avainkorttia tuota kautta. Tää on nyt hieman... Tää sä leijut siinä. Aha! Tää on nyt hieman kasvien valloittava tämä mesta. Ai saakeli! Ai perkele! Juodaan sitä grändiä. Ai hemmetä, tää ihmeen visvasyyli on ihan joka paikassa.
No niin, sehän oli se yksi noutti itse asiassa. Ei. Mikä se oli? Oliko se tämmönen noutti, mikä mä löysin? No jotainhan se sanoi kuitenkin, että verinen ovi merkkaa tien. These chairs appear to be suspended in midair. Could this be what Minsu's looking for? You received holy water of separation. I've got your holy water in hand. Commit your work to the Lord, and your plan will be established. I knew my work in blessing the water tonight would not be in vain. You have done a fine job, my girl. I have concluded my own work as well. Come to the ward. I'll wait for you in the pharmacy. You'll have to use the pin 0815 to open the door near the X-ray room. Okay, I'll see you soon. White light, Minsu. What I expected to be a symbolic gesture invoking the Holy Spirit turned out to be a much more. A brilliant white light instantly blinded me. A peculiar calm overtook me, and I heard the voice that penetrated my very being. It spoke to me with a dignified tranquility. Behold, she cometh with the shadows, and every eye shall see her, and all kindreds of the earth will weep before her. The voice's message would continue to haunt me through the years. I began my work at the Archdiocese of Seoul, overseeing certain administrative functions before they assigned me to a small parish in the outskirts of the city. Okay. Niin ruumisuonekin on täällä vissiin. Joo, no. Hei, lopeta. Haluan käydä katsoa mitä muuta täällä on. What the fuck is this? Very nice. Saatiin inventorikin täyteen taas. On hyvin kummallinen paikka. Teidän sairaala. Kuka on kussun lattialle? Minä en tätä hyväksy. Taas tämmönen ihmeen lutilalattia. Liian realistisia nää peliäänet. Tässä on kyllä tosi hyvä äänimaailma ollut tässä pelissä. Nyt vaan full speed! No apart from that shit happening. Hei, tossa oli joku, minkä mä olisin voinut koskea tossa matkalla. Lakkaa sumuttelemasta. Mikä siinä oli? Ah! Herra tohtori on poistunut paikalta. Ei se mitään nouttia oli jättänyt jälkeensä. No. X-ray roomin vieressä oleva ovi.
Siihen me saatiin avainkoodi. Ai. Rauhoitu nyt hyvänen aika. Ai, sieltä tippu raatoniskaa. Aika jännä, että noi ei oo mitään sellaisia, että sun täytyisi oikeesti muistaa se koodi. Moro. Fuck off. Tikkaat yläkertaan. Menen sanoa, että eikö se olisi ollut portaakki, mutta joo, ne on näköjään blokattu. I can't operate this without a staff keycard. Saakeli. Palatkaa nyt haisuttelemasta. A young girl. Could you be a shade? Tummikään silmät sillä herranjestas. Hey there, little girl. Who are you? Introduce yourself. Nice to meet you. I came here looking for someone. You're pretty. Wanna play with me? Nobody else wants to. Who are you? I don't have a name, but that's okay. I'm always busy because I hear adults talking and I doodle it. I have to keep drawing. I want to make this place pretty, but the adults always talk about bad things, real bad things. What are you doing? I'm drawing and writing what people said, and I'm getting bored. Vicious sister says she's in charge now. Oh, can you help me? Why not? Maybe. What do you need help with? Thanks, sister. A bad boy took my toy. Se rimmas. What did he take from you? Took my teddy bear, so I took his RC car when the nurses weren't watching, but I want my teddy back. Where is he? He used to put a blood pack on the RC car and make the nurses chase it. That's why he got in trouble. That might be a good way to distract the friend that's been chasing me. I think he died. I remember that was his favorite prank, but the car needs AA batteries now. You do know where to find them, right? Ask about the batteries. You know, where you normally buy them. Okay. Ask about the car. I have this car. I'll trade you for my teddy bear. Ask about the blood pack. Doctors usually need a lot when they open someone's chest or head. Alright, see you later. Bye bye. Kylläpä pukkas taas kaikki tekemiset samalla aikaa. Näin perjantai-iltana, herranjestas. Sinäpä sä kiireinen ihminen olet. Okei, eli me tarvitaan blood bag, RC car ja sit AA batteries. Mä hain juotavaa, käyn vessassa. Vähän liikuttelen jalkojani. Ihan pieni hetki.
Tällä nyt etenee kuule siihen malliin, että me käytiin tutkimassa kaikki vanhat paikat uudelleen. Me saatiin sorkkarauta, millä pystyi rikkoon tai repimään laudotetut ovet auki. Niin mä kävin läpi kaikki vanhat lokaatiot. Löydettiin sieltä taas lisää sellaisia saakeli vipuja. Mä en vieläkään tiedä, että mitä ne tekee. Joka kerta kun siitä vivusta vääntää, niin se sanoo, että sillä ei näytä olevan niin kun, mitään näkyvää merkitystä sillä, että sä teit niin. Me löydettiin aika paljon niitä vipuja. Saatiin kerättyä kaikki puuttuvat notit aikaisemmista paikoista. Ja nyt me ollaan tyylin pelin tokavikassa mestassa. En tiedä mikä tän jälkeen tulee, mutta toi. Ainakin jos katsoo nouttikokoelmaa. Ainakin jos katsoo tosiaan nouttikokoelmaa, niin tosiaan joka paikassa on ollut niin kun, tai siis jokainen näistä numeroista, mikä tuolla ylhäällä on, korrespondaa yhtä kokonaispaikkaa. Tässä on, tässä on se koulun noutit, tässä on poliisilaitokselta, tässä on sieltä mikä hitto se oli se marketplace. Tässä on sieltä metrosta kaikki ja nyt tässä on nää sairaalajutut. Ei mitään hajua mikä toi viimeinen on. Meillä on melkein kaikki jo täältäkin. Mut nyt näköjään tää lapsi haluaa jonkun leluusot takaisin, joten kai me sitten lähdetään sitä seuraavaksi etsimään. Veikkaan, että sillä on taas jotain yleishyödyllisiä vaikutuksia. Hienon näköinen toi ihme mannekiini, mikä lie, tossa maassa. Se on hyvä ilme. Ai saakeli! Se ihmeen Lasol on nyt kadonnut johonkin. Se soitti meille ja sitten yhtäkkiä sieltä kuului vaan Rumble and Tumble ja sit kun me mentiin kattoi sinne paikkaan, missä se sanoi olevansa, niin siellä ei ollut mitään muuta kuin veriset jäljet. Just oli laittamassa tota ihmeen tulitikkua pois, kun toi hyppäsi tuohon. Onneksi se ajoitti oman... Voi perkele! Hello father, how are you? Ah, yes. Nyt puuttuu 3 viimeistä enää. The strange case of Joanna Lee, Min-soo. I grew intimately familiar with our vibrant community. Hetkinen, kuka sitä Min-soo taas olikaan? Pitää tarkistaa. I completed my service as deacon. Time of my rite of ordination was finally upon me. Niin joo, tää oli se ihmeen pappi jäbä. Okei, joo, never mind. Yeah, the strange case of Joanna Lee. I grew intimately familiar with our vibrant community. One day a young woman entered the confessional to speak with me. I knew her as a newer member of our congregation. She began by recounting her sins before her confession took a turn for the peculiar. She thought God was punishing her family for some unknown indiscretion. When I inquired why she believed this, she told me that her daughter had recently taken ill, and after overcoming that sickness began to display aberrant behaviors. Her symptoms progressed more dramatically with each passing day, and now sharing the same house frightened her. If her story was true, she would have me believe a malicious spirit possessed her daughter. Fateful visit.
I paid a visit to the family's remote home one evening. The parents had confined the girl to her room. The father told me they had recently moved into the house. They initially believed their daughter had suffered a psychological break because of an illness she picked up after the move. As the days progressed, her symptoms worsened. He explained a new entity had overwhelmed his daughter's personality and had taken her place. I asked to see her, and he wordlessly led me to the door of her room. Before entering, he cautioned me by saying, "It's dangerous, it knows things, be careful." Tää on hyvin Exorcist-tyylinen meininki täällä. Amorphiksen uusi levy tuli. Nice. En muista, koska viimeksi olisi edes kuunnellut Amorphista. Hyvä tietää, että niilläkin menee vielä hyvin. Encounter with a demon. I asked to enter Joanna's room alone. Inside, I found the girl listlessly gazing out her window. She did not acknowledge my presence when I first spoke her name. The second time I called her, she turned her head slowly in my direction. Her countenance was dark, and she spoke in an unearthly, ominous tone. "You keep calling me that name, priest. Did your god not bless you with eyes to see?" Wounds of self-inflicted bruises and open sores riddled her body. Joanna, or the creature that had possessed her, slowly approached me. She studied my face, her own expression betraying a mild amusement. "You are here because you believe your faith can help these people. How deliciously naive you are, priest." "Your prayers have no power here," the creature laughed. I asked whom I was addressing, and an insidious smile flashed across her face. "My name is Umbra, for we are shadows." The demon revealed various facts of my life in vulgar tirade, meant to belittle me. When I raised my hand against the creature, it gripped my arm and threw me across the room with an unearthly strength. It was then I knew the power of the spirit was beyond my abilities, and I left the house in haste to seek help. Though unusual, I knew my concerns were best brought directly to the bishop. The bishop seemed unwavered by my story. He nodded in silent understanding and revealed that Joanna was beyond the remedy of a traditional exorcism. Umbra would require the aid of trained professionals. He seemed familiar with the demon's name. When I inquired about this, he told me of spirits unrelated to fallen angels. These were maligned beings from a shadow realm of our own creation. He gave me an old rosary and said, "This will be your relic. You must use it to journey into the shadow realm and free this girl from Umbra's grasp." Unfortunately, I would not be alone. Fortunately, I would not be alone. Our allies, the Ghost Vigilantes, soon arrived. Okei. Tarina jatkuu seuraavassa osassa. You must be Mina. A pleasure to finally make your acquaintance. Viimekin nähdätty silmät. He really is a priest. The holy water totally makes sense now. I trust that your journey here was uneventful. That isn't the way I'd describe my night, but I do come bearing a gift, Father. Bless you. The relic will be vital for the coming fight. You think that stuff actually works? O ye of little faith. All things are possible for one who believes. So what's it for? The holy water of separation is a key sacramental used to perform sealing rites against powerful corrupt spirits. Vicious sister. I have some idea of what you're up against. Yazel told me you were with young me when the fiend's flesh thrall took her. Unfortunately, without the assistance of a true shamanka to wield the blessed moon incense, we will be unable to seal her in the coma. But our cause is not yet lost. There remains one more way to stop her. Vicious sister must possess a vessel to journey into the waking realm. Deprive her of this vessel. And she won't be able to enter our world. Okay, so where is this vessel you speak of? Anna kun mä arvaan, se oot sinä. As fortune would have it, in this very building. Only hospital staff are permitted on the upper floors though. Require a staff key to operate the elevators since the stairwells are blocked. I'll help you look around. Can't be that difficult to find one. Go with God, my girl.
Okei. Yläkertaan mun matkani käy, sieltä tulee joku lihamies ja yrittää läpsyn antaa. Ei, ei! Älä oo tommonen! Ai! I'm sorry, father, there was a slight mishap. I will return to my duties momentarily. Just give me a little time to breathe. Please. Okay. Back to action. Kuinkahan peräreikä se viimeinen paikka on, koska täälläkin alkaa olla jo vähän överisti näitä vihollisia. Voi kyrpä! Se ei tuu tähän huoneeseen ollenkaan. Äänet toimii kivasti kyllä. Siis silleen niinku oikeesti vai sarkastisesti? Onko siellä joku äänipuki taas äänilangoilla? Oikeesti, okei. Okay. Father means to mention that we need a staff keycard to use the elevator, so I wonder where I can find one. Missäs ne sakeli portaat yläkertaa oli? Eikö niin? Mähän näin ne tikkaat itse asiassa jossakin. Joo, siis se on niinkun... Jos sä meet esimerkiksi huoneeseen ja se sattuu kävelemään, koska se niinkun didlailee ihan itsekseen se ympäri tätä pelimaailmaa toi vihollinen, niin jos mä esimerkiksi oon tässä huoneessa, niin ja se kävelee tosta käytävältä ohitte, niin sä kuulet sen, niin että se tulee vaikka tuolta oikealta ja kävelee pikkuhiljaa ohitte ja jatkaa matkansa tonne vasemmalle, niin se... Niinku nyt! Okei, se pysähtyi tohon ovelle. Joo, ei olla menossa ulos. Mut joka tapauksessa niin se... Kuulet ihan selkeästi silleen, että kun se menee vaikka vasemmalle, niin sä itse tiedät lähtee oikealle. Tässä on todella hyvin tehty äänisuunnittelu tässä videopelissä. Se on vaan iso sydän tossa seinässä. Really? Can you fuck off? Also, mä menen tänne nyt, hei hei. No, se on teleportti. Mut mihinkä? Wait, se on teleportti tänne sairaalaan? Where does this lead? Missä helvetissä me nyt ollaan? Okei. Okay. Me ollaan nyt täällä. Mihinkä tällä pääsee? Okei, okay. Me ollaan nyt C-alueella. Fuck this, never mind.
Ei se osaa käyttää näitä! Fuck! Miksi se ei osaisi käyttää noita? Voi vittu. Pitikin jäädä odottamaan. Should have fucking known. Mistä asti uusiksi? Yes. Joo, se on vähän äkäinen toi muikku. Se haluaa pistää meidät hengiltä mahdollisimman nopeasti. For we are quite a literal pain in her flesh. Frau. Niin, haluaisin vain tutkia ne varppiovet uusiksi. Body lies played across the operating table. The signs of complete surgery make for a garish sight. Hei, olisikohan täällä niitä ihmeen veriputeleita? Irti. Hope I won't need a blood transfusion anytime soon, but this may still come in handy. Mott Sophia, age 40, female, comatose. Well, shit. Hey. Calm before the storm. The Ghost Vigilantes immediately went to work. Their inquiries revealed a deep understanding of the situation at hand. When they asked about my encounter with Umbra, I recounted my experience and told them the family had recently moved into a new home. The agents asked me to take them there. The next day, before departing, the bishop brought a vial of water to me. These are the holy waters of separation. We can only use them within the shadow realm. Remember your teachings and perform the rite of exorcism. The Ghost Vigilantes will guide you. They know our ways. Okay. Ja kiitos vain Attitude TV followista, mikäli olet paikalla. Mikäli olet oikea ihminen. Näin tuolla follow-listassa muutoksen. Näkee mullakin kirjastossa tää, olisiko jostain bundlesta tullut. Niin mulla on Gogissa se ykkösosa tästä. Mä en tiedä minkä takia mulla on tää jatko-osa Steamissa. Spesifisti. Olisikohan kans ehkä jonkun bundlen kautta maybe. Mut tää jatkuu niinku mitä 3 viikkoa se ykkösen tapahtumien jälkeen. Tää niinku jatkuu ihan melkein suoraan niistä tapahtumista silleen, että melkein jos haluaa pelata tän, niin varmaan kannattaa pelata ykkönen kanssa. Jos musiikissa on tommonen kopina ääni, saatana. Voi kehtaa laittaa tommosen. Mistä löytyy tupla-aparistoja?
Oso, mistä mä löysin sen saakeliin teleporttihuoneen viimeksi? Moro. Ei, kun se oli tuo tyttöjen vessassa. Ei ainakaan palovarottimista. Niin musta vähän tuntuu, että sairaalassa ei välttämättä ole sellaiset palovarottimet, mitkä toimii tuolla paristoilla. Niin, joo. Me päädyttiin vaan tähän näin. Mistä se eukko tuli keuhkoamaan meille viimeksi, kun me tänne päädyttiin? Täällä oli muutenkin vaan varpei. Näköjään näihin eri alueisiin tätä sairaalaa. Me pystytään niinku hyppiin A, B ja C siipien välillä tän kanssa. Näyttäis olevan niinku ainut semmonen oikeesti hyödyllinen merkitys tuolla. That's fine though. Oh fuck me. Eihän täällä nyt ollut niitä ihmeen kytkimiä missään. Ei, mä löysin vaan siitä toisesta paikasta, missä mä äsken kävin, niin kytkime. Täällä ei ollut yhtään mitään. Lootia tää kyllä on, mutta lootilla mä en nyt tee yhtään mitään. Inventori täynnä muutenkin. Yhtään helaa mulla ei oo. Mut you know. Pääsis tonne Operation Roomiin takaisin, niin mä pitäisin pikaiset saveit siihen. Ennen kuin se hullu lorto yrittää tappaa mut taas. Aha, ei tosta ulos kuin tästä. Okei, no sit... hetkinen, eihän mä pääse matkaan edes ylöspäin enää. What? How do I get up though? Me tarvitaan se keycard. Joo. Hei. Father Man. Can you... niin siis sen nimi on Minsu. Okei, elikkä joo. Se on nimenomaan tuon pappismiehen filuja noteseja, mitä me lueskellaan tuossa. Hei, voisitko sä antaa meille vähän parempaa osviittaa, kiitos. Have you had any luck finding a staff keycard we can use? No, I'm still trying to find something we can work with. Try checking the offices in the medical center. Seek and ye shall find. Offices in the medical center. Aivan. No noin keskihuoneet tuolla. Doctor ja Director officet. No sinne päästään sen vessateleportin kautta nopeimmin.
Okei, Doctor's Officessa ei ole mitään hyödyllistä. Mä en tiedä, että kuuleeko se mut paremmin, kun mä juoksen. Että tuleeko se oikeesti sen takia nopeammin mun perään välillä. Convenience store. Olisikohan muuten siellä pattereita? Fuck, toi on lukossa. Okei. Okay. Food court löytyisi alhaalta päin, mut siellä nyt tuskin on. Siinähän niitä. Power cell. Maybe I could use these batteries to power something. Okei, nyt meiltä puuttuu enää se nalle ja se on siellä yläkerrassa, mihinkä me päästään ainoastaan hissillä. Mutta tämä ei nyt antanut meille oikeaa ratkaisua. Ja koska mä elän jatkuvassa pelossa siitä, että se saakeli hullutlee mun perään yhtäkkiä jostakin aivan tyhjistä, niin tallentelee jatkuvasti. Okei, joo. Täällä on tuo viimeinen office. Moro! Pelästyi, että se oli se nainen. Fine. No ihmeen pikkumölliäiset nyt ei oo yhtään mistään kotoisin. Locked. The director's office was probably our best chance of finding the staff keycard though. Mina, we keep bumping into each other. What a coinkydink meeting you all the way here. Da-hyun, you stalking me or something? Well, aren't you just a little ray of pitch black? Besides, that's no way to talk to the one person who can open that door. Wait, you can get me in there? You think that lock's keeping me out? I'm Nancy freaking Drew. So what do you want this time? You see, I'm kinda having a real crisis right now. Can't seem to remember why I'm here. Everything is all jumbled. I know I was just making fun of your Swiss cheese memory, so this is totally awkward. You know Seiwa Hospital pretty well, right? So what do you say? Come on, help a sister out. I do this and you open the door for me, deal? My word's as good as gold. Later, tater. Da-hyun used to keep me company when I came here for updates on Young-Ho's status, but why does her shadow seem confused about that? No, when you came to ask for Young-Ho's status, missäköhän sä tästä olisit kysynyt? Infodeskillä? Se on mun best bet tällä hetkellä. Joo. Hei, mun täytyy nyt tehdä oikeesti yksi asia. Täällä mennä helvetti hetkeksi aikaa. Okei, ei ollut infodeskillä. Food court, maybe? Ai saakeli. No missähän helvetissä te nyt sit olisitte miitannut täällä näin? Asking about Young-Ho status.
Pappi, anna mulle isällistä neuvoa. Father Minsu isn't answering now. I bet he'll still searching too. What was it Daehyun said though? She's having trouble remembering why she's here. She used to keep me company while I was waiting for news about Young Ho. Why would her shadow be confused about that? While I was waiting for news about Young Ho. Se on nyt meidän niinku kirjaimellisesti ainut vihje. Jos ne ei oo food courtissa miitannut, ja se ei ollut infodeskillä, koska se jätkä nyt on vaan koomannut, niin tuskin se on ollut myöskään emergency roomissa. Epäilen, että se olisi ollut kappelis. Tai ruumishuoneella. Doesn't really make sense. Hei, ei kellään muulla AV-metsästäjällä nyt olisi... Änio Jason kaapattiin. Sori, ei mun ollut tarkoitus soittaa sille. I have a feeling I won't be hearing from her for a while. Hungbai, help? Sielläkin oli joku tilanne päällä, kun mä viimeksi soitin. Jiang Mi kuoli instantly. Ei kun tällä mä yritin soittaa jo. Fucking chance, please, you're my literal last chance. Fuck! Misäkään vittu se nyt vetää? Okei. Meidän täytyy nyt ratkaista tää suuri mysteeri jotenkin. Missä sä venaisit sun kaveris kanssa informaatiota sun toisesta kaverista, joka on koomassa? Niin, musta vähän tuntuu, että se ei ole puhelimesta kiinni, vaan siitä, että nämä ihmiset ei vaan halua puhua mulle. Ja se, että osa niistä on kuollut tai kaapattu. Underground path. Pääsis mä sinne edes mitenkään? Mä vähän veikkaan, että en. Ai saakeli! Hei! Nyt mä keksin, että mitä hittoa niillä ihmeen vivuilla tehdään. Kattokaas. Kaikki muut valot vilkkuu paitsi viimeinen, ja niissä kaikissa on tuo sama ihme signaalimerkki. Niissä kaikissa vivuissa. Okei, eli tää on joku super secret, turbo secret room. Tää vie vaan pois täältä sairaalasta. Tää vikamesta on ollut vähän enemmän tämmöstä sekavaa sekoilua. Täällä mä oon ollut vähän enemmän niinku oikeesti. Mä oon oikeesti vähän ulkona siitä, että mitä helvettiä.
Why would she be confused about being here? I don't know. I honestly don't know. Niin tosiaan tässä se meidän jaesol oli. Kunnes se ei ollut enää. Päivä me sitten vaan käydään tää sairaala läpi, tehdään lattiasta kattoon jälleen kerran. Se on toiminut ennenkin. If you're in doubt, just search literally everything. Vedetäänpäs tommonen devespresso. Tulee taas se lonkeromörpe. Nope. Puhises nyt itses pois. Pystykö tästä ostaa tätä espressoa lisää? Dängit. Mä ostan yhden ohana baarin, koska jos se vaikuttaa siihen ratkaisuun, se likka meinaa tykkää syödä niitä. Okei, se on aika lyhytaikainen näköjään toi espresson vaikutus. Kuluu nyt jo pois. Hei! I know someone who misses you. Fuck yeah, me löydettiin tuo. Aika synkkää. Toi oli viimeisillä aavevoimillaan halannut tuota alle ja sitten me vaan poltetaan sen kädet ja viedään se pois. Tuo kellaris on teleportti. Me vaan käytetään sitä. Odotan, että mun stamina tulee takaisin, jos se hullu eukko on tuo alhaalla. Mahdollisimman äkkiä tallennus, koska mä haluan tallentaa tuon nallen nyt. Also mun täytyy viedä se. Me saadaan nyt ratkaista ainakin se putsle. Okei, nyt me ollaan täällä. Me voitais tutkia tää kerros ja yläkerta. Just in case. Ah! This is the place. Dahyun used to wait with me right here. Ah, okei. No, me ratkaistiin näköjään tääkin. Don't worry, Mina. I'm sure everyone's gonna be okay. Sewa Hospital is like one of the best in Seoul.
We were unable to identify any physical trauma or disturbances that could be associated with his condition. It seems that Young Ho has simply fallen into a deep state of unconsciousness. We'll be monitoring his vitals for any change. I'm very sorry, but we have done all we can at this point. Mina, I'm so sorry. Excuse me, you're Nurse Park, right? Can you help me schedule an appointment with Dr. Choi? Da-hyun, didn't you have an appointment with him today? Oh, about that. I missed our meeting. I really needed to be there for Mina today. She's taking the news about Young Ho pretty hard. Okay, I understand. Since we have your number on file, how about I just text you a few time slots that work? Sounds good to me. Da-hyun, did you miss something important just to stay with me? Where could I find out more information about the hospital's patients? File room, suoraan meidän yläpuolella. Käydään tallentas. Ah! Saakin kaasupallo. Okay. Progress has been found. Aina kun mä arvaan file roomikin tarvitsee jonkun ihmeen erikoisavaimen. Never mind. Ei, me ollaan oltukin tää aikaisemmin. This file belongs to Da-hyun. It looks as though she came here quite often. A clinical assessment has scheduled that the patient may be exhibiting symptoms stemming from acute psychological trauma. Regular psychotherapy treatments recommended to identify causes and mitigate troubling behavior. Dr. Choi. What? This can't be right. Thorough psychiatric evaluations have revealed the patient is suffering from PTSD as a result of interpersonal childhood emotional and physical trauma. Patient is described antidepressant medication and further counseling sessions. Childhood trauma? She was shouldering this burden the entire time and never mentioned it even once? What happened to you, Da-hyun? No voidaanko me nyt mennä kysyä siltä itseltänsä? Guess what? As soon as you walked away, it all came rushing back to me. I was totally supposed to meet you here. Silly me, right? No, I know the real reason you're here, Da-hyun. Why does it look like someone just pissed on your bonfire? Jos me kysytään, että mitä tapahtui, niin pushataanko me liikaa? Tell me what happened. Da-hyun, you've been taking regular counseling sessions here. Why didn't you tell me? What happened? I'm here for you. Counseling? Wait, you think I'm here because I have, like, mental issues? No, you don't know why I'm really here. I came to this hospital for you. I was stuck here for hours listening to you cry over Young Ho. I'm not the one who needs counseling, and I wasn't abused. Da-hyun, I didn't even say that. Da-hyun. She left the paper on the floor. You received Mina's graded exam. This song marked your English exam a disappointing B+. Koreassa ehkä.
There's a note on the director's desk. It's labeled with a patient's name, Lee Da-hyun. Everything matches Dr. Choi's report, so it was all true then. Well, it's Da-hyun's decision if she wants to share anything. The director left a staff card in his coat. This will probably work with the elevators here. Received a hospital director's staff card. Father Minsu, I found the hospital director's staff card. We can ride the elevators now. Wonderful work, Mina. I was just about to call you. I actually managed to find a card for myself as well. We can meet up again in the ward, God willing. Alright, see you there. Missä se teleportti oli? Oh. Eikö se on alemmassa kerroksessa, perhana? Mä olisin purskauttanut nämä vedet lattialle ja mun näytölle ja joka puolelle, jos se saakeli mummo olisi enkennyt tonne vessakoppiin mun kanssa. Oh. Mut ennen kuin mä nyt menen tapaamaan sen ihmeen papin kanssa, niin mä käyn nopeasti siellä. Ei kun hetken, oliko toi nimenomaan se oikea paikka? Oli. Thank it. Ei kun me ollaan yksi kerros ylempänä. Joo. Kiva se vaan kun vessakopissa seuraa. Hetkinen, millä me sitten tultiin tänne? Eikö oliks tää se tikkaat poikien vessassa juttu? Hei, voisitko sä nyt mennä helvettiin? Kirjaimellisesti. Ai jes. Ennen kun mä menen tonne mihinkä tarina jatkuu. Käydään hakee täältä tää asia. I found your teddy bear. Really? Give it to me. There you go. I think he missed you a lot. Wow, thank you, big sister. Okay, you can have the RC car. So you wanna do the prank too? Be careful with it. The crazy nurses really hate it. Okay, I have everything I need to rig their RC car. I could use it to distract Dark Song, but she'll need a good reason to pursue it. Okay. Mä veikkaan, että se on taas vain joku kutskeinen juttu, että se tapahtuu. Let's do this. First of all, let's insert the batteries. Se olisikin kun tässäkin satuttaisi itteensä. Onnistut vahingoittamaan itsesi laittaisi pattereita RC-autoon. I'll tie this blood back to the car. Miten se tässä epäonnistut? Jotenkin onnistut sitomaan oman kädes tuohon autoon.
Let's make sure the remote is synced with the car. Epäonnistu tässä, niin saa jättää autolla omaan nilkkaas. So if I turn on the RC car, it works. Until this moment, I always felt like the prey. Let's turn the tables on her. Craft the mobile decoy. Okay, well, we'll see how that works. Onks tällä nyt sanoa jotain? Bloody road, take me home to the place I belong. West Virginia. Okei. Nyt mä käyn tallentaa. Tämä. The elevator seems functional, but the button only works for the second and fourth floor. Let's do this. Okei, no ei se haittaa, koska se oli nimenomaan se kerros, mihinkä mä en oo aikaisemmin päässyt. Hei, älä nyt huida, kun mä haluan lukea, mitä tässä lukee. There has been a recent increase in patient displaying symptoms of paranoia and insomnia. Several have been brought to our facility in a comatose state. The reason remain unknown, but we speculate that these incidents could be related to the seasonal microdust. Älä saatana kusipää! Absoluuttinen vitu mulkvisti. Okei, eikä tosta ei ollut yhtään mitään vitu hyötyä, että me piti tuota päällä. Hei, mene sinäkin nyt. Kusipää jonnekin muualle. Kyllä tässä sairaalassa vessakoppi seuraa riittäisi. Jokainen haluaa palaa mun kakastani. Young Tejo, age 17, male, comatose. Into the dark, Minsu. We arrived at Joanna's home around midnight. With her parents' permission, we entered the room. It took great effort, but the three of us restrained and bound the girl securely to the bed frame. The Ghost Vigilantes began a meticulous search of the room. A hidden space beneath a floorboard yielded what they were searching for, a small box containing an old signet ring. One of them spoke up. This is the relic she had. She couldn't have known. There may still be time to help her though. With that, one agent asked me to close my eyes, and he said an invocation. I clutched the bishop's rosary tightly and opened my eyes when he finished. Jan Jing, 18, male, comatose. Tan Bao, age 28, male, comatose. Well, shit. Zhang Gochang, age 8, male, auditory hallucinations. An Manshik, age 15, male, insomnia. Shin Hannah, age 12, female, paranoia. Jin Naeun, age 11, female, paranoia. Täällä lukos. Näitä. Okei, olisiko se oikean puolen ovi ollut auki? Tai siis portaikko ollut auki? No ei saakeli! Ai saakeli! Ihan joka puolelta jotain paskaa.
Hopeet alkaa olla vähän vähis. Vähän aikaa ei oo tullut mitään luutattavia boksejakaan. Bloody pee. Maybe you should have that checked out. I had the creepiest dream last night. Something horrible occurred while I was doing my night shift. Patients in the hospital began struggling to escape the building. At the same time, a mob of people outside began attacking the locked doors to get in. It was so creepy. Nurse, no. Wow, ruumis yritti ottaa musta kiinni vielä. Bu Chunja, age 34, male, comatose. The coma revealed. I found myself in a strange place. The room had eroded into a dilapidated, grotesque version of itself. Welcome to the coma, one agent said after noting my surprised expression. We turned to see Joanna, bound to the bed and screaming for help. The shadowy figure of Umbra crouched over her. I began the rites of exorcism and concluded with a prayer to Saint Michael. I dashed the water of separation on Umbra and it fled, screaming into the night. We unbound the girl, and the Ghost Vigilantes gave her the signet ring. We made the journey back to the waking world with their invocation, and she rejoined her family. I now realized the voice I heard during the rite of ordination was calling to a greater purpose in service to the Lord. Kim John, age 36, male, comatose. Kim Erium, age 19, female, comatose. Han Sena, age 19, female, comatose. Koomaiset on meningit. Wait a second, this looks like Young Ho's room. Maybe I should have a look inside. Oh shit, onks Jung Ho se vessel? Voi perchetti jos on. Oh boy. These strange plants have sprouted throughout the room and are exuding a pungent odor. It's empty. I don't know what I expected to find here. Young Ho, this whole world has been turned upside down. If I make it through this insane night, I promise you'll be the first person I visit. You beat me here, Mina. Oh, Father Minsu. Yeah. I was just looking for my I was just looking around. So, why are you here? I mean, this room. A reliable source informed me the vessel would be here. The vessel? The one vicious sister plans to possess? But if that's true, it could only mean... What the? Huh? I can't keep my eyes. What? We're... Mina, good heavens, child. Wake up! Oh boy. What? Father Minsu, where are we? What's going on? Someone or something brought us here while we were unconscious. It's no use, I'm bound too tight. It's called the handcuff knot. Oh, ei tämä mulkku.
Young Ho and I used to be Boy Scouts in grade school. I bet you didn't know that. Tejo, you again? Let us go. Glad you could finally join us, Mina. Tonight turning into a real shit show. I gotta admit, I never knew you'd turn out to be such a pain in my ass. After all, you're not really the kind of person who takes the initiative. I mean, I just saw you hang Dahyun out to dry with Mean Gear. That wasn't nice. You were supposed to stay put in the police office. Instead, you help out Yesol. Do you have any idea how hard it was to unboss that bitch? She's like a freaking ninja. Then against all odds, you make it all the way out here even after I sabotage the trains. It's like you really can't take a hint. Okei, eli se ei ollut se ihmeen Hangbei, joka olisi sabotoinut niitä junia. Now, if I find you conniving with these squares to hurt my best friend, Young Ho. Young Ho? What are you talking about? Typical. You know what they're here? You know why they're here, right? These so-called Ghost Vigilantes? Of course you don't. Tejo, you don't know what you're talking about. You're just confused. They're trying to stop Vicious Sister from entering our world. Yeah, you're totally right. They're just here to stop the big bad saint, my mistake. Since they didn't have a Shamanka anymore, they'll have to go to Plan B and destroy her vessel, right? Only one problem, Young Ho is the vessel. Don't believe me? Ask him. They tried to kill Young Ho. What's he talking about, father? These guys are always mum when there's a scandal. Your silence speaks volumes, priest. Young Ho? Young Ho is here? Yep, he's what we in the industry call a cold soul. Most people who get trapped in a place like Coma can't make it through the first night without disintegrating. Leave their bodies brain dead in the waking world. You remember Taehoon? Probably not. That's what happened to him. Young Ho, on the other hand, could persist here for all eternity. Niin eikö Taehoon ollut muuten Young Ho, joku best friend tai jotain vastaavaa? Voin muistaa väärin, siitä on tosi pitkä, kun mä pelasin tämän ykkösosa. The rest of us have to go back. I know, right? It's so unfair. Some people just have a gift. Thing is, that gift is his body's perfect. Gift makes his body perfect for possession. As you can see, Young Ho and I definitely have our differences, but when I told him about these guys were coming to kill him, well, he didn't like that very much. I don't want Young Ho to die either, so I let them here. Anyway, sulla on toi mun pendantti. Anyway, what's enough monologuing for me? You recognize this? I need the rest of it, Mina. It's really important that I get a picture that was inside. Are you crazy? What's so important about that stupid amulet? Oh god, you're such a dopey bitch! Why did you survive so long? Anyway, it's no good for Vicious Sister without a picture, so let's see what you have. Hey, my lighter! I was wondering where that went. Yeah, bingo! I knew you still have it. Tell you what, keep the lighter. I'm a sinless guy, right? Well, it's time for me to make like a tree and split. What the fuck? See Back to the Future? You probably didn't get the reference. Anyway, I've got a date with Vicious Sister and say a hi. That's not a girl I wanna keep waiting. Now, one more thing. You're gonna have some company pretty soon. It would be probably good time to say your prayers, please. Smell you later. Haista paska. 성미카엘 대천사님. Father, we gotta get out of here. Oh boy. Huh? 싸움에서 저희를 지켜주소서. I hope this works. 사탄의 악과 관계에서 저희를 보호해 주소서.
어디 있을까? 이곳이 좋겠어. 이제 이 복도를 벗어나자. 제발 일이 잘 풀려야 할 텐데. 고통스럽지 않니? 편하게 해줄게. 얌전히 나오렴. 여기 있었네? 이 녀석이! 다행이다. 성공했어. 하지만 아직 방심할 수 없어. 계속해서 날 찾아다니겠지. Semmonen sieltä. Jep. Call-outtoi sitä jo sen pelin alussa. Young Ho! 영호야! Is it really you? I can't believe you're actually here. Oh Young Ho, what are you doing here? I had no idea. Se jätkä näyttää siltä, että se on nukkunut viimeisen kuukauteen. Everybody was so worried about you. But I just knew you were okay. I knew it in my heart. I'm just happy to see your face again. Everything's crazy now. So many things have happened tonight. But none of that matters as long as you're here. There's so much to say, so much we need to talk about. 이나야, And that's how I got here. I'm happy to see you, Mina. I just wish you had chosen a better place for our reunion. Young Ho, please tell me you've been. Young Ho, please don't tell me you've been stuck in this dark place the entire time. That day at school, they said you just collapsed. You fell in Miss Song's class and have been unresponsive ever since. You've been here, well, at the real Sewa hospital ever since. The doctors couldn't give an explanation for what happened. Tell me, how long ago was that? Couldn't have been more than 3 weeks. What's wrong, Young Ho? You look sad. Mina, what's been 3 short weeks for you has been years for me. Years? That's impossible. Time passes differently here. I've been fighting to survive, but it wasn't from a hospital bed. Yesel told me the coma is some kind of parallel realm to our waking world. I didn't believe her at first, but after everything I've been through tonight, well, who's ever gonna believe us? I still don't know how we ended up in a place like this. Everything Yesel told you is true. This world has different rules. I'm here because I found an old relic. I accidentally triggered it. Like yourself, I never meant to come here. Guess we both had to learn everything the hard way. A relic? What's that? My only ticket back home. Some old amulet. I had a portrait in it that reminded me of Miss Song. That's the one I found in your hand, but if that's true, then that's the same reason I'm here. Young Ho appears to be lost in thought. Jahas, ei muuta kuin hyvät yöt vaan sataja. Kyllä mä tästä pelaan tän viimeisen chapterin läpi tämän yön aikana vaikka sitten väkisin. En mä huomannut että kello on noin paljon herranjestas, mut. Öitä vaan. Kiva kun kävit katselemassa.
Ask how he got stuck here, periaatteessa ykkönen. If you had the relic, how did you get stuck here? Relics are fickle things. If you're not careful, you might become an unwitting tourist in the Coma. You can use them to return to the waking world, but there is a proper technique to it. When the relic returns, your heart and mind must make the journey back with it. In that moment, I hesitated, and have been trapped here ever since. How did you survive this long? This place is so hostile. I've made my own way. I found some hidden areas and turned them to safe spots after escaping from Seiwa High. The police office security room was one of them. I learned to live among the shadows. With each passing year, the habits that kept me alive became second nature. Meillä on vähän liian iloiset ilmeet. Ne kattelee toisiaan tässä näin, kun kaikki on kuitenkin menossa aivan päin helvettiä. I was here on the bike earlier tonight, right? My knight in shining armor. I may have been in the area. There was a lot of strange activity near the school. Some man attacked me when I went to investigate. Was his name Hyung Bae, by any chance? Tejo said the Ghost Vigilantes were trying to kill you. That's him. I can't trust the Ghost Vigilantes now. Luckily, Vicious Sister stopped him. I got away with his phone though. So, you're the Mr. Man who's been calling me tonight? That explains everything. But why the secrecy? You could have told me. I couldn't believe my eyes when I saw you at Seiwa High. I knew I had to do everything in my power to keep you safe. I should have remembered how stubborn you can be. Aivan. Joo, se ei oo ollut Hyung Bae, joka on soitellut meille, vaan se on ollut Young Ho. You've changed so much. Well, it doesn't matter. Tejo just got the rest of the relic from me and is on his way to Seiwa High. What do you mean? He said he needed both the picture and the amulet for Vicious Sister. I don't know what they plan to do with it though. This isn't good, Mina. That relic's our only way back home. And then we've got to stop them before they use it. You're right. I won't let you go through the same thing that happened to me. Young Ho? The door won't budge. Young Ho, what are you doing? Vicious Sister and Tejo are too dangerous. I can't let that relic I can get that relic though. When I do, I'll come back and we can go home together. Jätät kauheasti nyt riskin varaan tässä. Sä olisit voinut vaan ottaa mut mukaan. Me oltais voitu hakea se yhdessä. Mitä vittua? Let me out of here, I can help. Yeah. I'm sorry, Mina. Please understand. It's too risky and I'm not going to put you in harm's way. See you soon. The blood moon is clearly visible now. This can't be good. Can't stay here. I need to find some way out of this room. No mitäs? Keksiä keino päästä pois tästä huoneesta. Ikkuna. No what the fuck? Hello. I can't trust the Ghost Vigilantes anymore. My chance may be my only hope of getting out. You're the only one answering my calls. Where are you? Around the corner from the hospital. I'm locked inside a hospital room. Can you help me out of here? I'll have to make a detour, but I'll be there soon. Thanks. Alright, just come to this room. 여기 있어요? 여기에요. How did you end up in that pickle?
Pickle? It means in a tough situation. But why inside a pickle? That's a very good question, Mina. I confess, I have no idea. English can be a strange language sometimes. Is there anything else you need to do before we leave? No, I'm ready. Let's get out of here. Okay, leaving is going to be tricky. I'll explain when we're outside. Thanks, I thought I'd be stuck in there all night. We don't have much time. Vicious sister will be starting the blood ritual soon. Seho knew he could use the relic to bait Young Ho into going back to Sewa High. Mina, we have to stop her at all costs. Chance, I know you helped me, but I can't trust the Ghost Vigilantes now. Seho told me that what your team planned to do to Young Ho. He's my best friend, and I will never let that happen. Maybe it's better if we just go our separate ways. There is only one way back to Sewa High, and it's infested with mad shadows. If you want to get there, we need to set aside our differences. You won't make it back without my help. I made it this far, and that's impressive, but I'm the only one who has a safe way to pass through the mob. Look, we both want to stop Vicious Sister. You ready to give this a shot? Okay, but don't even think about laying a finger on Young Ho. Deal. Let's move. Onko sillä jätkellä katana? Tai joku miekka? Kun on Amerikan samurai. This is the only way. It's totally infested, so what's your big plan? Young Mi said the spectral incense would come in handy tonight. What's it for? We light it to keep them docile. I think this stick should be enough to get us through. Keep your fingers crossed and stay close to me. The spectral incense is burning low. What do we do? We can make it. Keep going. Vähän hätääntyneen näköinen toi jäbä. Chance! The incense is gonna burn out. You're right. At this rate, we're not going to make it. There's only one choice. Mina, you have to run ahead. What about you? I'll draw their attention here. There's no time to argue. Go! Chance sacrificed himself to buy more time for me. I don't have time to second guess things now. If I want to honor him, I've gotta stop Seho and Vicious Sister. Jestas. Näihin meidän Ghost Hunterit on niinku yksi kerrallaan vaan kuollut. Muistaakseni täällä tän koulun gymnasiumissa viimeksi oli se final showdown. It's eerily quiet in here, like a calm before the storm. Oh, where the fuck am I now? Ahaa, niin tietysti tää on viimeinen area. Okei, eli tässä palattiin vielä tänne kouluun tämän verran. Hei! Viimeinen vivu. Okei, cool. Me ollaan löydetty tyyliin ihan jokainen secretti, mikä tässä on ollut. Welcome to the Sewa Gymnasium. Hours of use 10 to 15 weekdays. Please contact the school staff to use the gym after hours. Built in 2001, this is a multi-purpose sports training facility for volleyball, basketball and dodgeball. Also functions as a gathering place for school ceremonies. Mä ajattelin tosiaan, että me menetettiin niin kuin kokonaan se meidän sytkäri, jonka seurauksena me oltais jouduttu elämään näillä loppupeli. Mikä olisi ollut ihan mielenkiintoista, mutta ehkä aika brutaalia. Riippuen tietysti siitä, että kuinka paljon se olisi käyttänyt niitä siihen mennessä.
Ahdistetaan antaa rahaa vielä tässä vaiheessa peliä. Hela-itemit olis kyllä hemmetin jees. Oh fuck yes. Okei. Yksi ylimääräinen helaesine, kiitos. Tällä jätkellä on aika vinkeä ilme. Niin on kyllä tollakin tyypillä, joka suu ammottaen tuolla odottaa. Jos mä heitän tää sytkää sinne tonne sen vatsaontelon. The door leading to the gymnasium is being blocked by this creature. Ah, se on Myun Gill. Hey, just the girl I was looking for. Is that... No, it can't be. Sup, rash girl? Yeah, definitely Myun Gill. Huh? He's blind as a bat. How appropriate. Alright, the anticipation's killing me. Did Mina read the note or what? Tell me what she said. Yeah, he's so persistent. I'm gonna find another way around. Hey, you're still sulking about earlier? No hard feelings, right? Get this. C. Hoster took the initiative and brought me some pizza bread, so I'll be chilling here, guarding the door for Vicious Sister. When you get back with the note from Mina, you know where to find me. See you later, babe. Hyvin sireenimäiset meiningit tässä koulussa. Tulee ihan mieleen se Sirenin toi kouluseikkailu. Seköhän kaikki tän paikan noutit on? Yhtään luvia vastaan. Kauhulauantai. Se on perjantai niin kauan kun minä menen nukkumaan. Listen up, everybody. You all know what we need to stop Vicious Sister. The very survival of the waking world depends on us. Chance, you good with the blood ruby? Yes, all? It'll be charged. Don't worry about that. I'll need more spectral incense for where I'm going, though. Chance. Father, did you find a place to bless the holy water for separation? Yes, all? I can only bless the water in a holy place, the closest one in Sewa Hospital, Funeral Hall. Father Minsu. How curious that Catholic places of worship should hold some unique power over the Dark Realm, Jiangmi. Jiangmi, you have much to learn about the true power of faith, martyrdom, and sainthood. Father Minsu. Löysin 8 € Dark Pictures Little Hope. En tiedä onko mistään kotoisin. Ajattelin huomenna aamulla itse kokeilla. Siis kuulemma ne on ihan hyviä. Muistaakseni oliko se suurin piirtein
kaikki osat siitä tähän mennessä saanut ihan ok. Little Hopehan on kakkososa. Man of Medan oli ykkönen. Ei sillä, että niillä nyt vissiin on mitään niin kuin suoraa tarinallista yhteyttä toisiinsa. Mulla on toi Dark Pictures Anthology Triple Back. Sain 40 Pleikka 4, missä on Man of Medan, Little Hope ja From the Ashes. Siitähän on nyt tulossa 4. Ja sen lisäksi niillä on pläänit seuraavaan 5. Niitä on julkaisu tähän mennessä nyt niinku 1 per vuosi. Mä oon yllättynyt lähinnä siitä, että se quality on ollut niinkin tasasta, että se on niinkun... On niinkun toi... Vielä nää 3 vuosittaista peliä, niin on ollut positiivisella palautteella vielä. Fuck, mä haluaisin tallentaa. Kuka se viskoosi sisko tää jossakin? Odotin jotain Until Dawn-maista. Eikö se oo samalta firmalta? Ai saakeli, mä en huomannut, että ihmeen mörkö tossa maassa. Perhana. Meet again! A search for help, Sumi. I awoke at night with Suho's amulet in my hand. An ominous feeling overtook my senses. As I sat up and studied my surroundings, I was still in our family home, but it was quiet, too quiet. I decided to find an adult who could help me with my brother's body. I put the amulet around my neck and set off. I remember feeling unnerved as I wandered the streets, searching for another soul, but finding Song Ryung to be empty. My path eventually led to the gates of Seiwa Academy, which had also somehow survived the artillery fire that destroyed much around it. A distinct shadow of a person looking out to the city was cast against a lit window. Perhaps I'd find some help there. Wait, this isn't the main building? The school looks so old. Se hemmetys mä oon. Entering Seiwa Academy, Sumi. I passed the creaky gates and knocked on the front door. There was no answer, but a simple twist of the knob let me in. A well-maintained interior greeted me. I nervously made my way through the academy's halls to the upper floors of the building, looking for the lit room. I eventually found it deserted. An old leather-bound tome sat upon the candlelit desk. Various people had scrawled their names throughout its pages. The ink had barely dried on the page where these signatures ended. I made out an inscription which bore the initials of one, YSH. Tässä mä vielä takaisin. Pääsen. On sinänsä harmi, että ne Until Dawnin jatko-osat oli VR-pelejä. Tai prequel ja jatko-osa. Ne oli. Muistanko nyt ihan täysin oikein?
Niin, tää on nyt teleportti. Missä hemmetissä seuraavassa huoneessa? Okei, täältä me päästään Dokkaipi-marketille. Mihinkä sinne? This place looks like a go club. I was never good at this game. Me ollaan tässä huoneessa. But do I need anything from the Dokkaipi market? No. Täältä me ei tarvita mitään. Meidän täytyy yrittää päästä sinne sairaalaan takaisin. Olisiko se poliisiasemalla ollut teleportti sinne sairaalaan? Ei. Ei tää on edes se poliisiasema, kun nyt me ollaan siellä high schoolissa taas. Hetkinen. Se sairaalassa ei tainnut olla mitään muuta kuin ne teleportit siellä sairaalaan sisäisesti. Ehkä meidän täytyy mennä tän subwayn kautta sinne uudelleen. 승객 여러분, 지금 열차에 가 발생했습니다. 손수건이나 옷으로 입과 코를 막고 신속하게 옆판이나 안전한 곳으로 대피해 주십시오. There may be a new white borough. 정통부 출입문이 열리지 않으면 Oh my god. Tässähän se. Elevator is open now. Where does this lead? No, sairaalaan näköjään. Okei, no sitä ei tarvinnut kauan etsiä onneksi. Okei, ja tää on tehty ihan tarkoituksellisesti just silleen, että sä pääset takaisin sinne. Okei. This wasn't here before. Must have been created after we left the hospital. Okei. Mitäs kautta... Missäs täällä oli se mysteeriovi? Hetkinen muuten, missä se oikeesti oli? Se on tuo underground pathilla. Sinne pääsee B-stä, meidän täytyy päästä food courtiin. Elikkä... Toisin sanoen ylös, ylös ja vasemmalle. Tää tulee taas ihmeen grabinhän. Mukavaa, että mä saan staminaa takaisin kuitenkin samaan aikaan, kun se kuristaa mua. Okei, food courtti ja sit siitä alas. Kiitos, mä juon tuon. Sitä nopeammin liikkuu. Itse asiassa Funny Dr. Jones, mä käyn ostaa näitä lisää. Se on villisti vaan huitelee menemään toimeen mörri, jonka päällä mä seisoin. Toi meinasi jo osua. Jäi vahtaa karttaa just sen kohdalle. No. Looks like someone's been living here. Various survival kits and gear are strewn across the table. The room appears to be someone's base of operations. Onkohan tää niinku se Jung-Hoon kämppä? I learned my lesson the hard way when the Dokkaipi gave me an elixir that turned me into a girl. I can't trust him, but my survival forces me to make uneasy deals with that goblin. Wait.
Onks Jaseol ollut poika? The Northman took pity on me long ago. Onks tää niinku Jaseolin huone? The Northman took pity on me long ago. He taught me how to survive in this hellish place. I've met shades from other domains as well. They fear Vicious Sister's growing power and influence. Can she be stopped? Jaesol and I fought through hell together. She didn't think much of me at first, but we came to have a mutual respect for each other. Okei, eli ei oo Jaesolin huone. Kenen tää sit on? She's trying to help me, but my relic, the amulet, has gone missing in the waking world. Years pass between our meetings, but it is always nice to see a friendly face in this place. Okei, eli tää oli nimenomaan Young Honkai mesta. Ja ilmeisesti se ihmeen Dokkaipi muutti sen tytöksi jossain vaiheessa, lol. Ja se on tehnyt yhteistyötä Jaesolin kanssa. Vicious Sister is so high a local shade. She created an unstoppable bloodlusted flesh thrall that looks like my old homeroom teacher, Miss Song. This merciless abomination haunts my every step and has cursed me with many sleepless nights. Sumi Park was the last pure-blooded shamanka, capable of destroying of Vicious Sisters. That means Miss Song, her granddaughter, may share those abilities too. Now why is she keeping Song in the dark? Sumi is consolidating her power in the Ghost Vigilantes. Sewa Institute and Ohana Corporation. Could that have something to do with it? Mina Park is here. How is this possible? Yes. I'm sure it wasn't her shadow. How did she end up here? It's been so many years, but she's exactly how I remember her. Can't reveal myself to her. If Vicious Sister learns that Mina is my friend, she'll use her to get to me. I'd just be putting her in harm's way. I can't remember when I got trapped here. It's unfortunate, but I have lost all sense of time in this place. I almost escaped this world, but something went terribly wrong. I was trapped in an endless loop of self-delusion, forced to relive the same experiences for years. Through sheer mental willpower, I broke free of that delusion. My achievement was short-lived. I soon realized I was stranded in the coma without my relic. Okei, cool. Sinänsä harmi, että täällä ei ollut niinku mitään superasetta tai jotain muuta supersiistiä. Tää oli vaan tämmönen exposure-huone, minkä sai niillä saikelin... Montako niitä secret-vipuja oli, mitä mä avasin? Niitä oli ihan helvetisti. Mä löysin niitä ihan joka puolelta. Joku niistä oli yllättävän vaikeissa paikoissa. Okei, no. Löydettiin ainakin se... Se Young puhui siitä, että sillä oli ollut joku ihmeen turvahuone, minkä se oli tehnyt itselleensä, niin... Tässähän se sitten on. Okei. Täällä ei oo mitään sen ihmeempää. Could this be where Young Ho's been living? Hold on, Young Ho, I'm coming to help. Okei, montako noita oli? 1, 2, 3, 4, 5, 6... No 10 noita saakeli vipuja. Okei, kyllä melkoinen seikkailu saada ne kaikki. Okei, no. Se oli tollanen. Ei mikään maailman suurin salaisuus tai mitään, mikä siellä oli. Mä jo ajattelin, että se olisi ollut vähintäänkin joku secret endingi tai jotain vastaavaa. Vedetään toinen kahvi. Gotta go fast. Käyn nopeasti ostaa uuden kahvin tai äskeisen tilalle. Käytän nyt kaikki rahat pelin loppua kohde. Sitten tässä onkin joku ihan hullun vaikea vikabossi, johon me tarvitsee ihan hulluna hela itemeitä. Toivottavasti ei.
Täällä tulee vielä se strangulation bitch. Aika eroottista. Sekä toi litinä mun kengissäni, että se ihme kuristuskasa. 손수건이나 옷으로 입과 코를 막고 신속하게 약한 Autoeroottista. Okei, ihan siistiä, että tuli nyt oikein avattua kumminkin. I am quite happy about that. Olisi ollut tosi harmillista, että se olisi jäänyt yli sit viimeisestä vipusta kiinni. Hetkinen. Mistä tonne pääsee? Tästä? Ei. Tästä. Älä lyö. Ei. Mitä helvettiä? Ai! Säätänä. Ah, no. There we go. Mun mielestä se on ollut jotenkin helpompi löytää näitä kaikkia noutteja sun muuta. Tai ehkä se johtuu siitä, että tässä pelissä on saattanut olla helpompaa tää traversaaminen paikasta toiseen. Koska mä muistan, että mä en siitä ykkösestä todellakaan löytänyt kaikkia. Yes, strangulation happens. Mahtavaa. Okei, tänne mulla ei ärsyttävästi ole edes karttaa. I think the students have been sneaking into the school at night. I keep hearing the sound of their footsteps through the halls. I would have never signed up for night shifts if I knew I had to deal with this. Of course, I shouldn't complain. The other schools have been leveled by artillery. Received a torn page. Saadaan kartta. Noniin. Okei, tää ei oo näköjään mikään erityisen iso alue. Hyvä. A soulful melody, Sumi. I searched the school and called out for help to no avail. Had my eyes been playing tricks on me? I soon found a quiet corner in what appeared to be a library and a lit candle to rummage through my belongings for food. My hands found the box of the old recorder my brother had gifted me. I touched it. Touching it brought back a flood of memories and tears poured from my eyes. After calming myself, I lifted the rosewood recorder from its case and placed it to my lips. I felt my anguish empower every note of melody drawn from my breath. As I brought it
to a close, the sound of clapping hands reverberated throughout the room. A figure from the dark. I shot to my feet, startled by the clapping. A female figure slowly emerged from the shadows cast by the bookshelves. Had she been listening the entire time? A trembling voice broke the silence between us. That melody, so sorrowful. My sister. My eyes widened in fear and confusion when the light caught her face. It was as if I was staring at the reflection of myself. The girl had walked into the light. That had walked into the light was me. She was wearing the same clothes, and her face was still wet with tears. I stumbled back and tried to gain my composure, but the best response I could muster was to ask, "Who are you?" Ja uudelleen katsottua Citizen Kane. Mä en oo edes nähnyt sitä. Apua. Thanks to Sewa Institute's efforts, the local community is seeing improvements. However, I have recently discovered they are devoting time and money towards archaeological research. Tää tapahtuu, apua. What is happening? Hey. Jae, Sol ja Sumi. Sumi! Sumi, where's the moon incense? This cycle of suffering and death. It's over, Yesol. I won't play this role you have prepared for me. What did you see in the mirror, Sumi? Tell me! I gave her the blade. There's no going back now. You gave the moon incense to your successor? Sister, your fettered shade! Sister is your fettered shade. Stopping her is your duty. No, there is good in Sister, I know it. We can't save our world and we don't need to condemn her to oblivion to do it. You don't get it. You don't know what you have done. The next super blood moon is in 60 years. She'll be too powerful by then. Did I just have a vision of Yesol and Sumi? I must be losing my mind. So many children died during the war. I hear their cries in my nightmares. I can't cope with this any longer. There's a Sewa school patch sewn to this bag with the year 1954. I wonder what's in it. Some Hellion and a name card. Sumi Park. That's the girl from Young Ho's amulet. Is this her bag? Let's see what else is inside. Receive the mysterious sketch. Toi kirjoitusmerkki jotenkin tuttu. Received old key. Received the cryptogram. There's an old handwritten note here. For Mina Park. Oh, that's me. Long lost sister Sumi. I'm your sister, can't you see? She asked with genuine confusion. I was surely experiencing some strange fever dream. I regained my composure and said, "That's not true, I don't have a sister." Her face winced in pain. My words had stung her. She took a few cautious steps closer and I could feel her determined gaze scrutinizing me. You're hurt and confused. I'm your big sister, we just lost our dear brother Suho. She knew Suho, and her pain seemed real. Did I have a twin? My mind was reeling as she placed a hand on my cheek. Need each other, now more than ever. Ai perkele! Lopeta, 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 lopeta.
Voi pir... And I died. Mina was killed. So she was. Mä en muuten löytänyt mistään mitään tallennuspistettä täällä. Aika hirveä paikka. Eiku, hetkinen, onks mä nyt siellä? Eiku, never mind, läsimpäs. Olen tyhäm. Oh shit. Okei, no tällä kertaa se psykoosieukko ei tullut siihen. Ai täälläkin on nyt teleportti. Mihin tää vie? What a strange room. Secret. You're the girl from the waking world, Mina, right? Just what we need. Another kid wandering around. How did you know my name? I'm not trying to make trouble, I just want to find a way out of here. Everyone knows your name after that stunt you pulled with the dokebi. Real bonehead move, kid. Anyway, you're looking to leave? This place wasn't designed to cuddle your delicate fleshback sensitivities. You need to use those doors properly. From the left, go through the 4th, 3rd, then 5th doors to find what you seek. Left. Okay. Use the white burrow on the other side of this room to leave. Got it? Now beat it. Hieno kuva tuosta äijästä tuossa vasemmassa ylänurkassa. Kato moro. Hey, my favorite undercover officer. Thank you for helping earlier tonight.
I had a chance to put that taser to good use. Did you toast someone with it? Good for you. That'll teach him. Nämä kaikki ovet on. I told you that gas mask would come in handy. You're the woman from the subway station bathroom I was talking to. What are you doing here? We're all refugees of Vicious Sister's wrath now. How did you find this place? I think I'm lost. Talk to the school's noteman. He can help you out. Okay, cool. Vittu saatana. Okei. Miksi? Ei tää peli on vielä läpi. Miksi sen olisi? Hei, tää on tää jätkä. The huntress returns. Catch anything good? I won't be hawking a bear liver at the market anytime soon, but I managed to catch something big. That's great. You should look into taxidermy for a hobby. Happy hunting. Okay, cool. Tavataanko me nyt nää kaikki tässä? The Vicious Sisters' flesh thorns have been ripping up all my notes. I can't work like this. Kuka sä oot? Now that Vicious Sister has merged multiple domains, I have to cover 4 city blocks. What? Excuse me, sir, do you know where this door leads? What are you on about, girl? You're staring at a bare wall. Wait, is it possible the shades can't perceive these blood-marked doors? Löydänköhän mä sen pikkutytön täältä jostakin vielä? Se on tyyli ainut aave, jota mä en oo nyt nähnyt. Ei, tossahan se on. Big sister, I'm so happy to see you. Wanna play with Teddy? Hey, why aren't you at the hospital? Vicious sister kicked me out, but the school's noteman is letting me stay here. Just stay with the adults. They'll make sure you're safe. Okay, Teddy says stay safe. Okay. Cool. Onko tässä vielä joku aave, mitä me ei olla tavattu? Uudelleen siis. Tyyliin kaikki meitä auttaneet. Taitaa kyllä olla tässä. Joo. Mä nyt kävin mielessäni niitä läpitte. Aika pitkälti kyllä. Neljäs, kolmas, viides, okei. 1, 2, 3, 4. Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viides. To find what you seek. What? What? From the left, go to the 4th, 3rd, then 5th doors.
Ei, kyllä tässä jo 9 tuntia mennään. 1, 2, 3, 4, hetkinen, 4. Lasketaanko tääkin oveksi? Koska jos lasketaan, niin... Ei. Wait. Saakeli staminakin loppu kesken. Ei kun niin, kun sä et näe niitä ihmeen punaisia jovia. Se vitsi oli. 4. Hei, tuossa on noutti. Oh fuck. No ennen kuin mä nyt ratkaisin tää putselle, niin täytyy tarkistaa, että mä en oo missannut yhtään nouttia täällä. Joku näistä vie sen naisen luo. Ja toi tuo aina toinen jätkän luo. No niin tässä. Okei, aika brutaalia piilottaa tännekin yksi noutti. Noniin, mutta. 4, 3, 5. 1, 2, 3, 4. Yksi, kaksi, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Several hospitals morgue, so this is where Tejo brought us. Father Minsu, I'm so sorry. Joo, se jätkä rippas kyllä lujaa. I know the Ghost Vigilantes wanted to hurt young Ho, but Father Minsu's death was still a shame. Wait, that vial was so important to him. I wonder if... Got it. Receive the holy water. Jees, me saatiin toi puuttuva sivu. 2 sivua jäljellä. Mysterious woman, Sumi. Before I could respond, another young woman burst into the room, startling both of us. She came forward, snatched my hand, and forcefully led me out of the room and into the hallway. In the confusion, I dropped the rosewood recorder on the library floor. I struck and shouted at her to no avail. She had an iron grip on my wrist, as she wordlessly pulled me along. Her serious expression betrayed a beautiful face. She had flowing black hair and bandages wrapped around her wrists. I finally gave in and followed her lead. As she turned the corner, I took one last glance over my shoulder and saw my sister's silent silhouette in the library. She led me outside the academy. I shouted at her to let go, and she reluctantly released me. I stumbled back, massaging my sore wrist. She was deceptively strong. It didn't seem like she intended to do me any harm, though. Still, I was no less confused by what had just transpired. "Who are you?" I screamed. She was unperturbed by my outburst, as she silently examined me. Instead of answering, she followed up with her own question. "How did you get here?" I told her front door was open, and I was looking for help, but this didn't seem to satisfy her curiosity. The moonlight must have glinted off Suho's amulet, because it suddenly caught her eye. Suho's amulet. She asked where I found the amulet, and the specificity of her question took me aback. I told her it belonged to my brother, Suho. She then asked if I could take her to him.
When I told her he was dead, she looked saddened by the revelation. I'm sorry. He was a good man, she said. When I asked how she knew him, she told me he had done an invaluable service for our country and was a hero. She once again asked to see him, and I could feel her concern was genuine. As I led her back to my home, silence filled the air between us. I had so many questions, but they would have to wait. I knew I would soon have my answers. Okei. Herranjestas, kun siinä oli seikkailu, nyt äkkiä tallennus. Ei tarvitse tehdä uudelleen. Okei, sitten. Lähdetään pois täältä. Ne 2 noottia on tää jossain. Siinä on heti 1. The dagger revealed. She walked into my home and found my brother. She knelt beside him and gently put her hand on his face. A sister. I didn't know we had a sister, I said. She stood up and took me by the shoulders. She spoke with fierce eyes. That thing is not your sister. Do not believe a word it says. Her attention returned to my brother and a knapsack by his side. She started to open it and I protested in anger. She raised a hand to silence me and continued looking through his belongings. A moment later, she found the object of her search and raised it into the light. A traditional dagger, still concealed by its silver sheath. You fuck! Jösses. Hei! Se siitä saapuu tommonen rehuletti. Ei näe yhtään mitä hakee. Kyllä sen viimeisen filun on parasta olla täällä. Oh boy. The mud's too thick. I can't outrun her here. Maybe I should use the darkness to my advantage. Okei, olisi pitänyt juosta siihen.
Ei! Okay. So something fucky about that. Mikä ihmeen mutainen bonsai-puu mun päälläni jo. Käyn se tulee takaisin jo. Hemmetin se nyt jaksaa vaelella. Kamsai, hei. Ei oo sellainen. No niin, mene nyt helvettiin. Takaisin sinne vasemmalle. Niin se kuuluukin. Eli vasemmistoliittolainen. Seinäkin on täynnä korvia. The walls have ears. And mouths. Siinä oli. Fuck. Meni jo takaisin. Mä luotan siihen, että mulla riittäisi aika. Mä stoppaan jokaisen näistä, minkä mä löydän. Hemmetti viekö? Tää on kyllä niinku oikein kunnon ajankulutus. Minipeli. Menee nyt pois. Tai silti paremmin implementoisi joku 99% niistä peleistä, missä sun täytyy vaan juoksennella karkuun jotain huutavaa mongoloidia. Se kääntyy tosi nopeasti takaisin. Tarkoittaako se, että se ei tule hirveästi syvemmälle tänne? Freak's gonna smash through the door any moment. I need to take cover. Siis mulla on minuutti aikaa mennä piiloon. Oh, it's locked. Oh, pee pee poo poo. Mitä helvettiä?
I guess I'm just gonna die. Image appears to show an important location. The Chinese character of moon is written in red. Okei, tää on se vihje. Koska toi nukke on tässä huoneessa. Sen takia täältä saa tän yhden tulitikun. There it is. Something just appeared. What? Suddenly got so silent I could hear a pin drop. 이거 정말 오래된 것 같은데. 거울이 대체 왜 여기 있는 거지? 붉은 달빛. 혹시 수미 씨 사진 속에 있던 사람 당신이죠? 제가 이걸 갖길 원하시는 건가요? 잠시만요. 이게 유령자 군단이 찾던 렐릭일까? Received the moon incense. Okei, eli se ei antanutkaan sitä sille ihmeen peilisiskollensa, vaan se antoi sen tälle. Dagger is set within an ornate sheath. Okay, cool. Kuka poltti mun kirja? I had a feeling you would find this place. Yesol, what do you know about that room? The Shewa Institute has been keeping Tejo's mirror under lock and key for the better part of a century. It's only natural you would be drawn to it. I guess the cat's finally out the bag. What are you talking about? A mirror is a powerful shamanic artifact that belonged to Lady Jukbang from an era long ago. Of course, you're already acquainted with some of its unusual properties, aren't you? I saw something in the reflection, more than a vision. It was a girl from Young Ho's amulet. The public knows her as Madam Chairwoman of the Shewa Institute. To the Ghost Vigilantes, she's the minister. I call her Sumi Park. Chairman of the Shewa Institute? But she's like some old lady now. She can't be the same Sumi Park. I saw you there with her. You're serious. If it's really her portrait, that means you're... Mina, I've often asked myself who she saw in Tejo's mirror so long ago. There's only one missing piece to this puzzle now. Did she give it to you? Do you have the moon incense? You mean this? You know, I had my suspicion about you earlier tonight after I heard what happened to Chang Mi, but I wasn't certain until now. Like Sumi Park before you, only those with shamanic blood may wield it. It's yours. What? I'm not shamanka. Don't be ridiculous. You used Tejo's mirror, a feat only a shamanka could perform. It's no accident you were drawn into the Shadow Realm, to the very presence of the artifact. And that's not the only thing you have in common with Sumi. Your surnames.
You both hail from the same house of Park. No way. If she was more relative, I would have heard of it. This isn't some TV drama, Yesol. Do you even know how famous she is? I think my father would have mentioned our rich relative. Maybe there's a reason your father kept that information from you, Mina. Your family has a lot of secrets. Well, I guess we're not the only ones with secrets, Yesol. Tejo told me the Ghost Vigilantes were planning to kill Young Ho. Wait, what are you talking about, Mina? Oh my gosh, Young Ho, I can't stay here. Goodbye, Yesol. Mistäköhän mä nyt löydän sen viimeisen kamsaipun? Ei kun siis sen viimeisen lippulappusen, mikä mun pitäisi löytää. Moro. Ai saakeli, se ei auennutkaan. Hey! Fucking illegal. Do not do. Mitä helvettiä? Mitä se viimeinen on? Meet again. Oh god. Oh, that's bad. How's it hanging, McFly? Enjoying your time-traveling escapades? Da-Hyun, I was so worried about you. What are you doing here? You're looking for Young Ho, right? He's pretty occupied now. An awful lot of noises, like coming from the gym, though. I wonder what's happening there. Young Ho's there? I need in. Help me get past Myung-gil, please. Don't worry about Myung-gil. He's a meathead who's too dense to see the obvious. I think we can work something out, though. You scratch my back, I'll scratch yours. Hey, I already gave you what you wanted. This isn't the best time to... Not so fast. We still have unfinished business, you and I. I'll admit, you're a far cry from the wide-eyed thought that stumbled into the... Nice. I'll admit, you're a far cry from the wide-eyed thought that stumbled into Shadow Realm tonight. Methinks you're finally ready. Ready for what? To, put everything you've learned to the test. To see if you've really changed. This time, it's up to you. Ta-ta for now. I'm dying. What does she want me to see this time? I don't even know where to start. Yeah, but I'm literally dying. Onks tää yhtään ruoka-automaattia tai jotain? On. It's the girls' locker room. Da-Hyun and I had gym class together last semester. We definitely shared history here. This is Da-Hyun's lockers. I think I might find a clue about what's going on inside, but there's a combination lock here. Ah, jeez.
Ah, jeez. Onneksi Syvämeren lorto ei nyt... Tuohon pitikin mennä sanoa yhtään mitään. Tuolla kaverilla oli hauskaa. Sillä on. Joka hetki. This is Dahyun's gym bag. Receive Dahyun's locker password. Nice. Meinasin mennä ostaa tollasen, mutta ei tarvinnut. Nyt meillä olisi jopa varaa siihen. Ja tuo on tehty ihan järkevästi sillä, että sun täytyy hetken pitää pohjas, jos sä haluat lukea jotakin. Koska muuten sitten kun sä rämpäät menemään, jos sä vahingossa vaikka luet jotain vanhaa tekstiä uudelleen, niin siinä ei käy sitä, että sä vaan rämpytät sen aina uuteen lukuintoon. Koitetaan päästä sen locker roomiin taas. Combination lock pops open, giving you access to the locker. 야야. You don't think we'd forget about that little stand you tried to put, did you? Check it out, Ghost. This fresh meat brought us a sports bra. It's not like those mosquito bites need any support. Hey. Gross, look at her back. What a freak show. 그거 여드름이야. 두드러기야. What's up with that? You got a rash fresh meat? Aiku niin joo, kun sitä oli pahoinpidelty lapsena tai jotain. 야야야야. 그거 들어? 뭐가? 그렇지. 전망처럼 가까이 하면 안 될 거 아니야? Julmaa. 이다연 너 두드러기. Ja sen takia sitä kutsuttiin Rash Girliksi. Yeah, Rash Girl. What the hell, Myung-gil? Don't call me that. 두드러기. 전혀 부드러기네.
빠졌을 때부터 알아봤다니까. 암튼 밤에 새어역에서 봤다니까 리얼로. 그게 언제? 혼자서? 모텔이잖아. 대박인데. 저 그거 아니라는데? 야, 그걸 맞다고 하는 애가 세상에 어디 있냐? I'm working 14-hour days. The least you could do is prepare me a goddamn cup of tea. Stop! Look at what you've done to the poor girl, you damn fool! It'll be okay, Dahyun. In a few months, these burns will barely be noticeable. So you say? 고마워. And thanks for getting my back with those upper class bullies. Don't mention it. You would have done the same for me, right? Goes without saying, girls like to stick together. Anytime you need my help, you can count on me. 언제든 도와줄게. There's a diary in the locker. Should I read it? Mä talleisin ennen kuin mä tulin tähän, eikö? Be so self-conscious about my body since the accident. I've been trying to maintain this facade of positivity for as long as I can remember. Doesn't matter though. It all came crashing down in gym class today. Couldn't speak. Felt so humiliated. I could have just crawled under a rock and died. Maybe I really should end it all. Who would miss me? I even thought Mina was a friend, but it's time for me to acknowledge a hard truth. Always there for her through thick and thin. But at the end of the day, I just can't count on her to return the favor. Dahyun. I promise you could count on me, but I flaked out every time it mattered. It was wrong. That's so clear to me now. I wish I could see how much I wish you could see how much I've changed tonight. No more empty promises. I'm taking a stand here and now, for us, for myself, because it's right. 이제 그만 울고 가봐. I received Myung-gil's letter. Here goes nothing. Oh, yeah, rats girl, you came back with the letter, right? Myung-gil, it's me, Mina. Huh? Oh, babe, what you doing out here? Be quiet, I literally don't want to hear another word from your stupid face. What is this, huh? Did you honestly think I was going to mark yes? You bullied Young Ho, you called Dahyun names. As if it wasn't bad enough, you torture me with your very presence. You pester me for months and still think I'm too naive to notice what a scumbag you are. So let's make one thing super clear, right here, right now. We are not, and I will never ever be, an item. Got it? 닥치라니까 강명계. Oh. Murskasit jäbäsielun kirjaimellisesti. Wow, that was so satisfying. That's the last time I ever let someone get between my friends and I. Mina, wait. Despite what you believe, we're fighting on the same side. You should know what to expect before going in there. Why should I trust what you say? I have no intention of putting Young Ho in harm's way. I didn't know the ghost hunters were planning
what they were planning for Young Ho. If what you said is true, I will renounce my allegiance to the Order right now. Young Ho is my friend too, and I would never hurt him. I have only one purpose tonight, to carry out my sworn duty to protect you, the Shamanka. When I heard Jiang Mi died, I realized you were the one that Sumi saw in Tejo's mirror over 60 years ago. I can deal with troublesome shades. If you really want to stop Vicious Sister, bring me. Okay, let's say I believe everything you're saying. What's next? Remove the moon incense from the sheath. That edge never dulls. You should know that's the first time it's seen light in over 100 years. Now we have to purify the blade using the holy water of separation. As luck would have it, Father Minsu blessed the water tonight. Pour it on the blade carefully. When the time comes, don't hesitate. Go for her heart. If you have any question, now's the time to ask. Ask about Tejo's mirror. Earlier tonight, you said I was drawn to Lady Jukbang's heirloom. What's that all about? Lady Jukbang was the wife of King Gengxiong, the last ruler of Silla. She was a powerful shamanka. That part was left out of the history books, though. The Silla Kingdom? And that's over 1,000 years ago, but why is it called Tejo's mirror? I'm impressed you know this, but have no clue who MacGyver is. Lady Jukbang used her mirror's unique properties to orchestrate Tejo's rise to power. He would eventually unite the three kingdoms and found Goryeo, which is now the name Korea. The rest is history. Since then, the mirror has been used for divinations. Those in shamanic ancestry can activate it on the night of a super blood moon. These individuals tend to gravitate towards its presence. Earlier tonight you said the Vicious Sisters had some unsettled history with Song family. What does that have to do with Sumi Park? Sister is a fettered shade. She sprang into existence as a direct result of a single individual's emotional trauma. That person is Sumi Park. Sister manifested after Sumi learned of her brother's death. Against my wishes, they developed a close, no, an unbreakable bond. I forced Sumi to abandon her on the night of the last super blood moon. I even asked Sumi to destroy Sister with the moon incense. When Sister found out, she was furious. Neither girl never forgave me. We were forced to leave her trapped there. Anyway, we were forced to leave her trapped there, away from a waking world counterpart. Her resentment and power grew every year. Sumi's failure to act left behind a dark legacy of Shewa Hai that she has tried to forget. I suppose it's only fitting that Sister corrupted Miss Song's shadow to a sick aberration of the person Sumi loves most, her granddaughter. Nevertheless, it now falls to us to end the battle between these vicious sisters. Ei, se sanottiin taas. Potkasi henkisille kulkusille, niitä resähti, jep. Ask about the Ghost Vigilantes. How is it possible that you didn't know the Ghost Vigilantes' true intention for Young Ho tonight? Sumi used her power as the Ghost Vigilante Minister to choose tonight's team. She led me to believe Jiang Mi was the one she passed the moon incense to in 1954. Tragically, Jiang Mi was probably groomed from a young age to believe this lie as well. She was a real shamanka, but only Sumi could have known she would never receive the blade. With Jiang Mi out of the picture, Sumi could prevent great gnashing without killing Vicious Sister. That means Young Ho, the vessel, would have to die. She must have filled Young Ho in on my reports. She must have filled Hung Bei in on my reports. He split from our group early and probably set out to make quick work of Young Ho. I guess things didn't go according to plan. Sumi knows Young Ho is my friend, and that I would never condone her plan. I still haven't figured out why she's protecting Vicious Sister. This is worried about what you can do with that blade. Just one more question. I'm ready as I'll ever be, but I need to know this. Just how old are you? Not gonna lie, I'm a little freaked out by what I saw. Mina, there are some things Pero left unsaid. Besides, you shouldn't ask a lady her age. Now, moving on. I'm not going to mince words. They will kill us
to finish that ritual, remember not to hesitate. No, pistä. Fuck, mä klikkasin vahingossa eteenpäin. Ottakas vähän. Devespresso Games, no siitä tuleekin se ihmeen kahvin nimi. Katsoin äsken netistä, että onko se niinku tällä vikalla alueella se viimeinen noutti. Se on kirjaimellisesti ainut noutti tämän peliä aikana, minkä mä oon missannut. Käy hakee se. Joo, hetkinen, mistä sen pääsee? Ups, väärä suunta. Joo, sori, vähäks noloa, hei, oota hetki. Tossa. Miten mä oon missannut tuo? Varmaan sen takia, kun mä oon yrittänyt vain juosta näistä kaikista läpitte. Okei. Viimeinen noutti. The Fleeting Dream.
She said my brother had gone through great lengths to find the dagger which he called Moon Incense, and that he had destroyed a mighty shade named Umbra. She told me I was lucky she found me when she did, and that my lookalike was another dangerous shade she had never seen before. She took my hands and told me it was time to go back to my world. She asked me to close my eyes and imagine my family home, in happier times. Her request confused me, but she reassured that all would be explained in time. Before I complied, I asked who she was. She replied, Ye Sol Han. When I woke, the sun was up. I was alone, unsure of whether my experience was a fleeting dream. Okei, no niin, nyt. Final boss arena time. Well done, Tejo. As promised, your soul will be free after this ritual. Yes, sister, I'm ready to do your bidding. However, it would appear that you have left a crucial job unfinished. What? Young Ho, what have you done to him? Why have you brought these uninvited guests into my sweet sanctum? You're not getting away with this. She has already started the blood ritual, and the air is getting toxic in here. If we don't do something fast, we're all done for. Welcome to the party, girls. I'm afraid you're a bit too late to the show. Don't fret, my lovely granddaughter will be happy to fill you in on the details. Tejo, make sure our guests get a warm welcome, and our deal is off. Mina, those eldritch vines binding young Ho can be killed at the core. I'll keep her minions distracted. Find a way to free him. Go! Sulla oli sakset. Nice. Young Ho is bound by eldritch vines. If I can release their grip on him, I may be able to stop Vicious Sister before it's too late. The eldritch vines reach all the way to the second floor. I won't be able to release Young Ho unless I kill it at the core. Vetää aika hyvää settiä toi Jaesol, herranjestas. Kunnon tappelupelimeininki menee enää tuo taustalla. Siellä taustalla tapahtui kunnon taistelu. Oh no. Where do you think you're going, little rat? Save your breath. Save your breath for trying to blow up the school. Your ritual isn't happening tonight. My girl may be preoccupied, but you don't have the relic's protection now. I'll crush your heart with my own hand for showing such impudence. Fuck you! Guy? Se. Rippistä.
On kyllä koleet liikkeet tolla jaesolilla. Mitä kun se vaan viskasee se menemään. Ai. Joka kerta sama juttu. Sen mä vetäisin tää kyllä nyt. Ja hello. The dagger won't be enough to hack through this bark. I need to find something else. What? Mä luulen, että nimenomaan se on juuri se keino. No, okei. Okay. Empty. Nothing useful. Everything is covered in sticky goo. Empty. Maintenance toolkit here for broadcast deck and gym. Mutta ei mitään hyödyllistä. Everything is covered in sticky goo. Mitä uutta? What? Oh, come on. Voi helvetti. Kauhea tänne paniikki loppu. Something else. What else? Se on ollut kirves jossain vaiheessa. Ah! I could use this fire axe to cut through the coarse, thick bark. I need to find something to break through the safety glass. What? No, pitääkö mun hakea se deck equipment sieltä yläkerrasta? Ah! Se toolkitys oli emergency hammer. Ihme, et se yksi eukko ei oo vielä löytänyt mua. Oh god, mitä mä just menin sanomaan? A persistent little pest, aren't you? You can't stop the blood ritual. Come on, mene pois. Jos olisi järkevä, se jäisi vaan kytikseen tähän näin. Oh. Okei. Mä mietin, että pitääkö mun ajoittaa se isku silleen, että se osuu tuohon, mutta se on näin. Resident Evil Gaiden tyyliin. The root's inner core is exposed, but its protective bark is regenerating. There's gotta be a way to kill this thing. There's some kind of cryptographic pattern on the surface. 태연아, How would you ever survive without me? Looking for this? You received the second torn cryptogram. Got it. Thanks, Daehyun. Okei, aika ei kulu, kun mä oon menussa. Hyvä.
Niin mä ehdin tutkia sitä kryptogrammia. Mitäköhän tääkin nyt tarkoittaa? Musta, valko, valkoinen, musta, musta. Valkoinen, musta, valkoinen. Onks valkoiset niitä, mitä painetaan sormilla vai mustat? Hitto kun minä muista ala-asteen saakeli musiikin tunneista yhtään mitään. Siinä on se nuoli vieras puukosta johonkin. Siis se on niinku ideana on se, että puukolla vedetään niitä silmiä halki, mut se pitää vetää niinku samaan tapaan kuin mitä tässä huilussa on noi kuviot.